Hyvää iltaa ja tervetuloa seuraamaan presidentinvaalien ensimmäisen kierroksen tuloslähetystä. Kansanvallan suuri juhlapäivä ja edessä jännittävä ilta. Kun katson tämän päivän Suomea, vakava aikamme kaipaa vastuunkantajia. Vahvaa, uskottavaa. Tulevan presidentin tärkein tehtävä on... Maamme talouteen on löydettävä uusi polku, jotta me suomalaiset voimme rakentaa. Epävakaa maailma on murroksessa. Suomi on suomalaisten koti. Sisu, sauna, Sibelius. Ja studiossa tuttua väkeä ja illan mittaan myös uusia asiantuntijoita, mutta Sami Borg, sinä olet kaiken nähnyt ja kokenut vaaliasiantuntijamme. Tässä studiossa emme arvaile, mutta veikkaamme kumminkin. Ennätysmäinen ennakkoäänestys. Mikä on koko illan äänestysprosentti? Kotimaan äänestysprosentti, optimistinen arvioni 75. Se merkataan ylös. Paula Pokkinen, politiikan toimituksemme päällikkö, sama kysymys. Ja voittajalle munkkikahvit Pyynikin näkötornilla ja Sami isännöi. En tykkää kyllä veikata, mutta voitto kiinnostaa, joten sanon, että 74,1. No minä olen vielä optimistisempi ja sanon 75,2, mutta tämäkin asia ratkeaa illan aikana. Ja katsotaan illan tärkeitä askelmerkkejä. Vajaan puolen tunnin kuluttua kello 20 vaalihuoneistot, äänestyspaikat sulkeutuvat ja tuolloin saamme ennakkoäänten tuloksen. Kaikki ehdokkaat kohtaavat toisensa Helsingin kaupungintalolla ja 3 eniten ennakkoääniä saanutta eli kärkikolmikko kohtaa toisensa 8:30 uutisissa. Sitten tuo Ylen vaaliennuste, sitä odotamme kello 21 tienoilla. Ja totta kai illan mittaan kuullaan kaikkien ehdokkaiden kiitospuheita. Ja myös te siellä kotona voitte vaikuttaa tämän lähetyksen puheenaiheisiin osallistumalla Ylen chattiin. Ja siellä on melkoinen pöhinä jo menossa. Se on jo avattu, löytyy verkko-osoitteesta yle.fi. Ja sitten diginäppärimmät voivat ottaa omalla kännykältään kuvan tuosta QR-koodista, joka on tuossa, tai ei ottaa kuvaa, vaan osoittaa siihen ja sitten täpätä sitä linkkiä, mikä aukeaa, niin sieltä pääsee chattiin. Chatissa on asiantuntijavieraina Hanna Smith, hän on keskittynyt turvallisuuspolitiikkaan sekä sitten kansainväliseen politiikkaan ja Helsingin yliopiston politiikan tutkija Johanna Vuorenmaa. Tervetuloa. Kiitos. Ja nimimerkki Pein on jo kysynyt, että pyrkiikö Venäjä vaikuttamaan äänestystulokseen, jos pyrkii, olisiko joku presidenttiehdokkaista Venäjälle mieluisampi kuin toinen? Me tiedetään se, että Venäjä pyrkii vaikuttamaan vaalituloksiin eri puolilla Eurooppaa. Tässä tilanteessa Venäjä on aika vaikeassa asemassa, koska meillä on hyvin vahva ulko- ja turvallisuuspoliittinen konsensus näiden ehdokkaiden välillä ja jokaisella heistä on hyvin tiukka Venäjä-linja, eli siellä ei ole mitään Venäjän ymmärtäjää meillä siellä ehdokkaana. Eli tässä mielessä vaikutuspyrkimykset ovat tai mahdollisuudet ovat aika olemattomia. Kyllä, eli kaikki ovat kannattaneet Suomen NATO-jäsenyyttä ja puolustusmäärärahojen lisäämistä. Kyllä. Ja chat jatkuu koko lähetyksen ajan. Tervetuloa mukaan. Ja illan kovin kysymys on tietysti se, ketkä 2 ehdokasta pääsevät tasan 2 viikon kuluttua pidettävälle vaalien toiselle kierrokselle. Otetaan kertauksena vielä kaikki 9 ehdokasta äänestysnumerojärjestyksessä. Vasemmistoliiton puheenjohtaja, kansanedustaja Li Andersson. Keskustan ja valitsijayhdistyksen ehdokas Olli Rehn, Suomen Pankin pääjohtaja. Liike Nytin perustaja ja puheenjohtaja, kansanedustaja Harri Harkimo. Perussuomalaisten ehdokas Jussi Halla-aho, eduskunnan puhemies. SDP:n Jutta Urpilainen ilmoittautui presidenttikisaan ehdokkaista viimeisenä. Hän työskentelee EU-komissaarina. Ulkopoliittisen instituutin johtaja Mika Aaltola on sitoutumaton valitsijayhdistyksen ehdokas. Kokoomuksen Alexander Stubb on työskennellyt viime vuodet Euroopan yliopistoinstituutin professorina Firenzessä, Italiassa. Kristillisdemokraattien ehdokas Sari Essayah on nykyisen hallituksen maa- ja metsätalousministeri ja puolueensa puheenjohtaja. Ja Pekka Haavisto, valitsijayhdistyksen ja vihreiden tukema ehdokas, kansanedustaja ja entinen ulkoministeri.
Tässä siis illan päätähdet ja nyt lähdetään käymään vaalivalvojaskierroksella. Tehdään se Ylen viimeisimmän kannatusmittauksen mukaisessa järjestyksessä, eli ensimmäiseksi Alexander Stubbin valvojaisiin. Täällä Pikku-Finlandiassa vaalien ennakkosuosikin vaalivalvojaisiin odotetaan lähes 1000 kannattajaa. On tulossa monenlaista urheilijaa, formulakuskista, hiihtäjään, on sellistiä, viulistia. Alexander Stubb, olette ollut Gallup 1 syksystä asti. Viime viikolla jonkin verran kannatus on notkahtanut. Kumpi on tärkeää? Päästä ylipäänsä kakkoskierrokselle vai päästä sinne ensimmäisenä? Tietysti päästä kakkoskierrokselle ja ehkä tässä yleensä käy niin näissä gallupeissa, että kun on gallup-kärki ollut, niin se jossain vaiheessa sitten rupeaa vähän tiivistymään. Ja nyt on tapahtunut niin, joka on ihan normaali ja loppupelissä hyvä asia. Tämähän on ollut demokratian suuri juhla koko kampanja. Olette paitsi poliitikko myös urheilija. Kummassa asemassa olette enemmän mukavuusalueella? Ensimmäisenä ennakkopaineissa vai siinä takana kirimässä juuri ohi? No oikeastaan kaikki käy. Mä oon vähän tällainen diiseli, että hitaasti kiihdyn loppua kohti vähän kovempaa. Yleensä niin näissä ei kannata koskaan vilkuilla sivuille, vaan tehdä se oma juttu ihan loppuun saakka. Ja se mikä tässä koko mun mielestä presidenttivaalikampanjassa on ollut kaikista hienointa on se, että meillä on ollut 9 hyvää ehdokasta ja rakentavaa keskustelua alusta loppuun, että ulkomailla kun puhuu siitä, että me pystymme vielä käymään sivistynyttä keskustelua demokraattisessa maailmassa, niin hyvin nyökätään. Kiitos. Pekka Haaviston valvojaisiin odotetaan yli 600 ihmistä. Ja täällä vilisee julkisuudesta tuttuja kasvoja. Heitä on Haaviston tukijoina koko joukko, esimerkiksi muusikoita ja näyttelijöitä. Pekka Haavisto, kisasitte 2 kertaa Sauli Niinistöä vastaan. Nyt hän on poissa pelistä ja kyselyjen perusteella olette tyrkyllä kakkoskierrokselle. Onko nyt Pekka Haavistolle tie auki? No kyllä on tie auki. Täällä on ollut käyty erittäin hyvää kampanjaa. Erittäin paljon tukijoita liikkeellä eri puolilla maata, eli uskon, että toisella kierroksella ollaan ja siitä sitten maaliin. Kyselyjen perusteella Jussi Halla-aho on kuitenkin tulossa kantaan kiinni, niin pelottaako putoaminen? No tämä on tietysti aina vaalien loppusuora ensimmäisellä kierroksella, että ollaan lähellä toisiaan, mutta uskon, että 2 parhaan joukossa mennään. Uskotteko, että väki nyt ryhtyi äänestämään taktisesti ja ryhmittyi taaksenne? No, olen sanonut kaikille, jotka on tätä kysynyt, että äänestäkää niitä ehdokkaita, joiden toivotte olevan toisella kierroksella. Ja varmasti tätä ohjetta moni on nyt noudattanut. Kysytään vielä tähän loppuun. Asteikolla 0–100, kuinka paljon jännittää? No ei hirveästi jännitä, kun jännittää näin monen ihmisen kanssa. Jaetaan täällä sitä jännitystä. No siinä ei numero tulematta, mutta kiitos. Apollo-klubilla. Tunnelma on katossa, niin kuin kuuluu, ja odotukset ovat korkealla. Halla-aho on noussut rymisten kannatuskyselyissä ja taistelee todenteolla toiselle kierrokselle pääsystä. Jussi Halla-aho, näytätte levolliselta, mutta myllertääkö sisällä? No en ole taipuvainen sellaiseen sisäiseen myllerrykseen. Tämä on äärimmäisen jännittävää ja mielenkiintoista, mutta ei mitenkään epämiellyttävällä tavalla. Kannatuskyselyiden perusteella tosiaan näyttää siltä, että teidän kuntohuippunne tässä vaalikampanjassa on osunut aika lailla kohdalleen, mutta mihin asti tämä loppukiri riittää? No sitä en valitettavasti osaa ennustaa. Yleensä perussuomalaisilla kannatuskäyrä lähtee ylöspäin vaalien lähestyessä ja uskon, että nämä nousevat Gallup-luvut myös osaltaan innostavat perussuomalaisesti ajattelevia ihmisiä ja luovat uskoa siihen, että heidän ajatuksiaan lähinnä olevalla ehdokkaalla on realistinen mahdollisuus päästä toiselle kierrokselle. Kiitos haastattelusta. Täällä Olli Rehnin vaalivalvojaisissa jännätään, onko kallion harmaa päivän väri, ja ainakin melusta päätellen se on. Olette tunnetusti jalkapallomiehiä.
tänään hattutemppu ja olette siellä kakkoskierroksella. Nyt on ensimmäinen puoliaika vielä käynnissä ja kohta lopuillaan ja tavoitteena on, että pääsen toiselle puoliajalle. On tehty nousujohtainen kampanja ja erinomainen vire, niin kuin täälläkin vaalivalvojassa tänä iltana. Viimeisten kyselyiden mukaan olette tuosta kärkikolmikosta kuitenkin useita prosentteja niin kuin takamatkalla, niin te uskotte siis, että pystytte saavuttamaan vielä tämän? Kansan kautta on koukattu ja on tarkoitus äänestää gallupit kumoon. Olen luottavainen siihen, että jos pääsen toiselle kierrokselle, niin pystyn yhdistämään kansaa ja voittamaan toisen kierroksen. Ja nyt tämä ensimmäinen kierros on ollut toisen kierroksen ensimmäinen valinta ja siinä mielessä hyvin tärkeä päivä. Kiitos. Kiitos. Olli Rehn uskoi, että gallupit voidaan äänestää kumoon. Sami, kuinka hyvin presidentinvaaleissa mielipidemittaukset pitävät yhtä lopputuloksen kanssa? Kyllä ne pääsääntöisesti meillä ovat pitäneet, mutta on meillä poikkeuksiakin. Parhaiten ehkä se poikkeus tulee sieltä 94 presidentinvaaleista, jossa Elisabeth Rehn todella hurjalla loppukirjalla sitten lopulta oli 4 ennakkoäänissä, mutta voitti vaalipäivän äänet. Hänen kaikesta äänestään 70% tuli silloin varsinaisen vaalipäivän äänistä. Näitä, ja tosiaan niin hän ikään kuin ja hänen kannattajansa äänestivät gallupit kumoon. Saa nyt nähdä sitten, miten käy nyt. Asetelma on hyvin samankaltainen. Ja tässä muistin virkistykseksi Ylen viimeisin kannatusmittaus. Yleisesti kannattaa sanoa, että näitä eri laitosten tekemiä mittauksia ei oikeastaan kannattaisi keskenään verrata, vaan kunkin omaa kehitystä. Juu, tässähän näkyy tämä Halla-ahon todella voimakas nousu tässä viimeisimmässä mittauksessa ja niin kuin tuossa haastattelussa olikin esillä. Paula, olet tutustunut myös noihin tausta-aineistoihin, tarkemmin noihin mittaustuloksiin. Onko sinulla mielikuvaa, kenen joukoista nyt siirrytään toiseen? No taktikoida voi tietysti monella tavalla. Jos Stubbin kannattaja pitäisikin ekan kierroksen voittoa varmana, voisi antaa äänensä sellaiselle kakkoskierroksen helpoimmalle vastukselle. Mutta kyllä todennäköisimpiä taktikoijia ovat tietysti takamatkalla olevien Li Anderssonin ja Jutta Urpilaisen kannattajat. Ja sitä meidän kannattaa seurata, että ryhmittyvätkö he Haaviston taakse ja taklatakseen kakkoskierrokselle että kakkoskierrokselle pääsisi 2 oikeistokandidaattia. Tuossa todellakin tuo mielipidemittausten kehitys Ylen mittauksissa lokakuulta lähtien. Eli siinä nähdään esimerkiksi tuo Halla-ahon nousu loppuvaiheessa ja vaikkapa Mika Aaltolan suorastaan romahdus. Ja menemme kannattajatapahtumiin eli valvojaisiin. Edelleen kierroksella seuraavaksi Li Anderssonin valvojaiset. Tunnelma täällä Li Anderssonin vaalivalvojassa on varsin toiveikas, sillä ehdokkaan kannatus on ollut nousussa. Viimeisessä Ylen kannatusmittauksessa Andersson ohitti SDP:n Jutta Urpilaisen. Li Andersson, jännitetäänkö täällä nyt erityisesti tätä vasemmiston kaksinkamppailua? Ei, kyllä me jännitetään ihan sitä meidän omaa tulosta. Se on totta kai se, mikä on meille kaikista tärkein, ja kyllä mä uskon, että tämä yleinen tilanne myöskin jännittää meidän kannattajia, eli se, miten sitten minkälaisen eri ehdokkaiden tulos tulee näyttämään. Mutta me ollaan keskitytty meidän omaan kampanjaan ja niihin teemoihin, mitä me ollaan haluttu nostaa esille: ihmisoikeudet, tasa-arvo, ilmastokriisin merkitys turvallisuudelle. Mistä tämä myötätuulenne mahdollisesti johtuu? No kyllä mä koen, että tässä vaalikampanjassa mä oon aika yksin saanut nostaa tiettyjä asioita, mitä mä kyllä uskon, että on tärkeitä monille äänestäjille. Painottanut ihmisoikeuksien merkitystä, se, että me olemme johdonmukainen ääni ihmisoikeuksien puolesta. Painottanut tasa-arvon merkitystä sisäisen turvallisuuden näkökulmasta, vaatinut tiukempia toimia Suomelta Gazan siviilien suojelemiseksi, ja nämä on myöskin asioita, joista on paljon tullut kiitosta vaalikentillä. Kiitoksia, Li Andersson. Kiitos. SDP Jutta Urpilainen viettaa omia valvojaisiaan täällä Helsingin kattojen yllä ravintola Maxinessa. Täällä jännitetään tänään sitä, kuinka suuri osa
osa Suomen kansasta on sitä mieltä, että Suomeen tarvitaan 12 vuoden jälkeen jälleen SDP-läinen naispresidentti. Jutta Urpilainen, teillä olette kannatusmittauksissa kuitenkin selvästi jäljessä tuosta kärkinelikosta, mutta voiko näistä asetelmista edelleen nousta tuonne kärkikahinoihin tänään? No elämässä ja politiikassa kaikki on mahdollista. Ja me ollaan tehty valtavan hieno 7 viikon kampanja. On kiertänyt ympäri Suomea 60 paikkakuntaa, tavannut 5000 ihmistä henkilökohtaisesti ja järjestetty lähes 100 tilaisuutta. Että joka tapauksessa matka on ollut hieno ja nyt jännitetään, mikä on lopputulos. Olette kampanjoinut vaaleissa sloganilla Jutta, jotta ketään ei jätetä. Minkälainen luotto teillä on siihen, että SDPn kannattajat, perinteiset kannattajat, eivät ole jättäneet ehdokas Jutta Urpilaista tuolla vaaliurnilla? No ainakin se kokemuksen perusteella, joka itse kentältä on tullut, niin on se, että ehdokasta on kyllä tuettu intohimoisesti ja ihan mieletön tunnelma on ollut ja paljon kampanjatyöntekijöitä liikkeellä. Me ollaan saatu myös nostettua tähän keskusteluun arvoja ja presidentti on arvojohtaja ja sen takia on tärkeää, että ketään Suomessa ei jätetä. Kiitoksia. Tervetuloa tänne Kappelin kellariin, jossa on pieni, mutta erittäin intiimi ja innokas vaalivalvojaistilaisuus. Ja tässä vieressäni seisoo sitoutumaton ja kansanliikkeen ehdokas Mika Aaltola. Ei meidän kuulua mitään, kun täällä on niin kova meteli päällä. Eli olette nyt todellakin sitoutumaton ehdokas ja siinä mielessä aika harvinainen. Keneltä uskotte, että tällä viimeisellä kierroksella nyt sen pystytte keräämään näitä ääniä? No siis jokainen ääni on ääni kotiin päin, eli Suomen ryhdikkään muutoksen puolesta. Raikas liike on täällä taustalla, niin kuin kuulette. Ja viime vaaleissa en saanut yhtään ääntä, nyt varmaan saan ainakin pari. Ei täällä taida todellakaan omista sanoistaan saada mitään selvää, mutta onko nyt niin, että olette pystynyt etenemään sillä tavalla, kun olisitte toivonut, koska vielä vuosi sitten teidän kannatuksenne oli 13 ja nyt se on 3 huitteilla. No se mahdoton tehtävähän se on puolueiden ulkopuolelta, mutta luulen, että ääniä kuitenkin tulee ja se on sitten signaali sille, että voi myös politiikan ulkopuolelta lähteä mukaan. Tämä on rohkaisu muillekin ja on saatu agendalle väliväittelyihin puolustuspolitiikan kaltaisia asioita, joista on nyt puhuttu avoimemmin kuin koskaan enää. Ja yksi syy oli se, että itse olin siellä puhumassa. Kiitoksia. Ja täällä Alppitalossa Helsingissä on kristillisdemokraattien vaalivalvojaiset ja täällä ehdokas itse Sari Essayah. Millä mielin nyt on tämä ilta edessä? Hyvillä mielin vaalityö on tehty ja todella iloinen olen siitä, että meillä tosiaankin puolueosastot ja myöskin sitten ihan yksittäiset kannattajat ovat tehneet ison vaalityön. Lämmin kiitos jo tässä vaiheessa siitä. No näähän ei ole teidän ensimmäiset vaalit, niin miten nämä nyt eroaa, kun tämä on presidenttivaalit eikä eduskuntavaalit? Niin, ja 2012 olin edellisen kerran presidentinvaaleissa ehdolla. Niinpä oli. Joo, ja tässä on oikeastaan voisi sanoa, että tietenkin tämä turvallisuuspoliittinen tilannehan on jotakin aivan muuta. Ja tietysti myöskin se, että Suomi on NATO-jäsen ja meillä on nämä esimerkiksi itärajaan liittyvät turvallisuuskysymykset olleet hyvin paljon pinnalla tämän vaalikamppailun aikana. Ja toki tietysti sitten vaikkapa sosiaalisen median osuus on näissä vaaleissa huomattavasti suurempi kuin aiemmin. Joo, ja nämä on ollut puheenaiheita tämän vaalikampanjan aikana. Sanotaan nyt tässä vaiheessa, että lycka till ja Tack så mycket. Hyvällä fiiliksellä iltaan. Ehdottomasti Kiitos. näin. Kiitoksia. Ja täällä Harri Harkimon vaalivalvojaisessa tunnelmaa voisi kuvata hyvinkin tiiviiksi ja innostuneeksi, kuten näkyy. Ja nämä vaalivalvojat pidetään ehdokkaan kotona. Paikalla on noin 30 innokasta kannattajaa ja vieressäni ehdokas itse Harri Harkimo. Olette olleet monessa mukana, lätkäbisnestä, muuta liike-elämää, jääkiekkoa, niin edelleen. Minkälainen kokemus tämä presidentinvaalikampanja on ollut? No tietysti mä olen jo 3-4 eri vaaleissa ja tämä on ihan erilainen kuin kaikki muut
koska tässä on 9 ehdokasta vaan ja keskustellaan niiden kanssa, tehdään noin 40 paneelia ja tässä saa tuoda omat asiansa esille. Tässä saa kertoa, mitä mieltä on ja sitten ihmiset saa päättää. Ei ehkä tällä kerralla päätä oikein, mutta 6 vuoden kuluttua mä oon nuorempi kuin Donald Trump ja silloin mä lähden uudelleen. Kannatuksenne on keikkunut siinä 1 ja 2% välillä. Minkälaista tulosta odotatte tänä iltana? No, parin tunnin kuluttua mä voin kertoa sulle. En mä pysty sanomaan mitä. Totta kai mä uskon, mä oon aina sanonut, Liike Nyt on aina saanut enemmän kuin Gallupit on. Ja sitä mä toivon tietysti nytkin, mutta mä oon saanut tästä vaalikampanjasta jo niin paljon, että on se sitten 1, 2 tai 3 tai 4%, niin silloin ei enää merkitystä, koska mä oon saanut kertoa mun omat ajatukseni taloudesta, joka on kaikista tärkein asia tänä päivänä Suomessa, ja siitä mä tuun jatkamaan. Kiitos. Ja Harry Harkimollekin kyllä ensimmäiset tulostiedot valkenevat 10 minuutin kuluttua. Silloin saamme ennakkoäänten tuloksen ja oikeusministeriö kertoo, että vain muutamia tuhansia ääniä ennakkoäänipotista on laskematta, eli 1 900 000 ennakkoääntä 10 minuutin kuluttua. Mutta uusi pelipaikka tässä vaali-illassa on Helsingin kaupungintalo. Eli emme mene ihan presidentin linnaan, vaan 50 metrin päähän siitä kaupungintalon juhlavaan saliin. Lämpimästi tervetuloa meidänkin puolestamme seuraamaan tätä vaali-iltaa ja nyt siis tänne Helsingin kaupungintalon juhlasaliin. Tämä on se paikka, jossa me seuraamme ja jännitämme vaalin tuloksen ratkeamista yhdessä ehdokkaiden kanssa. Niin ehdokkaat ottavat nuo ennakkoäänet vastaan siellä omiensa parissa vaalivalvojaisissa, mutta tapaavat täällä sitten kaikki 9 ehdokasta toisensa. Me haastattelemme heitä ensimmäistä kertaa 8:30 ja silloin, niin kuin juuri kuulimme, ennakkoäänet on ainakin jo laskettu ja paljon myös jo tämän päivän äänistä. Tämän jälkeen ehdokkaat jäävät tänne odottamaan sitten aivan sitä lopullista vaalitulosta ja jututamme heidät toisen kerran sen jälkeen, kun Yle on julkistanut tuon tulosennusteensa noin vähän reilun tunnin kuluttua noin 9 aikaan. Ja täällä on paikalla paljon mediaa, myös kansainvälistä mediaa ja epäilemättä heitä tulee lisää. Poikkeuksellisen jännittävät vaalit käynnissä. Nähdään 8:30 uutisissa. Ja muistellaan hieman menneitä tai katsotaan kulunutta 12 vuotta Sauli Niinistön kautta. Paula, rauha-ajan presidenteistä harvalla näin suuria tapahtumia. No kyllä, 12 vuotta sisäpolitiikassa kuohui. Muistetaan, että Niinistö ehti kätellä kautensa aikana monta kesken kauden eroavaa pääministeriä ja sitten ulkopolitiikassa oli Krimin valloitus, tuli Trump, oli korona, tuli sota, tuli nopea tie NATOon. Äkkiä Suomi on siirtynyt myös suurvaltapolitiikan keskiöön. Sano yhdellä virkkeellä, millainen kansanjohtaja, unilukkari tai herättelijä Sauli Niinistö on ollut? No, talouden unilukkari puuttui muun muassa velkaantumiseen, kansan eripuraan aika kiemurtelevalla, mutta myös omalla tavallaan suorasukaisella tyylillä. Ja tällä tyylillä nousi kansan suursuosikiksi. Piian pöytä jatkaa Niinistön kaudesta. Täällä teemalla jatketaan ja seuraani on liittynyt politiikan tutkija Johanna Vuorelman lisäksi kansainvälisen politiikan ja turvallisuusasioiden asiantuntija Hanna Smith. Minkälaisin silmin te katsotte Sauli Niinistön perintöä? Hanna, mistä me hänet muistamme? No jos katsotaan suurvaltapolitiikan näkökulmasta, niin Venäjä-kokonaisuudessa ehkä on ollut sellaista jatkumoa. Se, mikä on ollut sitten uutta, on ollut vahvasti se ehkä, että Suomea on viety koko ajan länteenpäin, ehkä enemmän kuin aikaisempien presidenttien kanssa. Ja sellainen Kiina-elementti on sitten viimeisenä ikään kuin myöskin tullut siihen, että paljon ennen Sauli Niinistön presidenttikautta ei Kiinasta Suomen ulkopolitiikassa puhuttu. Tietenkin se on liitännäinen siihen, että mikä on tämä trendi myöskin maailmanpolitiikassa. Johanna. No tässä on tosiaan Niinistön kaudella sitä oikeastaan on määrittänyt tämä tällainen hyvin nopea, äkkinäinen suunnanmuutos, joka tulee määrittämään meidän lähihistoriaa. Eli se, että Venäjän hyökkäyssodan myötä niin Suomi päättikin hakea NATO-jäsenyyttä. Niinistöhän tulee jäämään
presidenttinä historiaan nimenomaan tästä päätöksestä. Mutta jos katsotaan sitä koko 12 vuoden kautta, niin ehkä yksi sellainen määräävä tekijä siinä on ollut se, että presidentti on ottanut tällaisen varoittelevan roolin suomalaisessa politiikassa, että hän on tuonut uuden vuoden puheissaan, valtiopäivien avajaisissa, eri puhetilaisuuksissa usein erilaisia uhkakuvia esiin. Yksi niistä on ollut ilmastonmuutos, hän on tuonut esiin ympäristökriisin, hän on tuonut esiin tällaisen yhteiskunnallisen sisäisen epävakauden ja siihen liittyvät ongelmat ja sitten näitä taloudellisia kysymyksiä. Hyvä. Kiitoksia tässä vaiheessa teille molemmille ja tässä kohtaa piipahdamme Tampereella. Ennakkoäänestys on ollut siis ennätyksellisen vilkasta, mutta miten tämä varsinainen vaalipäivä on sujunut? Toimittajamme Anna Sirén on äänestyspaikalla Tampereen keskustassa Koskipuistokupeessa. Täällä monitoimitalo 13 on 4 tamperelaisen keskusta-alueen äänestysalueen vaalipaikat ja täällä yhtä lautakuntaa johtaa Jorma Artama. Sulla on 40 vuoden kokemus näistä hommista, niin mitä sanoisit äänestysvilkkaudesta tänään? Tämä on ihan huikea. Joskus ollaan päästy 70 ja nyt on meillä 82,5% jo. Minkälaisin odotuksin lähdit tähän päivään, kun täällähän oli ennakkoäänestyskin Tampereella jo niin vilkasta, että ei missään muussa isossa kaupungissa, niin uskoitko, että vilske jatkuisi tänne vielä varsinaiseen vaalipäivään? No kun meillä oli ennakkoäänestysprosentti oli liki 66, niin tiesin, että täällä ei ole mitään ruuhkaa tänään, mutta ihmeen hyvin on käynyt väkeä. Vielä olisi muutama minuutti aikaa, uskotko, että tänne juoksee joku posket punaisina? Aina on tullut viime minuutilla joku. Me jäädään odottelemaan. Viime minuutilla tulijoillekin täällä on vielä ovet auki, mutta kohtahan täälläkin urnat menee kiinni. Vajaa 4 minuuttia ennakkoäänituloksen saapumiseen. Ja otetaan heti kiinni tosiaan tuosta äänestysvilkkaudesta, että jos Tampereella todistettiin, että yli 80%. Tuossa on äänestysaktiivisuus näissä nykyajan presidentinvaaleissa, eli ennen tuota oli valitsijamiesvaalit, mutta nämä ovat suorat kansanvaalit ja siinä tosiaan vuonna 1994 yli 80%. Siinä oli kaikenlaista tämmöistä uuden ajan alkua ja viehätystä ja jännitystä vaaleissa. Ahtisaari tuli silloin valittua ja nyt sitten 2012 oli... 2018 Sauli Niinistö istuvana presidenttinä meni suoraan ensimmäisellä kierroksella. Siellä pudottiin aavistuksen alle 70%, mutta yleislinja on ollut hieman putoava, mutta nyt näyttää siltä todellakin, että noustaan todella korkealle. Joo, kyllä. Tampereellahan oli jo ennakkoäänestysaktiivisuus erittäin korkealla niin kuin koko Pirkanmaalla. On todella mielenkiintoista nähdä, että mihin tämä koko äänestysprosentti nyt sitten asettuu, kotimaan äänestysprosentti. Jos me puhuisimme todellakin semmoisesta, että se mentäisiin lähelle 80, niin sillä on tietysti vaikutusta myös tuohon vaalin tulokseen. Ja 2 minuutin kuluttua saamme ennakkoäänten tuloksen. Kerrataan vielä, kuinka ennakkoäänet presidentinvaaleissa poikkeavat? Kuka siellä on korkeammalla ja kuka matalammalla kuin lopullisessa tilanteessa? No pääsääntöisesti voidaan sanoa, että keskustan kannattajat käyvät kyllä selvästi enemmän äänestämässä ennakkoon kuin varsinaiseen vaalipäivään. Ja se tarkoittaa näissä vaaleissa tietenkin, että Olli Rehnin kannatus luultavasti tulee näissä ennakkoäänissä olemaan korkeampaa kuin lopullisessa tuloksessa. Sitten erityisesti Jussi Halla-ahoa voidaan pitää henkilönä, että jos varsinainen vaalipäivä on aktiivinen, niin hän on sitten kyllä ennakkoäänissä selvästi suhteessa tulokseen alhaalla. Ja myös vihreillä nuorilla ihmisillä on taipumus käydä vasta vaalipäivänä, tai he eivät ole niin aktiivisia ennakkoääniä. Eli tässä on ristikkäisiä kehityskulkumia. Innostun tästä samasta asiasta, sillä nythän me nimenomaan tiedämme, että näissä vaaleissa perinteiseen tapaan eläkeikäiset ovat äänestäneet ennakolta kaikkein aktiivisimmin, joten se yleensä suosii myös tällaisia perinteisiä puolueita, kuten keskustaa, mutta myös kokoomusta ja SDP. Ja suurten lukujen matematiikka, siellä on todella suuria ikäluokkia, eli paljon ihmisiä, vajaa minuutti, 40 sekuntia ennakkoäänten tuloa. Vielä Paula lyhyesti noista tutkimusten tausta-aineistosta, onko sinulla hajua, mutua siitä, että missä siirrytään, miten äänestetään taktisesti? No kiinnostavaa on nyt ehkä se, että tapahtuuko tässä se
samanlainen perussuomalaisten loppunousu kuin tosi monissa vaaleissa tähänkin saakka. Sitä lukua katsoisin nyt kaikkein kiinnostuneimpana. Ja sitä lukua ja koko pottia odotetaan jännittyneenä vaalivalvojaisissa. Onnea kaikille matkaan tasapuolisesti. Ja tulos ilmestyy tuohon ruudun alalaitaan kannatusprosenttina tuommoiseksi tulosnauhaksi. Ja siinä se tulee. Kärjessä Alexander Stubb 28,3%, kakkosena Pekka Haavisto 25,8%, Jussi Halla-aho ennakkoäänissä 16,1% ja hänen kannoillaan Olli Rehn 15,5%. Ja sitten vasemmiston kaksikko Li Andersson 5,4%, Jutta Urpilainen 5,1%, Mika Aaltola jäämässä 1,7% sarjassa ja 1,6% ja Harry Harkimo 0,5% kannatusta. Paljon enemmän kuin mitä uskalsi odottaa. Että on hirveän tyytyväinen ja kiitollinen. Alexander Stubb, tämä on jo jopa hieman korkeampi luku kuin viime viikon kannatusmittaus. Onko tämä helpotus vai yllätys? No siis jokainen ääni on helpotus, mutta se, että me saadaan noin paljon ääniä tähän alkuun, niin tuntuu valtavan hyvältä. Ja täytyy myöntää, että kampanja on ollut kaikin puolin hieno, mutta tästä kiitollisuuden tunnetta mulla kyllä koskaan aikaisemmin ei ollut. Että kiitos. Kenenkaan mieluiten menisitte toiselle kierrokselle? Taktisestihan olisi fiksuinta valita se, jota vastaan on parhaat mahdollisuudet. No mä en ole ajatellut sitä sillä tavalla. Mä oon ajatellut sillä tavalla, että meidän kaikkien suomalaisten pitää olla ylpeitä siitä demokratiasta, joka tällä hetkellä maassa elää. Se on toista kunnioittava, se on sivistynyt, se on rakentava. Meidän kampanjat on ollut kaikkien kanssa hienoja. Mä katson koko tuota porukkaa, joka tuossa screenillä tällä hetkellä on. Ja jokaisen kanssa menisin mielellään toiselle kierrokselle. Musta ne on kaikki aivan loistavia tyyppejä. Kiitos. Pekka Haavisto, täällä alkoivat suosionostukset, kun nuo luvut rävähtivät tuonne ruutuun. Pidättekö nyt jo varmana, että pääsette kakkoskierrokselle? No kyllä tämä hyvin todennäköiseltä näyttää. Tämä on loistava tulos ensimmäiseltä kierrokselta ja hyvin suuri kaula seuraaviin. Eli uskon, että ollaan Alexander Stubbin kanssa toisella kierroksella. Perussuomalaiset ovat keränneet yleensä hyvin ääniä varsinaisena vaalipäivänä, samoin vihreät, mutta uskotteko, että tuolta voi vielä tulla haaste takaa? No kyllä tuossa on aikamoinen kaula seuraaviin, että eiköhän tämä ole koulutettu tässä. No mitä nyt ennakkoäänien perusteella sanotte tuosta äänierosta Alexander Stubbin kanssa, niin kisaatteko tosissaan presidentin paikasta kakkoskierroksella? Totta kai kisaan tosissaan ja nyt on jäänyt paljon ääniä muilta ehdokkaiden tukijoilta ja äänestäjät joutuvat miettimään, kenen taakse asettuvat ja uskon, että suomalaiset haluavat vakaata, rauhallista, pitkäjänteistä ulkopolitiikkaa. Tässä käydään tosissaan toiselle kierrokselle. Mitä sanotte, näkyykö noissa luvuissa nyt se, että tästä tuli taktinen äänestys näistä vaaleista? No minusta on erittäin hyvä, että näissä vaaleissa on äänestetty aktiivisesti sekä ennakkoäänissä että ilmeisesti äänestyspäivänä. Kaikenikäiset ovat lähteneet liikkeelle ja sen näkee noissa tapahtumissa. Siellä on mummosta lapsiin ihmisiä liikkeellä ja kaikki puhuvat nyt turvallisuus- ja ulkopolitiikasta. Tämä on erittäin tärkeä vaali Suomelle. Yhdellä lauseella. Kuinka paljon uskotte, että nuo luvut vielä muuttuvat nyt tämän päivän aikana? No uskon, että Suomi säilyy rauhallisena maana ja on tärkeää, että pidämme täällä yllä vakautta. Kiitos, Pekka Haavisto. Jussi Halla-aho, kolmantena ennakkoäänissä. Päällimmäiset kommenttinne. Ennakkoääniosuuteni on korkeampi kuin mitä äsken ennustin Riikan korvaan. En osaa tätä sen kummemmin kommentoida. Tiedämme, että ennakkoäänestyksessä erityisen aktiivisesti äänestettiin niissä väestöryhmissä, joissa perussuomalaisten kannatus ei ole kovin korkea, joten uskon, että oma ääniosuuteni paranee, kun vaalipäivän äänten laskenta etenee. Niin, mitä odotatte? Millaista nousua mahdollisesti voi tulla varsinaisen vaalipäivän äänillä, koska perussuomalaiset yleensä kirivät loppua kohden? No, en osaa ennustaa vaalituloksia, eikä siihen ole mitään tarvetta, koska muutaman tunnin sisällä näemme, mikä on lopullinen vaalitulos. Mutta toivon tietysti, että se tulos on mahdollisimman hyvä.
No vielä, miten analysoitte nyt näitä tämänhetkisiä tuloksia? Onko siellä nähtävissä jotain taktisen äänestämisen merkkejä? Sellaistakin varmasti oli, että moni kansalainen ei ole äänestänyt ensisijaista ehdokastaan, vaan jotakuta muuta tällaisista taktisista lähtökohdista, mutta tämä on vapaa maa ja nämä ovat vapaat vaalit ja kansalaisilla on oikeus äänestää haluamillaan perusteella haluamansa ehdokasta, enkä lähde sitä sen syvemmin analysoimaan. Kiitos haastattelusta. Emme ennustele tässä studiossa, mutta Sami, ihan matemaattisesti tuo taitaa näyttää aika selvältä tuo kahden kärki. Siellä on Haavisto ja Halla-ahon väli on noin 180 000 ääntä. Kyllä. Ensinnäkin sanoisin, että tämä koko kannatusjakaumahan vastaa hyvinkin tarkasti itse asiassa taloustutkimuksen Ylelle tekemää viimeistä mittausta. Ainoa asia, joka oikeastaan yli virhemarginaali menee, on tässä Haavisto, jolla on 3% enemmän, mitä kannatusmittaus lupasi. Tietysti puhumme nyt ennakkoäänestä. Jos mietitään nyt sitten, että paljonko ennakkoääniä annettiin, ennakkoäänestysaktiivisuus oli 44,7, vaikka äänestysprosentti asettuisi tuonne 80, me tiedämme, että valtaosa äänistä tulee kuitenkin olemaan ennakkoääniä. Ja se tarkoittaisi tosiaan nyt tämän niin kuin toiselle kierrokselle menijöiden osalta sitä, että Halla-ahon pitäisi pystyä vielä voimakkaammin kääntämään tuo prosenttiosuus hyväkseen, voittaa ehkä 27-14 Haavisto varsinaisen vaalipäivän äänillä. Ei kuulosta uskottavalta, eli kyllä hyvin todennäköiseltä näyttää, että meillä on 2 läpimenijää, Stubb ja Haavisto. Paula, sinun ensimmäiset huomiosi. No lopulta aika odotettu tulos, odotettu järjestys, 2 selvää voittajaa, 2 perintöprinssiä ja sitten 5 selvästi takamatkalla ja vasemmistopuolueille eli Anderssonille, Urpilaiselle sen verran matalat lukemat, että kyllä se heijastelee sitä jonkunlaista taktista äänestämistä eli siirtymistä sieltä tukemaan ei-oikeistolaista, ainakaan perinteisellä mittarilla ei-oikeistolaista, eli Haavistoa. Eli lievästi ilmiössä näkyy sitä, että varmistettiin Haaviston läpimeno, ja jos me nyt ajattelemme niin. Halla-ahoa ja Rehniä toiselta kierrokselta. Jos ajattelemme vihreitten peruspuoluekannatusta, niin Haavisto on nyt roimasti sen yläpuolella, moninkertaisesti sen yläpuolella. Kyllä. Ja Pian korneri jatkaa. Jatketaan. Johanna Vuorelma, millaisia huomioita, havaintoja ja tulkintoja ennakkoäänistä? No kyllä ehkä se ensimmäinen huomio tässä on se, että kun ollaan mietitty, että mitkä ovat näiden vaalien yllätykset, yleensä meillä on ollut aina joku yllätys, niin ehkä se yllätys on, että meillä ei tule tässä mitään yllätystä, että täällä on hyvin vahvasti tämä kuva tällä hetkellä vastaa sitä, mikä meillä on ollut jo voisi sanoa viime kuukaudet, eli 2 kärki selkeästi erottuu. Ja tässä viime hetkillähän alettiin sitten katsoa kannatusmittauksia, että onko niin, että ehkä tilanne ehtii muuttua vielä siinä, mutta ei kuitenkaan ole tämän perusteella sitten tullut siihen muutosta, siihen kuvaan, joka meillä on tässä syntynyt jo. Chattiin on Ari tullut paljon viestejä ja kommentteja. Mikä on nyt noussut päällimmäiseksi ennakkoäänten? No kyllähän siellä on tietysti juhlittu näitä, jotka ovat nyt tällä hetkellä pääsemässä toiselle kierrokselle. Heidän kannattajat ovat juhlineet sitä. Sitten Emil Jats sanoi myöskin, nimimerkki Emil Jats, että isoin yllätys oli se, että ei tullut yllätystä. Ja sitten täällä on myöskin tällaisia, että onko tulossa vaalipäivän äänistä kuitenkin vielä yllätys, kysyy STA-nimimerkki, mutta kyllä noilla luvuilla näyttäisi siltä, että vaalipäivän yllätystä voi tulla, mutta se ei muuta kyllä tuota järjestystä kovinkaan todennäköisesti, mikä tuossa tällä hetkellä on. Niin kuin viereistä pöydästä kuultiin, niin äänierot ovat varsin mittavat. Mutta mennään nyt kuuntelemaan, miten ennakkoäänissä 4. tullut Olli Rehn ja mitä hänen kannattajansa tästä tilanteesta tuumaavat. Olli Rehn, oletteko tyytyväinen tähän ennakkoäänisaaliiseen? On ollut ilo ja kunnia tehdä upeaa kampanjaa ja tämän porukan kanssa, kansanliikkeen kanssa ja taustapuolueiden kanssa, ja olen siitä hyvin iloinen. Täällä on ollut suomalaisen demokratian juhlaviikot ja tuo korkea äänestysprosentti kertoo paljon suomalaisen demokratian tilasta, joka vaikuttaa olevan hyvä. No,
tiedetään, että keskustalaiset tosiaan äänestävät paljon ennakkoon, niin onko tämä nyt se teidän lopullinen äänisaalin, eli vaalipäivän ääniä ei enää aivan hirveästi tämän yli tule? Ei oteta förskottia, ei suuntaan eikä toiseen. Meillä oli erittäin vahva loppukirja ja nousujohteinen kampanja ja luotan siihen, että vaalipäivänä on tullut hyvin ääniä. Mihin se riittää, se jää nähtäväksi. Katsotaan kohta, että mikä on lopullinen tulos. Mitalisijoista kisataan joka tapauksessa. Niin, tuo Jussi Halla-aho ei tuossa kovin kaukana ole teidän edellä, eli olisiko hän vielä kirittävissä ohi? Kyllä hän on kirittävissä ohi, mutta sitä me emme tiedä tällä hetkellä. Eli katsotaan, mikä on parin tunnin jälkeen tilanne ja mikä on lopullinen tulos. Ja sitten esitetään pidemmälle meneviä arvioita, mutta joka tapauksessa on ollut upea kampanja ja suomalaisen demokratian tilasta kertoo tuo korkea äänestysprosentti, se on hieno asia ja nyt jännitetään seuraavat 2-3 tuntia. Loppuun asti. Loppuun asti täysillä. Kiitoksia. Kiitos. Miltä nyt näyttää, tuleeko teistä vasemmiston ykkönen näissä vaaleissa? Se on ihan mahdotonta sanoa vielä. Pitää katsoa totta kai, että paljonko näitä ennakkoääniä jo on laskettu ja sitten totta kai vaalipäivän äänet ratkaisee. Näyttää kuitenkin siltä, että vasemmistoliiton ehdokas pitää paremmin omat kannattajansa kuin SDP-ehdokas, niin mistä se mahdollisesti johtuu? No me ollaan keskitytty tässä kampanjassa nostamaan sellaisia teemoja ja aiheita, jotka on meidän puolueen kannattajille tärkeitä. Ja kuten olen sanonut, niin mä koen, että mä oon myös aika yksin nostanut tiettyjä näkökulmia näissä keskusteluissa esille, joka liittyy ihmisoikeuksiin, ihmisarvoon, liittyy tasa-arvon merkitykseen turvallisuuden näkökulmasta ja myöskin tähän Gazan siviilien tilanteeseen. Ja uskon, että se on ollut meidän äänestäjille tärkeä. Kiitoksia. Kiitos. Jutta Urpilainen. Täällä vaalivalvojaisissa tuo ennakkoäänten julkistaminen ei nyt varsinaisesti räjäyttänyt tunnelmaa kattoon. 5,1% ennakkoäänistä teille. Kuinka paljon se vastasi ennakko-odotuksia? No se vastasi aika paljon itse asiassa tuota viimeistä galluppia, eli siinä mielessä ei ehkä kovin suuri yllätys. Totta kai toivoin, että kannatus olisi parempi, että siinä mielessä tulos on pettymys. Te olitte ehdokkaista selkeästi viimeinen, joka aloitti tuon kampanjan viime loppusyksystä. Näin jälkikäteen ajateltuna, olisiko maakuntien kiertäminen ja kampanjointi pitänyt aloittaa jo aikaisemmin? No tosiaan 8 viikkoa sitten aloitin kampanjani, eli 2 kuukautta tässä on noin kampanjoitu. Ja varmasti sillä on ollut vaikutusta siihen, että kun lähdin selkeästi muita myöhemmin kisaan mukaan, niin aikaa myöskin ihmisten kohtaamisiin ja vaalitentteihin osallistumiseen on ollut vähemmän. Mutta toisaalta mulla ei ollut kauheasti vaihtoehtoja, eli Euroopan komissio asettaa hyvin tiukat säännöt komissaarien kampanjoinnille ja niiden sääntöjen mukaan oli toimittava. Tällä hetkellä näyttää siltä, että näillä lukemilla ei sinne toiselle vaalien kierrokselle ole menemistä. Kuinka kova pettymys on, jos kisa tyssää tähän ensimmäiselle kierrokselle? No minusta se on hyvin selvää, että tällä tuloksella ei toiselle kierrokselle mennä, mutta tietenkin mielenkiinnolla nyt odotetaan tuo lopullinen vaalitulos ja totta kai kun vaaliin lähtee mukaan, niin aina lähtee sitä voittamaan ja siinä mielessä olin tietenkin myöskin tavoitellut toista kierrosta ja paikkaa siellä, mutta tämä oli tulos ja sen kanssa eletään. Kiitoksia paljon. Kiitos. Ja Tulostudio toistaa, että kaikki ennakkoäänet on laskettu ja nyt sitten niitä kymmenyksien muutokset, mitä tulevat, niin ne tulevat vaalipäivän äänistä. Sami, Olli Rehnillä yli keskustan nykykannatuksen tuo suosio. Joo, todella merkittävästi. Itse asiassa tällä hetkellä näitä ennakkoäänten perusteella tietysti vähän yli myös, mitä tässä viimeisimmässä gallupissa luvattiin. Sehän oli 14%, mutta niin kuin sanoin tuossa vähän aikaisemmin, niin hyvin todennäköistä on, että Rehnin kannatus tässä kyllä pikkasen laskee tuossa sitten, kun katsomme koko vaalitulosta. Mutta ei välttämättä kovin paljon. Ja Paula, tuo vasemmistokaksikko Li Andersson ohi Jutta Urpilaisen demarien kannalta, tämähän on häpeällisen huonoa tekemistä nyt useassa presidentinvaalissa peräjälkeen. Eli 2 demaripresidenttiä ja sen jälkeen Paavo Lipposella surkea tulos ja Tuula Haataisella surkea tulos.
Kyllä tämän täytyy olla niin kuin ehta pettymys demareille. Urpilainen itse arvaili, että tuo vitkuttelukisaan lähtemisessä saattoi vaikuttaa, totta sekin. Hän selvästi yritti kampanjoinnin loppusuoralla ärhäköityä, mutta jostain syystä tällaista Tarja Halos-efektiä tai Sanna Marinin karismaa ei häneen tarttunut, vaikka yritti puhua myös naisjohtajuuden puolesta. Kyllä varmaan jonkunlainen sisäinen pyykki demareissa tehdään, että mitä nyt? Niin, jos tulkintana jatkaa edelleen, niin ikään kuin kukaan näistä ehdokkaista ei ole tehnyt huonoa kampanjaa. Ei, ja he ovat niin kuin monella tavalla erittäin päteviä myös kansainvälisesti, ulkopoliittisesti, turvallisuuspoliittisesti osaavia, mutta nyt oli sankka joukko sellaisia ja ehkä kisaan myöhään lähteminen oli yksi syy ja ehkä kansa näinä aikoina sitten haluaa enemmän tuollaista oikeistoon kallellaan olevaa ehdokasta. Jatkamme ehdokkaiden reaktiokierrosta. Valitsijayhdistyksen ehdokas Mika Aaltola. No niin. Meteli on taas korvia huumaava. Eli teidän äänisaalinne jäi alle 2%, 1,7%. Onko tämä nyt sitten maalasku vai pikkuinen yllätys vai miten luonnehtisitte tätä? No edellisiin vaaleihin nähtynä niin puolueiden riippumaton ehdokas sai kuitenkin ääniä. Eli aika historiallista, että politiikan ulkopuolelta ylipäätään näissä peleissä pärjätään. Aikaisemmin taisin sanoa, että melko mahdoton tehtävä. Nyt kuitenkin on tehty mahdollisesta mahdollinen, ollaan saatu kuitenkin kymmeniä tuhansia ääniä. Pitääkö paikkaansa, että aiotte lopettaa virkavapaanne ja palata saman tein maanantai-aamuna töihin? No kyllä siis on tärkeää leipätyö hoitaa hyvin, niin kuin on aikaisemminkin tehnyt. Ja vaaleistahan on yleensä kärjessä taisi olla Stubb, joka liikkui professoriksi ja itsellä niin kuin ulkopoliittisen instituutin johtajan duuni on sitä peruskauraa ja sehän on vähän niin kuin tähänkin tuonut. Eli on päässyt tuomaan esille puolustuspolitiikkaa, mitä Suomen kannattaisi tehdä ja sinne agendalle on saanut asioita niin kuin se pohjoisen ratayhteyden, joka on sitten tarttunut myös muihin. Entäpä sitten seuraava tavoite? Eurovaalit kenties, onko kosisteltu teitä jo eurovaaleja? Ei ole pienintäkään aikomusta, eli leipäduuniin nyt kiinnitä huomiota. Tämä on ollut hieno episodi elämässä, eli siihen nyt keskityn huomisesta lähtien, niin kun tein sitä työtä tuossa upeassa instituutissa, jossa tehdään maailmanluokkaista tutkimusta, mitä tähänkin mennessä olen tehnyt. Ja politiikka sitten tällä hetkellä ei ole mitään ajatusta, pienintäkään aikomusta. Näin aina luvataan. Kiitoksia haastattelusta. No Sari-Essa, ja miltä nämä tuntuu nyt nämä numerot? No ennakkoäänet on nyt annettu ja siellä on laskettu näköjään 61% äänistä, että siinä mielessä niin ihan mielenkiintoinen ilta varmasti on tulossa ja aika lailla niissä lukemissa, mitä suurin piirtein ajattelin, että voisi olla. Mihin se perustui se ajatus, että se oli se ajatus, mitä teillä oli? No tietysti gallupit ja sitten toisaalta esimerkiksi viime kerran vaaleissa 2012 niin aika lailla samalla tavalla ennakkoäänet käyttäytyy, että katsotaan nyt sitten mitä on vaalipäivääänet. Kiitos. Kiitos. Hyvä Sari. Ja täällä Harkimon vaalivalvojaisissa oli aika hiljainen hetki, kun nuo ennakkoäänten lukemat tuli tuonne ja nyt näyttäisi siltä, että ehdokas Harkimo olisi saamassa 0,5% ennakkoäänistä. Näytitte aika miettelijältä tuossa, kun seurasitte noita lukuja. Mitä ajatuksia? No joo, tietysti se on huono luku toi ja toivottavasti se paranee, ei muuta voi sanoa. Onko jotain muita ajatuksia tuosta ennakkoäänituloksista? Siellä näyttäisi nyt tällä hetkellä siltä, että 2 ehdokasta ennakkoäänissä olisivat ennen muita. No joo, noi erot on niin suuria, että toi ei tule muuttumaan mitenkään varmaan, vaikka mä uskon, että äänestyspäivänä kapenee noi erot noiden 3-4 välillä, mutta ja mä uskon, että mäkin saan enemmän ääniä, mutta mä en usko, että toi tulee muuttuu kauhean paljon, kun tuossa on niin suuri ero. Tuossa on melkein 10% ero. Yllättikö joku näissä ennakkoäänten tuloksissa? No joo, yllätti, että mä olin kuvitellut, että mä olisin saanut vähän enemmän ääniä ja kyllä mä olin kuvitellut, että joku muukin olisi tuossa saanut vähän enemmän, mutta aika vähille on mennyt noin. Että kyllä se on keskittynyt noihin 3 ensimmäiseen noi äänet. Kiitos. Kiitos.
Ja kuvissa näemme myös, kuinka pääehdokkaat ovat saapumassa tuonne kaupungin talolle. Paula, tartutaan ensin Mika Aaltolaan. Tuli, nousi, katosi. Kyllä, ja kuultiin muuten tuossa haastattelussa uutinenkin, että politiikka oli tässä, ei ole intoa eurovaaleihin ainakaan tällä hetkellä, mutta kyllä puolueen ulkopuolinen ehdokas, eikä sitten saanut puolueesta tukea, niin lento jäi lyhyen. Jatketaan kohta, pipahdetaan kaupungintalolla. Jos saadaan ehdokas takaisin tänne. Hän käveli median ohi. Pitäisi olla joku. No nyt hän tulee oikeaa reittiä. Ilmeisesti siellä Alexander Stubb urheilumiehinä livahti median ohi antamatta tässä vaiheessa sen enempiä haastatteluja, mutta nyt kuulemme. Hyvä pohja tälle illalle ja sitten katsotaan miten käy. No mitä mieltä tästä äänisaalista? Mä oon oikeastaan hirveän kiitollinen, että ainahan sitä ehdokkaana jännittää, että miten tässä tulee käymään. Pohja hyvä, mutta ehkä kaikista tärkein asia tässä on nyt se, että me voidaan kaikki suomalaiset olla ylpeitä siitä demokratiasta ja siitä rakentavasta, sivistyneestä ja mun mielestä laadukkaasta keskustelusta, jota kaikki ehdokkaat kävi. Ja toivottavasti se näkyy myös sitten tämän päivän äänestysprosentissa. Kun kansainvälisen medialla on paljon puhunut, niin he ovat oikeastaan aika yllättyneitäkin siitä, että on vielä tällaisia maita, joissa voi sivistyneesti puhua vaikeista asioista, kuten ulko- ja turvallisuuspolitiikasta. Kuinka paljon jännittää tämän päivän äänet vielä? No kyllä ne vielä jännittää, että ei ihan tarkkaan tiedä, mihinkä ne sitten asettuu, mutta se vielä ehkä tunnin verran jännittää silleen kunnolla ja sitten kun Yle antaa omat ennusteensa, niin sitten toivottavasti helpottaa, mutta mikä ei ole varmaan, tämä on 8. kampanja, että tietää, että nuo äänet liikkuu eri suuntiin tässä. Mikä oli ensimmäinen fiilis, kun nuo ennakkoäänet tuli? Mikä oli ensimmäinen ajatus, mikä kävi mielessä, kun näit omat kannatuksesi ennakkoäänissä? No ehkä tällainen... Kompataan Alexander Stubbia siinä, että jokainen näistä myös häntäpään ehdokkaasta on antanut oman osionsa kyllä keskusteluun. Harry Harkimo omalla tavallaan, Sari Essayah omia arvoja ja Mika Aaltola hyvinkin piristävä ja asiantunteva ehdokas. Sami, sinulta huomiota häntäpäästä. Kyllä. No ensinnäkin sanoisin tuosta Mika Aaltolasta, että Aaltolan ennakkoäänisaali 1,7. Ei se nyt ihan huono ole kuitenkaan, jos ajatellaan, että kokonaan puolueiden ulkopuolelta tulleita ehdokkaita meidän presidenttivaalihistoriassa, niin tulee mieleen yrittäjätaustainen Arto Lahti 2006 vaaleista. Hän sai 0,4% niissä äänissä. Että Aaltola on kuitenkin pystynyt osallistumaan tähän kampanjaan tässä someajassa ja internetajassa niin aika hyvin ja kiertänyt erittäin aktiivisesti maata, ja nyt tälläkin hetkellä niin siellä on kuitenkin KD ja liike nyt ehdokkaineen Aaltolan takana ennakkoäänissä, että ihan kuitenkin kohtuullinen suoritus. Toki hurja pettymys siihen, jos mietimme kannatusmittauksia puoli vuotta sitten. Paula, pakko muistuttaa myös siitä, että RKP puuttuu tästä joukosta. Ei saa sitä näkyvyyttä. Kyllä, nimenomaan. Kyllä ikään kuin itseään kunnioittavan puolueen merkki on se, että asetetaan oma ehdokas, ja RKP:llä ei sitä näissä vaaleissa ollut. Ja kun kurkkailin tänne meidän tulospalveluun, niin täältä näyttäisi olevan niin, että Alexander Stubb on kerännyt Suomen ruotsalaisista kunnista semmoisia äänisaaliita, että jopa yli puolet nyt annetuista äänistä on mennyt suoraan hänelle, niin tämä voi näkyä kyllä tässä Stubbin kannatuksessa. Kannatusmittausten perusteellahan, mitä tekin olette tehnyt, niin 2/3 RKP:n kannattajista ilmoitti aikovansa äänestää Stubbia näissä vaaleissa. Ja Halla-aho haastattelussa. Suurempi kuin olitte arvanneet, 16,2%. No itse olen taipuvainen pessimismiin ja alakanttiin meneviin arvioihin. Ei minulla ollut mitään todellisia työkaluja, kun en ole vaalimatemaatikko, niin en osannut mitään informoituja ennusteita tehdä ennakkoäänten tuloksesta. Onko tuo ero Pekka Haavistoon kiinnittämissä kiinni vaalikampanjaan? Mitä itse arvioit? Sitä en osaa valitettavasti sanoa, mutta olettaisin, että osuuteni äänistä kasvaa illan mittaan, koska tiedämme, että
että ennakkoäänestyksessä erityisen aktiivisia olivat sellaiset väestöryhmät, joissa perussuomalaisten kannatus on keskiarvoa matalampi. Tämä on minun arvioni, että näin tulee tapahtumaan. Eli uskotte, että on mahdollista, että olette vielä toisella kierroksella? No näin en kyllä muista sanoneeni tässä haastattelussa ainakaan, mutta totesin, että ääniosuuteni todennäköisesti tulee kasvamaan. Mikä on sellainen tulos, mihin itse olisitte tyytyväinen, jos puhutaan ihan... Kerrataan tuo yleistilanne, eli vaalipäivän äänet kaikki laskettu, aavistuksen verran jo, ennakkoäänet kaikki laskettu ja mukana jo jonkin verran vaalipäivän ääniä, eli silloin 10 kehitystä tapahtunut joissain äänissä. Alexander Stubb selvästi kärjessä 28,3% ja Pekka Haavisto varsin selvästi kakkosena 25,7%. Jussi Halla-aho tällä hetkellä 16,2% kannatus ja Olli Rehn 15,5% kannatus. Ja sitten on tämä vähäväkisempi joukko, Li Andersson, Vasemmistoliitto 5,3% kannatus ja Jutta Urpilainen 5,1%. Ja sitten Mika Aaltola 1,7 sarjassa ja 1,6 ja Harry Harkimo 0,5% kannatus. Tämä siis yleistilanne ja verkkosivujemme kautta pääsette seuraamaan, penkomaan, kurkkimaan, analysoimaan niin yleistilannetta koko maassa, alueittain, yksittäisen ehdokkaan kautta vaalipiireittäin tai oman kunnan tai jopa oman äänestysalueen tarkkuudella. Siis sinne kilpaa kurkkimaan ja analysoimaan ja Ari on karttojen äärellä. Kyllä vain. Ja vaaleissahan on yksi ainoa vaalipiiri, mistä tuloksia lasketaan, mutta me saamme alueellisia tuloksia myöskin. Ja Alexander Stubbin kannatus on suurinta siis tuossa Etelä-Suomessa, rannikkoa pitkin tuonne Vaasaan, Pohjanmaalle asti ja myöskin Kaakkois-Suomesta, Lappeenrantaa, Mikkeliä, mitä tuolla on. Eli hyvin tuossa rannikolla. Ja Pekka Haaviston kannatus sitten Pirkanmaata ja menee tuonne Savo-Karjalaan ja sitten myöskin Lapista. Ja sitten Jussi Halla-aho, hän ei ole saanut eniten ääniä mistään eduskuntavaalien vaalipiireistä, mitkä ovat pohjana tässä kartassa. Eli Stubb ja Haavisto ovat noissa vaalipiireissä olleet suurimpia. Ja katsotaan sitten 10 suurimman kaupungin tilanne. Kas tässä. Alexander Stubb on saanut eniten ääniä Espoosta. Pekka Haavisto on saanut eniten ääniä Helsingistä ja Tampereelta. Ja sitten Vantaalta on Stubb saanut enemmän ääniä kuin Haavisto. Ja kun Haavisto mainittiin, niin otetaan Johanna muutamia nostoja täältä chatista, minkälaisia reaktioita näihin ennakkoääniin on tullut. Ja nimimerkki Tjola kirjoittaa, että veikkaan, että taktinen äänestäminen tuo Pekka Haavistolle jytkyn. Halla-ahon Gallup-nousu on saanut äänestäjät reagoimaan. Ja sitten taas toisaalta anonyymi 74439 kirjoittaa, että harmittaa kyllä tuo taktinen äänestäminen. Äänestäkää mieluummin ensisijaista ehdokasta. Olkaa rehellisiä arvopohjastanne. Onko taktista äänestämistä nähty? Mikä on sinun tulkintasi? Kyllä tulkintani on se, että on taktista äänestämistä. Se ei ole mitenkään poikkeuksellista presidentinvaaleissa. Sehän itse asiassa on tietyllä tavalla sisäänrakennettu meidän presidentinvaaleihin se taktisen äänestämisen elementti, kun äänestäjät katsovat jo sitä, että millä tavalla siellä toisella kierroksella, ketkä siellä pitäisi olla ja voi äänestää tiettyä ehdokasta vastaan tai tietyn ehdokkaan puolesta. Itse olen peräänkuuluttanut sitä, että ei taktinen äänestäminen ole mitenkään vääränlaista äänestämistä. Se voi olla hyvin rationaalista äänestämistä, eli se voi täysin olla linjassa sen oman arvopohjan kanssa, että ei usein taktinen äänestäminen ole sitä, että jollain tavalla hylkäisi sen oman arvomaailman, vaan että tekee sen harkinnan sen mukaan, että miten näkee sen kokonaisuuden. Ja siinä mielessä niin presidentinvaalit toisin kuin eduskuntavaalit ovat hyvin otollinen paikka tällaiselle kokonaisharkinnalle. Ja keskustelu chatissa jatkuu. Muistakaa, että voitte laittaa viestiä tuon QR-koodin kautta tai sitten Ylen etusivun kautta. Ja kohta on aika siirtyä
Ylen TV-uutisiin, 8:30 uutisiin. Tulosseuranta jatkuu koko ajan, älkää huoliko. Ja uutisten sisällä myös kärkikolmikko Kaupungintalossa haastattelussa. Ja Pekka Haavistohan sinne näyttää juuri Kaupungintaloon saapuvan. Eli me jatkamme seurantaa, me jatkamme keskusteluja uutisten jälkeen ja uutisten sisällä pääehdokkaiden haastattelu. Uutisista hyvää vaalipäivän iltaa. Vaalihuoneistot ovat sulkeutuneet puoli tuntia sitten ja samalla julkaistiin ennakkoäänten tulokset. Ennakkoäänten perusteella ja mukana on jo hieman tämänkin päivän ääniä. Kärjessä on tällä hetkellä kokoomuksen ehdokas Alexander Stubb, joka on saanut 28,2% ennakkoäänistä. Toisella sijalla on valitsijayhdistyksen ja vihreiden Pekka Haavisto, 25,6% äänistä ja kolmantena perussuomalaisten Jussi Halla-aho 16,3% tähän asti lasketuista äänistä. Seuraavina tulevat sitten valitsijayhdistyksen ja keskustan Olli Rehn 15,6% ja hieman kauempana Vasemmistoliiton Li Andersson 5,3% ja hyvin lähellä SDP:n Jutta Urpilainen 5,1%. Selvästi pienemmillä kannatusluvuilla ovat vielä valitsijayhdistyksen Mika Aaltola 1,7% kannatuksella, kristillisdemokraattien Sari Essayah 1,6% ja vielä Liike Nytin presidenttiehdokas Harri Harkimo 0,5%. Ja nyt siirrämme lähetyksen hetkeksi Helsingin kaupungintalolle, missä haastateltavina ovat vaalin tämänhetkiset kärkiehdokkaat. Alexander Stubb, teidän kannatuksenne on tällä hetkellä 28,2%. Vieläkö teillä on jännitettävää vai joko juhlitte toiselle kierrokselle pääsyä? Ei, kyllä tässä kannattaa sillä tavalla pitää pää kylmänä, mieli rauhallisena, vähän kuin ulko- ja turvallisuuspolitiikassa yleensä, että katsotaan nyt ensin tuo teidän ennuste noin kello 9 ja sitten 10 tiedetään suunnilleen, mutta just jännittää eniten se, että vaimoni antaa ruotsinkielistä haastattelua tuossa näin screenillä. Pekka Haavisto, ennakkoäänistä yli neljännes. Paljon puhuttiin Halla-ahon kiitonoususta tuossa ihan kampanjan lopuksi. Kuinka helpottunut olette siitä, että näytätte menevän toiselle kierrokselle? No, kyllä on aika helpottunut. Tämä on hyvä tulos ja aika selvä tulos. En usko, että hirveästi tätä asetelmaa tästä enää muuttuu, mutta vaaliporukka on tehnyt erittäin hyvää työtä ja sieltä kesästä asti 52 000 kannattajakorttia ja sieltä asti on lähdetty, niin nyt on kyllä vaalityöntekijöiden syytä ilota. Erittäin hyvä tulos. Jussi Halla-aho, teillä oli kova kiri kannatuskyselyissä juuri ennen vaaleja. Joko on selvää, että kiri ei riittänyt vai vieläkö arvelette, että saatatte toiselle kierrokselle päästä? No itse en valitettavasti ole vaalimatemaatikko, enkä osaa vielä kommentoida näiden lukujen suhdetta vaalien lopulliseen tulokseen. Oletukseni on, että ääniosuuteni kasvaa vaalipäivän äänillä, koska tiedämme, että ennakkoäänestyksessä äänestivät erityisen aktiivisesti sellaiset väestöryhmät, joissa perussuomalaisten kannatus on perinteisesti varsin matala, joten en lähde tekemään ennusteita vielä lopullisesta tuloksesta, mutta vaalituloksen kommentointi tai analysointi tietysti riippuu vähän siitä, että mikä on mittatikkuna. Meillä luonnollisesti mittatikkuna ovat aiemmat presidentinvaalit ja myös tavallaan ne odotukset, joita ennen vaaleja oli. Alexander Stubb kysyi vielä teiltä niin, että teillä on nyt, oliko se nyt sitten 28, jotain ennakkoääniä. Uskotteko vaalipäivän ääniä muuttamaan omaa asemaanne vielä? Hirveän vaikea sanoa, hyvin todennäköisesti suunnilleen sama tai sitten vähän laskeva voisin kuvitella, mutta vähän niin kuin Jussi tuossa sanoi, että en myöskään itse ole vaalimatemaatikko, että katsotaan mihinkä suuntaan nämä tässä liikkuu. Hirvittääkö, että Haavisto tulee jopa ohi vielä? No ei mua kyllä ollenkaan hirvitä, että tässä on kaksi hyvää kilpakumppania ollut kisan aikana. Meillä on ollut hyvät rakentavat keskustelut. Mun mielestä tämä on suomalaisen demokratian voitto ja olkaamme siitä ylpeitä. Ei kannata hirvittää mistään. Pekka Haavisto, ennakkoäänten perusteella olisitte nyt menossa toiselle kierrokselle Alexander Stubbin kanssa, mutta aiemmin tehtyjen kyselyiden perusteella näyttäisi, että siellä te hänelle häviäisitte. Mikä on nyt suunnitelmanne siitä, miten päihitätte nämä kyselyt? No ei vielä mennä siihen toisen kierroksen suunnitelmiin, mutta uskon, että tämä on hyvin kuvaava tälle asetelmalle nyt tämä tulos, mitä tässä nähtiin ja tehdään ne toisen kierroksen suunnitelmat tässä 2 viikkoa aikaa kampanjoida. Jussi Halla-aho vielä. Tässä 2 hyvin leimallisesti liberaalia poliitikkoa ovat menossa näköjään toiselle kierrokselle. Onko tämä jonkinlainen
tappio kansalliskonservatiiviselle politiikalle? No en tiedä, voidaanko tappiosta puhua, koska ehdokkaiden erot olivat varsin selkeitä ja tulivat erittäin selkeiksi tässä vaalikampanjoiden ja vaalitenttien aikana, ja äänestäjillä oli mahdollisuus tehdä informoituja valintoja. Kun tämä on asianlaita, niin vaalitulokset ovat aina oikeita. Onko teillä tuosta eilen viimeksi myöhään lauantaihin saakka, niin kuin muutkin kampanjoitte ja väkeä riitti, minkälainen tuntuma teillä on tästä vaalipäivän menestyksestä nimenomaan omalta kohdaltaan? En osaa valitettavasti kommentoida sitä lainkaan. Toivon tietenkin, että ennakkoäänestyksen korkea aktiivisuus toistuisi myös vaalipäivänä ja että etenkin nuoret ihmiset kävisivät äänestämässä. Nythän meillä on vähän vääristynyt tilanne, kun meillä on hyvin pienet nuoret ikäluokat ja niistäkin hyvin pieni osa käy äänestämässä vaaleissa, ja se tietysti jollain tavalla sitten, se vaikuttaa vaalitulokseen, sanotaan näin. Kiitos näistä arvioista. Ja tulos kertyy hiljalleen, vaalipäivän ääniä sinne todellakin hiljalleen tulee, mutta mitään suuria merkittäviä muutoksia ei ole. Kun saamme tuon tulosnauhan tuohon näkyviin, niin kerrataan. Eli Alexander Stubb nyt 27,8% kannatus ja Pekka Haavistolla 25,4%. Jussi Halla-aho on hieman noussut ennakkoäänestä 17,4% ja Olli Rehn 15,7%. Ja sitten Li Andersson ja Jutta Urpilainen noin 5% kannatuksella ja Aaltola ja Essayah 1,5% päälle ja Harry Harkimo 0,5% kannatus. Eli kannatuksessa ei tällä erää suuria muutoksia, lievä kehitys siihen suuntaan, mitä olemme aprikoineetkin. Mutta Sami, sinä olet sukeltanut tuonne äänestysvilkkauteen. Kyllä, ja yksi vaalipiirikin itse asiassa, itse vaalissahan meillä ei ole vaalipiirejä, mutta näitä tuloksia voidaan raportoida vaalipiireittäin, niin Lapissa näyttää olevan näissä vaaleissa 72,2 ja 6 vuotta sitten 67,4, kasvua 4,8%, eli aika lähellä sitä 5. Katsoin myös noita Pirkanmaan pieniä kuntia, joissa jo äänestysprosentti on tiedossa. Sielläkin näissä pienissä kunnissa nousu on 3-4%. Paljon nyt sitten siihen kokonaisuuteen vaikuttaa se, että mikä suurissa kaupungeissa se nousu on, mutta joka tapauksessa selvää on, että merkittävä äänestysprosentin nousu on tulossa. Ja Paulalla on huomioita paikallisista kannatuksista. No joo, juutuin itse asiassa nyt katsomaan tuota Olli Rehnin kannatusta ja siitä täytyy todeta, että sehän on edelleen nousussa, vaikka uumoilimme, että se voi hieman laskea, kun siirrytään. Laskemaan tässä vaiheessa, kun tulee pieniä kuntia sisään. Se on vielä aika korkea. Voi myös olla, että hän on tehnyt hyvän loppunousun, mutta siitäpä innostuneena katsoin, että mitä Olli Rehn on kerännyt kotikunnastaan, mistä on kotoisin, eli Mikkelistä, ja siellä yli 1/3 äänestäjistä näyttää antaneen Olli Rehnille äänen, ja pieni kiinnostava yksityiskohta myös täältä tulospalvelusta, että Petäjävedellä Mika Aaltola on kerännyt yli 12% äänistä, eli kyllä kotikunnalla on sitten äänestäjille merkitystä. Profeettoja omalla maallaan, ja menemme kuuntelemaan kannattajien haastattelua. Vieressäni on Stubbin tukiryhmän kapteenit. Jukka Jalonen, Stubbilla on valtava kampanja, mutta myös suuri vapaaehtoisten joukko takana. Minkä näet, että on merkitys ehdokkaan menestykselle, että tällainen on? No ensinnäkin kyllä mä sanoisin, että Aleksin kampanjatiimi on tehnyt mahtavaa työtä niin määrällisesti kuin laadullisestikin, mutta ilman niin vapaaehtoistyöntekijöitä esimerkiksi Stubbiloissa, joita on kymmeniä ympäri Suomea, niin ei tämmöinen niin startti ja menestys olisi mitenkään mahdollista. Kaikkia tarvitaan. Paljon puhutaan siitä, että presidenttiehdokkaan on välttämätöntä kerätä kannatusta myös niin sanotusti oman boksinsa eli puolueensa ympäriltä. Näettekö, että näin on tapahtunut tämän kampanjan aikana? No kyllä, että tietenkin kun presidentti, niin kuin sanoit, niin pitää kerätä valtavasti ääniä ja kaikkialta Suomesta ja kaikista ryhmistä, niin siinä tarvitaan monenlaisia ihmisiä sitten viemään sitä sanaa eteenpäin ja puhuttelemaan myöskin. Tietenkin Aleksi puhuttelee ihan itsekin, mutta vähän sitten yritetään jeesata tätä kampanjaa. Ennakkoäänet näyttävät Stubbin osalta varsin mukavilta. Meneekö suunnitteluun jo toisen kierroksen kampanjointi? No ei mene kyllä vielä. Kyllä tässä pitää pitää pää kylmänä ja sitten kun summeri soi, niin katsotaan mikä on tilanne. Mutta totta kai hyvältä näyttää, sitä voi kieltää. Että hyvin todennäköistä on, että tokalle kierrokselle mennään, mutta että tämä eka rundi on ohi, niin
pikkusen happea analyysiä, selkeä eteenpäin. Kiitos. Ja kaupungin talo jatkaa keskikastin ehdokkaiden haastattelulla. Olli Rehn, tässä vaiheessa tämän verran kannatusta 15,7. Se on pikkasen tullut, kun noita ääniä on lisää laskettu itse asiassa ylöspäin siitä ihan ensimmäisestä lukemasta. Kuinka optimistinen osaatte vielä olla tässä vaiheessa iltaa? Mä olen kiitollinen kaikista niistä äänistä, joita olen saanut, ja tämä on ollut Suomen kannalta mielestäni erittäin myönteinen kokemus, oikein suomalaisen demokratian juhlaviikot. Meidän demokratian tila on paljon parempi kuin monissa muissa maissa maailmalla. Ja katsotaan nyt lopullinen tulos, mutta kyllä on jo aika onnitella Alexander Stubbia ja Pekka Haavistoa erinomaisesta äänisaalista ja myöskin kiittää kollegoita reilusta ja eteenpäin katsovasta kampanjasta. Li Andersson, teillä on tällä hetkellä 5% kannatus. Mikä oli teidän tavoitteenne ja saavutitteko sen? No meillä ei itse asiassa ollut mitään tulostavoitetta, siis prosenttimääräistä tulostavoitetta näissä vaaleissa, vaan enemmänkin nähtiin, että meillä oli tärkeä sisällöllinen rooli näissä vaaleissa. Että mä koen, että mä oon tietyissä kysymyksissä yksin puolustanut ihmisoikeuksia, ollut keskeisessä roolissa myöskin nostamassa Gazan siviilien tilanteeseen liittyviä kysymyksiä, ilmastonäkökulmaa ja näin. Eli mä oon todella tyytyväinen ja iloinen siitä kampanjasta, mitä ollaan tehty, ja myöskin saanut valtavasti kannustavia palautteita ihmisiltä. Ei tulostavoitetta, ettekö siis oikeastaan? Totta kai tavoite oli olla toisella kierroksella, mutta ikään kuin sen jälkeen, päätavoitteen jälkeen, niin ei olla asetettu jotain tällaista tiettyä numeroa, mihin olisi pitänyt päästä. Et me sanottiin vaalivalvojaisissa ennen kuin me lähdettiin tänne, että me olemme joka tapauksessa voittajia, koska meidän porukka on ollut tosi vahvasti mukana kampanjaa tekemässä ja ihmiset ovat olleet iloisia myöskin niistä viesteistä, mitä ollaan nostettu esille. SDP:n Jutta Urpilainen, te nyt ette oikein mitenkään varmaan voittona voi pitää tulosta, joka on tällä tiedolla jäämässä alle 5%. Mitä ajattelette saldosta? Tietenkin kun tällaiseen kisaan lähtee, niin tähän lähtee voittamaan ja tavoitteena oli päästä toiselle kierrokselle, mutta näillä luvuilla sinne ei mennä, että se on hyvin, hyvin selvä asia. Mä oon tehnyt 7 viikon valtavan hienon kampanjan ja on tosi kiitollinen niille ihmisille ympäri Suomea, jotka ovat laittaneet itsensä likoon ja halunneet edistää sitä hienoa periaatetta Suomessa, että ketään ei jätetä. Mä oon henkilökohtaisesti tavannut yli 5000 ihmistä, vieraillut lähes 60 paikkakunnalla ja lähes 100 tilaisuutta järjestetty 7 viikon aikana. Et musta se on hieno suoritus. Tähän kampanjaan voi olla tyytyväinen, mutta ei tietenkään tulokseen. Olli Rehn, kerroitte tuossa, että tämä on hieno päivä ja positiivinen oli tunnelmanne, mutta kuinka pettynyt olette? Nyt kuitenkin todella näyttää siltä, että ette toiselle kierrokselle yllä. Tavoite oli päästä toiselle kierrokselle ja siinä mielessä kyllä pettynyt. Olisi ollut energiaa ja latinkia vetää 2 viikkoa täysillä kampanjaa hienon kampanjatiimin kanssa eri puolilla Suomea ja sen jälkeen 6 vuotta tasavallan presidenttinä ja 2-3 karaoke-laulukin olisi ollut jemmassa, mutta näille ei nyt tule käyttöä ja minun osaltani kampanja päättyy tänä iltana. Se on ihan selvä. Vielä lyhyesti Li Andersson, oletteko salaa tyytyväinen siitä, että Pekka Haavisto näyttää voittavan niin selkeästi Jussi Halla-aho? No uskon, että moni meidän puolueen kannattaja kyllä on tyytyväinen siihen, koska olen kyllä saanut paljon myös palautteita ihmisiltä, jotka ihan rehellisesti ja suoraan ovat kertoneet, että ovat äänestäneet sen mukaan, että haluavat estää Halla-ahon pääsyä toiselle kierrokselle. Mutta sinänsä olen iloinen siitä, että kärjessä on 2 ehdokasta, jotka ovat sitoutuneita suomalaiseen demokratiaan, oikeusvaltioperiaatteisiin, ihmisoikeuksiin ja yhdenvertaisuuteen. Ja nyt on heidän tehtävänsä myöskin toisella kierroksella tuoda niitä eroja esille suomalaisille äänestäjille ja meille kaikille. Kiitos näistä näkemyksistä teille kaikille. Kiitos. Näin sieltä kollegat, kilpakumppanit saivat myöskin tunnustusta ja kehuja Li Anderssonilta ja Olli Rehniltä muun muassa. Ja täällä on tullut chattiin paljon viestejä, paljon kysymyksiä. Yksi niistä on, Johanna, vastaat siihen, että mikä erottaa nämä vaalit edellisistä presidentinvaaleista? No, edellisissä presidentinvaaleissa meillä oli istuva presidentti ehdokkaana, hyvin suosittu istuva presidentti, mikä totta kai vaikutti niihin vaaleihin oikeastaan aika määräävällä tavalla. Toinen ero on se, että viime presidentinvaalien aikaan Venäjä ei ollut vielä hyökännyt
Ukrainaan, ei ollut tehnyt tätä aggressiivista hyökkäyssodan aloitusta. Krimin miehitys toki oli ollut jo 2014, eli elettiin sellaista turvallisuuspoliittisesti hyvin jännitteistä aikaa. Tässä välissä on ehtinyt myös olla koronakriisi, eli meidän yhteiskunnallinen todellisuus näyttää aika erilaiselta kuin 6 vuotta sitten. Ja tämä kysymys oli siis nimimerkki Lauri24. Ja Ari, jos mennään eteenpäin ja jossitellaan, katsotaan toiselle kierrokselle ja sen jälkeiseen aikaan, jos käy niin, että Alexander Stubb, kokoomuksen ehdokas, voittaa vaalit toisella kierroksella, hänestä tulee presidentti. Mitä se tarkoittaa politiikan voimasuhteissa ja nimenomaan kokoomuksen niin sanotussa värisuorassa? No 90-luvun lopulla puhuttiin paljon siitä, että demareilla oli värisuora ulkopolitiikassa, koska oli demaripresidentti eli Martti Ahtisaari, sitten oli Paavo Lipponen pääministerinä ja Tarja Halonen ulkoministerinä ja sitten siellä oli myös ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtaja välillä demari. Niin nyt tämä kokoomuksen värisuora on tälläkin hetkellä, jos Niinistö lasketaan nyt vielä kokoomuslaiseksi, vaikka hän tuli valitsijayhdistyksen ehdokkaana valituksi viime vaaleissa, niin jos Stubbista tulee presidentti, niin silloin kokoomuksella on presidentin paikka, pääministerin paikka Petteri Orpo, sitten on ulkoministeri Elina Valtonen ja sitten on puolustusministeri Antti Häkkänen, vielä eduskunnan puolustusvaliokunnan puheenjohtajan paikka. Eli silloin Suomen ulkopolitiikan hoito on kyllä todella vahvasti kokoomuksen käsissä, vahvemmin kuin silloin 90-luvulla, kun jotkut manasivat demareiden värisuoraa. Johanna, mitä sinä politiikan tutkijana ajattelet tästä? No, ulko- ja turvallisuuspolitiikassa Suomessa on hyvin laaja konsensus, eli se on se, mikä määrittää sitä politiikan kenttää. Ja siinä mielessä se, että millä puolueella se valta on, niin sillä ei ole niin paljon vaikutusta kuin monissa muissa politiikan kysymyksissä. Eli kun ulko- ja turvallisuuspoliittiset linjat muodostuvat siellä hyvin laajasti siellä konsensuksen piirissä, niin kyllä siellä ne samat linjat kuitenkin vaikuttavat puolueesta huolimatta. Toki voi olla, että muutaman vuoden sisällä siellä tulee linjaeroja puolueiden välillä, jolloin sitten se tilanne olisi itse asiassa enemmän vaikuttaisi siihen ulkopolitiikan johtoon. Ja mennään tässä vaiheessa takaisin kaupungintalolle. Siellä on lisää ehdokkaita haastattelussa. Mika Aaltola, teillä on tällä hetkellä 1,6% äänistä. Kun nyt arvioitte tätä tulosta ja kaikkea koettua, niin lähtisittekö uudestaan tähän kamppailuun? No kyllä se on elämän varmaan yksi sykähdyttävimpiä kokemuksia, jonka kuolivuoteellaankin vielä muistaa. Eli Suomi on kiertänyt, se on ollut upea kokemus ja nyt tietää, miten poliittinen järjestelmä varsinkin presidentinvaalien kohdalla toimii Suomessa. Ehkäpä sitä voi soveltaa sitten myös, kun tulkitsee vaikkapa Yhdysvaltojen tulevia presidentinvaaleja. Eli aika syvä tietämys tästä asiasta. Puoluekoneistojen ulkopuolelta kun tuut, niin viime vaaleissa taisi olla pyöreä nolla, kun en ollut mukana. Eli suhteessa siihen niin kuitenkin tuhansia ääni. Tulkitse niin, että lähtisitte? Lähtisin uudestaan tähän vaaliin, mutta tulevat vaalit, niin ne saa nyt jäädä tässä vaiheessa. En ole tuon taivaallista miettinyt niitä. Selvä juttu. Kysytään sitten kristillisdemokraattiehdokkalta Sari Essayahilta, että miten tuollainen 1,5% kannatus nyt teitä tyydyttää tämän vaalin tuloksena, jos se sellaiseksi jää? No se on suurin piirtein sitä luokkaa, mitä myöskin gallupeissa on ollut, että siinä 1 ja 2% välillähän gallupit ovat osoittaneet. Ja kyllä mä katson, että tämä on ollut nimenomaan taas sitten niin kuin kristillisdemokraateille puolueena tärkeää, että olemme olleet mukana tässä vaalikampanjassa, olemme saaneet nostettua meidän poliittisia linjoja esille ja myöskin sitten niitä meille tärkeitä arvokysymyksiä. Ja tietysti se, että nyt koko tämän ajan puolueen gallup on ollut yli 4%, eli parempi kuin eduskuntavaaleissa, niin ehdottomasti kertoo just siitä, että tämä media-aika ja toisaalta sitten puoluekoneiston työskentely tuolla kentällä, niin se kaikki on niin kuin vaikuttanut sitten myöskin puolueen kannatukseen. Teitä ei harmita toisin sanoen se, että teidän oma kannatuksenne näyttää jäävän alle kristillisdemokraattien eduskuntavaalikannatuksen? Ei, näinhän oli viime kerrallakin 2012, eli todellakin, mutta että sitten taas puoluekannatuksessa niin uskon, että heijastuu se, että olemme mukana näissä vaaleissa ja koko ajan esimerkiksi erilaisissa mediahaastatteluissa ja vastaavissa, niin sillä on kyllä yhtymäkohtansa. Harry Harkimo, 0,5% kannatus tällä hetkellä. Mikä on pettymyksenne aste? No harmittaa se, luulen, että sä oot vaan tyytyväinen. En mä hyppää tasajalkaan. Mä sain 0,5% kannatusta. Mutta kyllä mä oon tyytyväinen tähän kampanjaan. Meillä on pienet resurssit ja me ollaan tehty hyvää työtä ja kaikki nämä vaalitentit ja kaikki, mä oon saanut olla mukana niissä ja
kertoo mielipiteeni tonkin herran sun vieressä, niin mä oon tosi tyytyväinen, että mä sain olla siinä vaalitentissä. Ja mä sain kauhean paljon positiivista palautetta. Mä en ole ikinä saanut politiikassa niin paljon positiivista palautetta, kun mä sain näistä vaalitenteistä. Mä sain kertoa taloudesta, mä sain puhua taloudesta, joka on ihan rempallaan Suomessa. Ja mä saan viedä sitä sanomaa eteenpäin, koska se on asia, mistä mä ymmärrän, ja siitä mä tuun puhua jatkossakin. Me saamme sitten 0,5% tai 2% loppujen lopuksi, niin sillä ei ole mitään merkitystä, mutta varmaan jatkan puhumista tästä taloudesta. Mika Aaltola, kysyn vielä niin, että kun tuossa kampanjan aikana korostitte niin kuin raikkauttanne ja aika paljon arvostelitte myös vanhojen puolueiden poliitikkoja, niin äänestäjät näyttävät olevan siinä mielessä konservatiivisia, että presidentiksi halutaan kuitenkin kokenut poliitikko vai kuinka? Joo, hienohan näissä vaaleissa, että ensimmäistä kertaa on puhuttu avoimesti Suomen puolustus- ja turvallisuuspolitiikasta. Ei ole enää semmoisia tabuaiheita ja tavallaan se raikkaushan on tullut sitä kautta. Ja on huomannut sen, että kun on puhunut vaikka puolustusmenojen noston tarpeesta, niin se on myös tarttunut ihmisiin. 75% suomalaisista haluaa nostaa niitä. Eli on saanut agendalle asioita ja se varmaan oli se suurin syy, minkä takia ylipäätään lähdin. Eli nostetaan keskustelun tasoa ja on ollut hyvää keskustelua. Eli ei tässä ole pystynyt niinku revittelemään, koska asiat on nykyään Suomessa aika hyvällä mallilla. Sari Essayah, kysyn vielä teiltäkin. Viime kerralla ette asettanut ollenkaan omaa ehdokasta, kristillisdemokraatit eivät asettaneet. Niin mikä oli teille se suurin anti? Kerroitte tuossa äsken, että kristillisdemokraateille hyvä asia, mutta mikä konkreettinen oli se anti? No juurikin se, että puolue on ollut koko tämän, voisi sanoa, viimeisen puoli vuotta esillä mediassa ja se näkyy puolueen kannatuskallupeissa ja siinä mielessä on tärkeää, että ulko- ja turvallisuuspolitiikka on tällä hetkellä hyvinkin tällaisessa turbulentissa tilanteessa, niin kristillisdemokraattien linja on siellä ollut keskustelussa mukana ja siinä mielessä tämä on ollut tärkeää. Paljon kiitoksia teille kaikille. Kiitos. Kiitoksia. Ja nyt ilta on edennyt niin pitkälle, että on lähellä se hetki, että saamme otettua käyttöön tuon Ylen luotetun ennusteen. Ennakkoäänet, vaalipäivän äänet, ne eroavat toisistaan presidentinvaaleissa ja tällä ehdokasasettelulla hieman vaikeasti arvattavalla tavalla, mutta myös äänten laskenta etenee nyt eritahtisesti pienissä kunnissa, pienillä äänestysalueilla saadaan tulos nopeammin valmiiksi kuin esimerkiksi Helsingin suurilla äänestysalueilla. Ja tuo meidän ennusteemme, se on pelkästään matemaattinen, eli se täyttää sitä ehdokkaan saamaa äänestysmukia siinä suhteessa, mitä sinne on ehtinyt kertyä ja oletetun äänestysprosentin suhteen sitten täyttää sen kokonaan. Siinä ei ole mitään korjauskertoimia eikä ennusteta, mutta tässä sellainen mielenkiintoinen huomio, että tuo kärkikaksikko ehkä on varma, mutta onko se tuossa järjestyksessä? Mitä Sami siihen sanoo? No pian me sen näemme ennusteella, eikä sekään tietysti sitten ole ihan varmaa vielä. Uskon, että Haaviston prosenttiosuus nousee tuosta ja varmaankin Halla-ahonkin, kun tämä ennuste tulee, mutta mitä tulee Stubbin ja Haaviston järjestykseen, niin itse veikkaisin, että se ei tuosta muutu. Kohta nähdään. Mutta todellakin Helsingissä, Espoossa tilanne on aika jännittävä näiden kahden osalta. Kyllä, selvästi tämä kärkikaksikko kamppailee suurten kaupunkien voitoista, jos ainakin tällä hetkellä näyttää siltä, että Haavisto on suositumpi Helsingissä, Stubb taas Espoossa, Haavisto suositumpi Tampereella, Stubb Vantaalla. Todella jännittävä tilanne ja sen me varmasti voimme nyt kuitenkin sanoa, että nämä kaksi ensimmäistä herraa tässä rivissä ovat ne, joista seuraava presidentti valitaan ja jomman kumman elämä vähintäänkin 6 vuodeksi perheineen muuttuu pysyvästi. Ja nämä molemmat ovat korostetun urbaaneja ehdokkaita tässä joukossa. Kyllä. Reilu puoli minuuttia ennusteen saamiseen ja ruutu on puhdistettu tuosta reaalilaskentatuloksesta ja ennuste tulee tähän samalla tavalla kuin tuo reaalilaskennankin tulos ja siellä kärkikolmikko jännittyneenä odottaa jälleen onnea tasapuolisesti kaikille 3. Hetken kuluttua saamme ennusteen 15 sekuntia ja saamme ennusteen ja kippis silleen.
Ja muutama sekunti ja saamme ennusteen. Ja ennusteessa kärjessä Alexander Stubb 27,3%, Pekka Haavisto 25,8% ja Jussi Halla-aho 18,6%. Ja sitten Olli Rehn reilu 15% kannatuksella, Li Andersson, Jutta Urpilainen 5 ja 4,5% kannatuksella ja sitten Aaltola, Essayah ja Harkimo jo noissa tutuissa laskennanmukaisissa kannatuksissa. Alexander Stubb, Ylen ennusteen mukaan te olette eniten kannatusta kerännyt ehdokas ensimmäisellä kierroksella ja siis menossa toiselle kierrokselle. Mitä mielestänne liikkuu juuri nyt? Kyllä tuossa on tuollainen kiitollisuuden tunne ja tietty nöyryys, joka tulee tuon tuloksen myötä. Sitä aina vähän jännittää ennen vaaleja, että miten menee. Kaikkensa aina antaa ja vaalipäivää odottelee. Se, että me ollaan joukkueena nyt tässä vaiheessa saanut tollainen tulos, niin lämmittää, on siitä kovin kiitollinen ja nöyrä. Pekka Haavisto, te olette näköjään etenemässä presidentinvaalissa toiselle kierrokselle jo toista kertaa poliittisen uranne aikana. Kertokaa tuntemuksistanne. No kyllähän tämä on valtavan hyvä tulos, 4. äänistä tässä vaiheessa ja olen erittäin kiitollinen kaikille, jotka ovat lähteneet äänestämään ja äänestysaktiivisuus on ollut sekä ennakkoäänissä että äänestyspäivänä suurta, eli ihmiset ovat ilmaisseet mielipiteensä ja täydellä vauhdilla kohti toista kierrosta. Jussi Halla-aho, Ylen ennusteen perusteella näyttää siltä, että teidän loppukirinne ei siivittänyt teitä toiselle kierrokselle. Kuinka tyytyväinen olette tulokseen? Pakkohan tähän tulokseen olla tyytyväinen. Se vastaa melko hyvin viimeisiä galluppeja. Se on noin kaksinkertainen edelliseen presidentinvaalitulokseemme nähden ja varmasti paljon korkeampi kuin mitä olivat edes omat odotuksemme vielä kuukausi sitten. Kilpakumppanit saivat huomattavasti suuremman osuuden äänistä ja näin tämä demokratia toimii. Miten selitätte sitä vai onko teillä arvelua siitä, että miksi perussuomalaisten kannatuskäyrä ikään kuin aina nousee sinne juuri ennen vaaleja? Onko niin, että teidän kannatus ajoittuu vähän väärin? Meillä on muita isoja puolueita vähemmän sellaista täysin sementoitunutta kannattajakuntaa, jotka äänestäisivät meitä aina ja olosuhteista riippumatta. Meillä on varsin paljon äänestäjissä niitä, jotka muodostavat äänestyskantansa vasta loppusuoralla. Ja sitten kun Gallup-käyrä lähtee nousuun, niin se tietysti generoi lisää innostusta ja kannatusta. Näin tämä yleensä toimii tulkintani mukaan. Alexander Stubb, teidän vastaehdokkaanne tuolla toisella kierroksella on Pekka Haavisto. Miten se vaikuttaa teidän kampanjointinne tästä eteenpäin? No, ei se varmaan vaikuta hirveästi, että on aina ollut tapana tehdä oma kampanja, ei vilkuilla sivuille. Olipa tullut vastaan ketä tahansa toisella kierroksella, niin tiedän, että tulee olemaan rakentava, sivistynyt ja hyvä keskustelu vaikeista ulko- ja turvallisuuspoliittisista kysymyksistä. Pekan kanssa me tunnemme toisemme varmaan 20 vuoden takaa suunnilleen. Olemme tehneet paljon rauhanvälitystä ja varmaan linjat aika samantyyppisiä. Että on ihan varma siitä, että meille tulee ihan hyvät keskustelut. Mutta teillä on kuitenkin kilpailu tästä asemasta edessänne. Mikä tekee teistä, Alexander Stubb, paremman presidentin kuin Pekka Haavisto olisi? No, mun on itse sitä hirveän vaikea varmaan lähteä määrittelemään. Mä voisin hyvin kuvitella, että suomalaiset hakevat uuden aikakauden presidenttiä ja sitten tekevät aivan itsenäisesti päätöksen sen suhteen, että kenellä on vahvin ulkopoliittinen kokemus tai kyky edustaa Suomea, kuka voi olla ylipäällikkö ja millaisessa arvomaailmassa haluaa presidentin näkö toimivan. Ja se on jokaisen yksittäisen päätös, että mun mielestä kannattaa aina näissä kampanjoissa olla oma itsensä. Pekka Haavisto, voitteko jo avittaa yleisöä vähän toista kierrosta ajatellen, mikä on suurin teitä ja Alexander Stubbia erottava tekijä? No, ihmiset liikkuvat näissä vaaleissa sekä ensimmäisellä kierroksella että toisella kierroksella hyvin paljon puoluerajojen ylitse. Eli jos ei katsota puoluepolitiikkaa, vaan etsitään henkilöä, joka vakaalla, turvallisella kädellä pystyy Suomea johtamaan niin, että on kokemusta näistä tehtävistä. Mutta ehkä sellainen asia, joka ulko- ja turvallisuuspolitiikan lisäksi on tullut viime aikoina keskustelussa, on suomalaisten köyhyys, eriarvoisuus, eri alueiden kehitys, Itä-Suomen tilanne. Tämän tyyppisiä huolia ihmiset kantavat ja haluavat presidentin, joka ymmärtää aivan tavallisen suomalaisen ihmisen huolia. Vaikka presidentti ei näistä asioista päätä, niin Suomi täytyy tuntea.
Sanokaa nyt vielä kuitenkin se suurin eronne suhteessa häneen, jos maltatte. Kyllä se ero sitten kampanjan myötä selviää. Kysytään teiltä, Jussi Halla-aho, vielä niin, että kun nyt sanotaan, että jäitte kolmanneksi näissä vaaleissa, niin olisitteko mielestänne voinut tehdä jotakin toisin tai paremmin, jotta tulos olisi ollut parempi? Meillä on ollut sekä puolueena että kampanjatiimin puolesta erittäin hieno kampanja. Olen tehnyt tässä parhaani ja meidän koko organisaatiomme ja kansanliikkeemme on tehnyt parhaansa. Siinä mielessä mikään ei jää hampaankoloon eikä kaivelemaan. Varmasti joitakin asioita olisi voinut tehdä paremmin, mutta vanha viisaus on, että se, joka ei tee koskaan virheitä, ei tee paljon muutakaan. Ehkä 6 vuoden päästä sitten vielä parempi yritys. Sinne on pitkä aika. Alexander Stubb, tässä on käyty hyvin kohteliasta kamppailua, niin tässä nytkin, ja tekin olette paljon kehunut muita ehdokkaita. Tullaanko toisella kierroksella näkemään vähän enemmän haastoa? No, toivottavasti ei, ja mun mielestä on jollain tavalla väärä mielikuva, että ihmiset haluaisivat nähdä jonkinnäköistä kovaa vastakkainasettelua tai toisen haastamista. Ihmiset haluavat nähdä, millaisia näkemyksiä meillä on Pekan kanssa ulko- ja turvallisuuspolitiikasta, millainen analyysikyky. Ja kuten Pekka sanoi myös varmaan sisäpoliittisista kysymyksistä, että mä en ole koskaan nähnyt politiikassa ja liberaalisessa demokratiassa tarkoituksenmukaisena sitä, että ikään kuin lietsotaan sitä vastakkainasettelua. Minun mielestä tasavallan presidentin pitää olla yhdistävä tekijä. Vielä nopeasti loppuu, Pekka Haavisto. Nähdäänkö toisella kierroksella myös hyökkäyksiä? No varmasti nähdään asioita, joista ollaan eri mieltä ja on nähtykin tällä ajalla, mutta ensimmäisen kierroksen aikana. Mutta alleviivaisin sitä, että ollaan hyvin saman mieltä isoista turvallisuuspolitiikan asioista, NATO-jäsenyydestä, Suomen puolustusyhteistyösopimuksesta Yhdysvaltain kanssa, siitä, että ollaan tiukkoja ja kovia itärajan suhteen. Ja se ei ole huono asia, että Suomessa vallitsee näin suuri yksimielisyys keskeisistä ulkopoliittisista kysymyksistä. Se tekee suomalaiset vahvaksi. Kiitos. Kiitos teille. Kiitos. Äkkiä yhteen laskemalla, niin todellakin tuo kärkikaksikko saa yli 50% tämän ensimmäisen kierroksen kannatuksesta, mutta alueellisesti se merkitsee kuitenkin sitä, että suuri osa Suomea oli jonkun muun kannalla. Paula, minkälaista kampanjaa tässä ruvetaan virittämään? Niin, vähän toisinpäin ajatellen, niin melkein puolet suomalaisista joutuu etsimään seuraavalle tälle ratkaisevalle finaalikierrokselle sitten uuden ehdokkaan. Ja jotenkin odotin, että jo tässä vaiheessa tuo kärkikaksikko olisi heti kilpailuhengessä, mutta siinä oli tuommoista varsin veljellistä yksimielisyyttä vielä tässä vaiheessa. Mutta on varmasti tulossa kiivas kamppailu myös kakkoskierrokselle. Ja tähän saakkahan näkyi, että molemmat liikkui siellä itselle aika ominaisella tavalla. Haavisto veti DJ-keikkaa ja tanssitti kansaa ja Stubb jumppautti kansaa. Eli oltiin siellä omissa leireissä, mutta nyt täytyy kurkottaa sitten sinne itselle vieraamille alueille. Jussi Halla-aho ei nyt ollut maansa myynyt, mutta sinulla, Sami, oli lisää lohdun sanoja. Niin, en tiedä onko lohdun sanoja, mutta kyllähän tosiasia on se, mihin Halla-aho itsekin viittasi tässä illan aikana jo kerran, että kyllähän tämä perussuomalaisten presidenttivaalitulokseksi on erittäin hyvä. Hän itse asiassa taisi viitata viime vaaleihin, jolloin Laura Huhtasaari sai 6,9. No nyt ollaan kyllä paljon enemmän kuin vain kaksinkertaisessa luvussa. Timo Soini sai 2012 vaaleissa 9,4% kirjanpitoni mukaan. Nyt ollaan itse asiassa tuplasti siitä luvusta, että kyllä jälleen tämä presidentinvaalitulos kertoo siitä, että perussuomalaiset on ottanut todella tukevan jalansijan suomalaisessa puoluejärjestelmässä. Vaikka eduskuntavaalikannatuksesta hieman jäätiin. Vaikka hieman jäätiin, mutta ei ollut kuitenkaan kovin kaukana siitä. Ja Ari jatkaa pelaajakorttien kanssa. Kyllä vain, eli katsotaan tuota kärkikolmikkoa, eli Alexander Stubb, joka sai ennusteen mukaan siis tuon 27,4% tällä hetkellä. Se on suurin piirtein se tulos, mitä Ylen viimeisin kysely hänelle antoi tämän viikon loppupuolella. Pekka Haavisto 25,7%. Haaviston tulos on parempi kuin Ylen kyselyssä. Ja sitten Jussi Halla-aho sai sen
18,8%. Se on suunnilleen se, mitä Ylen kyselyssä hänelle odotettiin pikkaisen paremmin. Ja kuten Sami Borg tuossa totesi, tämä on perussuomalaisten paras tulos presidentin vaaleissa, mitä on ollut. Ja sitten jos tätä kärkikolmikkoa vielä katsoo, niin tuo ero on melkein pari prosenttiyksikköä kahden kärjen välillä, mutta sitten Jussi Halla-aho on tällä hetkellä, ja kun tämä on ennuste, niin se on todennäköisesti myös lopputulos jo huomattavasti suurempi. Ensimmäinen ennuste julki, Elina Valtonen. Onko Stubbin vaalivoitto jo taputeltu? No se on ainakin todennäköistä, että toiselle kierrokselle mennään, ja siitä valtava kiitos kaikille äänestäjille ja erityisesti meidän kampanjaväelle ympäri maata. Varapuheenjohtaja Antti Häkkänen äsken sanoi, että nyt tehtävänä on houkutella niiden äänet, jotka putoavat. Keiden ääniä nyt houkutellaan? Kyllä me tavoitellaan kaikkien suomalaisten ääniä. Alexander Stubb on semmoinen ehdokas, kun hän on nyt valtavan hienosti kiertänyt ympäri maata, niin saanut kyllä väkeä liikkeelle myös laajasti kokoomuksen ulkopuolelta. Ja mä uskon, että tämä työ jatkuu nyt entistä vahvempana huomenna, ja itse ajattelin laittaa herätyskellon kello 5 soimaan, että jaksaa sitten tehdä kampanjaa tai ehtii tehdä kampanjaa täysillä seuraavat 2 viikkoa muiden töiden ohella. Kiitos. Ja täällä vihreiden valvojaisissa, Pekka Haaviston valvojaisissa alkoi melkoinen meteli, kun tuo Ylen ennuste lävähti ruutuun. Ja vihreiden puheenjohtaja Sofia Virta, nämä ovat ensimmäiset vaalisi vihreiden puheenjohtajana, niin mikä on nyt tiiviisti tunnelmasi tästä Ylen ennusteesta, jossa Haavisto oli kakkosena? Tunnelma on se, että suomalaiset luottavat, että Pekka pystyy pitämään Suomen turvassa ja Suomen turvallisena kaikille. Se näkyy tässä tuloksessa. No onko Pekka Haavistolla nyt mahdollisuus kukistaa Stubb toisella kierroksella? Ehdottomasti on. Pekan ulkopoliittinen kokemus on vertaansa vailla, ja sen lisäksi hän on ihminen, joka kykenee kohtaamaan inhimillisesti vauvasta vaariin, ja tämä yhdistelmä on semmoinen, jota Suomi tarvitsee presidentiksi. Vihreiden kannatus on madellut ja Pekka Haavisto on pitänyt etäisyyttä puolueeseen valitsijayhdistyksen ehdokkaana, niin voiko tällainen Pekka Haaviston menestys vaikuttaa vihreiden kannatukseen? Pekka on kansanliikkeen ehdokas ja hän yhdistää yli puolueen rajojen. Me vihreät sitten tehdään oma työmme siellä eduskunnassa sisäpolitiikan parissa ja oma nousumme siellä, mutta Pekka on kansanliikkeen ehdokas, yhdistää yli puolueen rajojen etelästä pohjoiseen. Kiitos Sofia Virta. Ja Kaupungintalo jatkaa demokratian sankareiden eli ehdokkaiden haastatteluilla. Olli Rehn vielä nyt sitten kerta kello päälle, kun meillä on tämä Ylen ennuste ja se näyttää teille reilua 15%, niin miten arvioitte omaa suoritustanne näissä vaaleissa? Gallupit peitottiin, eli siinä mielessä olen tavallaan iloinen ja ennen kaikkea olen siitä kiitollinen, että sain hyvin ääniä, olen jokaisesta äänestä kiitollinen ja teemme upean kampanjan kansanliikkeen kanssa ympäri Suomea. Mutta totta kai toivoin, että olisin päässyt toiselle kierrokselle ja siihen tähdättiin täysillä 7 kuukautta tiivistä kampanjaa ympäri Suomea. Ja tämähän on tietysti ihan kelvollinen prosenttilukema Keskusta-nimiselle puolueelle, mutta onko se teille joku arvo, että menestyitte ihan kohtalaisesti edustaessanne Keskustaa? Tämä on henkilövaali ennen muuta ja sellaisena sitä kannattaa tarkastella. Olen iloinen siitä, että minulla oli takana sekä sitoutumattomia että eri poliittisten taustan omaavia ihmisiä, eri ikäisiä eri puolilta maata ja myös keskusta-aktiivit tekivät hyvin tiiviisti töitä kampanjan puolesta. Li Andersson, kun nyt katsoo tätä vaalin tulosta Ylen ennusteen perusteella, niin mitä arvioitte siitä, että minkälaisella ulkopoliittisella linjalla on tällä hetkellä Suomen kansan tuki? No, kyllä mä sanoisin, että sellaisia isoja linjaeroja Stubbin ja Haaviston välillä, tai oikeastaan kaikkien ehdokkaiden välillä ulko- ja turvallisuuspolitiikan kysymyksissä ei sinänsä ole ollut tässä kampanjassa. Et mehän ollaan paljon puhuttu esimerkiksi Ukrainan tuen merkityksestä, missä kaikki on ollut samaa mieltä. Mutta esimerkiksi Stubb ja Haaviston välillä, ja tiedän, että minä ja Jutta myöskin ollaan oltu sillä linjalla, että esimerkiksi tähän ydinaseisiin liittyen lainsäädäntöä ei pitäisi avata. Siinä on selkeä ero sitten taas Stubbiin, joka on ollut sitä mieltä, että pitäisi sallia kauttakulkua varten. Mutta kyllä mä ajattelen, että toisella kierroksella on tärkeää, että ehdokkaat myös tuo eroja esille.
jotta sitten kaikki myös tietää, mitä äänestää ja saadaan niin kuin niissä linjakysymyksissä myöskin riittävästi niitä vivahteita eroja ehdokkaiden välille. Olisiko tulos samanlainen, jos emme eläisi näin vaikeaa ulkopoliittista aikaa? Siihen on ihan mahdotonta vastata. Kyllä mä uskon, että tässä tuloksissa näkyy se, että äänestäjät ovat painottaneet nimenomaan niin kuin ulko- ja turvallisuuspolitiikkaan liittyvää kokemusta. Ehkä enemmänkin sitten kuin niin kuin arvoihin liittyviä kysymyksiä ja muita, mistä minä ja myöskin Jutta niin kuin paljon omissa kampanjoissamme ollaan nostettu esille. Jutta Urpilainen, SDPn presidenttivaali onni on ollut luvalla sanoen huonoa jo monta vaalia putkeen ja nytkään yhtään punaista ehdokasta ei nähdä jatkokierroksella. Miksi jotenkin tuntuu siltä, että ihmiset nojaavat enemmän sitten porvaripuolueisiin ainakin presidenttiasioissa? No, mä tiesin silloin, kun mä lähdin tähän kisaan 2 kuukautta sitten, että Pekka Haavistoa monet sosiaalidemokraatit ovat äänestäneet viimeisen 12 vuoden aikana useissa vaaleissa. Että hän ikään kuin on näyttäytynyt tämmöisen ei-porvarillisen Suomen ehdokkaana. Mutta siitä huolimatta halusin lähteä yrittämään tämän asetelman muuttamista ja tein 7 viikon kovan kampanjan ja tästä naisesta ei olisi kyllä enempää saatu irti, että kyllä tässä itsensä likoon laittoi ja tietenkin oli mahtava kampanja väki, joka teki upeasti töitä siinä rinnalla. Mutta nyt on jännä nähdä, että miten sitten toisella kierroksella tullaanko aidosti näkemään eroja ulkopolitiikassa, mutta ennen kaikkea myös siinä arvojohtajuudessa, joka tasavallan presidentti myöskin on. Kysyn vielä niin, että missä vaaleissa teidät muuten nähdään seuraavaksi ehdolla? No sitäpä en kyllä tiedä, että mä oon keskittynyt 100% näihin vaaleihin ja huomenna palaan komissaarin tehtävään Brysseliin. Olli Rehn, teillä on suuri potti ääniä jaettavaksi. Rohkenetteko sanoa, keille niiden teidän mielestä tulisi toisella kierroksella mennä? Minun kampanjani päättyy tänä iltana ja aion osallistua toiselle kierrokselle tasavallan kansalaisena, ihan tavallisena äänestäjänä. Kun suomalaiset äänestäjät pystyivät ensimmäisellä kierroksella päättämään, ketä äänestää, niin kyllä he pystyvät tekemään sen myöskin toisella kierroksella ihan ilman neuvojakin. Hyvä. Paljon kiitoksia. Kiitos. Kiitos. Sami, tartutaan tuohon Olli Rehnin menestykseen. Niin, se oli kannatusmittausten mukainen. Jos mietitään keskustan hänen taustapuolueensa nykyistä kannatusta, niin tuohan on merkittävästi suurempi. Keskustan kannatus on ollut mittauksessa 10-11 vähän päälle välillä, merkittävästi isompi. Ja kun katselen näitä vaaleja ennen tehtyjä kannatusmittauksia ja sitä, että miten eri puolueiden kannattajat ovat ilmoittaneet äänestäneensä eri ehdokkaita, niin keskustalaisista noin 2/3 ilmoitti äänestävänsä ja aikovansa äänestää Rehniä. Ja kun mietitään, että mitä se käytännössä tarkoittaa tuossa Rehnin kannatuksessa, joka nyt on 15,3 tämän nykyisen tilanteen mukaan, niin voidaan arvioida, että noin puolet on tullut kuitenkin selvästi muualta. Ja kilpailutilanne tässä, niin kuin sanotaan, poliittista keskustaa, jos mietitään nyt vasemmisto-oikeisto-ulottuvuudella lähellä poliittista keskustaa oleva, Stubb on kuitenkin selvästi niin kuin liberaalikokoomuksen ehdokas. Haavisto on vaikka tietysti kuuluu niin kuin tavallaan vihervasemmistoon, mutta kuitenkin näkemyksiltään myös liberaali. Rehn on niin kuin 3. mies liberaali tässä joukossa, että siinä ikään kuin pelitilaa ei ollut välttämättä niin kuin mahdottoman hyvin ja Tämä osittain siis selittää varmaan myös sitä, että me tiedämme, että perussuomalaiset on nostaneet kannatustaan keskustan vanhoilla ydinalueilla ja se näkyy sitten Halla-ahon kannatuksessa. Että kaiken kaikkiaan minun mielestä, niin kuin sanotaan, Rehnin tulos oli hyvin odotettu. Mutta Paula, mielenkiintoista, minne ne Rehnin äänet sitten päätyvät? Nimenomaan siinä on merkittävä potti ääniä jaossa ja aivan kuten Sami sanoi, niin Rehn itse on myös aika liberaali ajatusmaailmaltaan, mutta niin ovat nämä 2 kärkikandidaattiakin. Sitten taas Rehnin taustajoukoissa on enemmän sellaisia myös konservatiiveja, keskustalaisia. Meneekö heidän äänensä sitten mieluummin kuitenkin Stubbille ja sitten liberaalimpien sieltä joukosta Haavistolle. Todella kiinnostavaa, miten tämä potti jakautuu. Kiinnostavaa nähdä myös, ketä kampanjoilla sitten yritetään tavoitella ja käännyttää puolelle. Ja nyt olemme palanneet reaalilaskentaan. Helsingin ääniä puuttuu vielä paljon, mutta tilanne on aika tasainen.
noiden kannatuksien osalta. Eli olemme nyt reaalilaskennassa. Ennuste teki työnsä, kiitos ennusteelle ja menemme kaupungintalolle. Mika Aaltola, nyt näyttää, että teillä on tuo 1,5% kannatusta suurin piirtein. Tässä oli pieni tuolileikki äsken, koska te vaihdoitte paikkaa juuri. Mikä merkitys tässä vaiheessa nyt sillä kannatuksella tai sillä sijoituksella teille on? No ei sillä oikeastaan ole, että näin politiikan ulkopuolelta kun tulee, niin saa olla aika tyytyväinen tuhansiin ja tuhansiin ääniin, mitä on saanut, ja kiitokset niille, jotka on kannatusta antanut. Melkoinen urakkaan takana, melkoinen tutkimusmatka politiikan ja vaalien ytimeen, että kyllä tästä niin kuin kokemusta rikkaampana päivätyöhönsä palaa, että Amerikan vaalien selittäminen on vähän helpompaa nyt tästä lähtien. Tässä on edellisiltä ehdokkailta kysytty, jotka ovat toiselta kierrokselta jääneet, että keille he testamenttaavat äänensä. Mitä te sanotte? No siis odotan noita vaalikeskusteluita, että olen sitä puolustuksen ääntä korostanut, että jos siellä niin kun sitoudutaan tiettyihin puolustusmenojen tasoihin, niin sitten asia on aika helppoa loppujen lopuksi. Ja monethan näistä ideoista, mitä on tuonut, niin on vähän niin kuin uponnut. Eli nyt puhuttiin siitä pohjoisen ratayhteydestä, että niin siinä usein käy, että kun tulee jollakin kärjellä, niin ne sitten parhaimmillaan muut ottaa niitä ja sitä kautta pystyy vaikuttamaan siihen agendaan. No, Sari Essayah, opitteko te jotain tämän kampanjan aikana muilta ehdokkailta? No minun mielestä on ollut hienoa, että tämä kampanja on ollut kaikin puolin rehti ja reilu ja tunnustus kaikille kanssaehdokkaille, että on ollut mukava tehdä tätä kampanjaa yhdessä ja siinä mielessä tämä on demokratian riemuvoitto, että kansalaiset ovat käyneet ahkerasti äänestämässä ja toisaalta, että juuri näinä aikoina niin tämä ulko- ja turvallisuuspolitiikka on ollut niin keskiössä näissä vaalikeskusteluissa, että me elämme todellakin niin kuin sellaisia aikoja, että nyt on syytäkin näistä asioista puhua. Toiselle kierrokselle menee hallituskumppani kokoomuksen Alexander Stubb ja sitten vihreiden Pekka Haavisto. Sari Essayah, kumpaa te äänestätte? No tänä iltana ei nyt lähde kertomaan, ketä äänestän ja varmasti sekin hetki tulee aivan varmasti. Ja ylipäätänsä se keskustelu siitä, että onko joku tällainen niin sanottu testamentattava äänipotti olemassa. Minusta se on kyllä aika vanhanaikainen ajatus, että tänä päivänä kansalaiset äänestävät kyllä ihan oman valintansa mukaisesti. Ja täytyy muistaa, että kun lähdetään toiselle kierrokselle, niin silloin ei ole yhtään ääntä plakkarissa, vaan silloin lähdetään ihan nollasta keräämään niitä ääniä. Harry Harkimo, kokeillaan onnea teidänkin kanssa. Toisella kierroksella on Alexander Stubb ja Pekka Haavisto. Kumpaa te äänestätte? No eiköhän nuo äänestäjät ole ihan fiksuja, ne saa itse päättää, että mä en ala niitä neuvoa, ketä pitäisi äänestää. Että mä uskon, että ihmiset katsoo nuo vaalitentit ja sitten ne päättää ketään. Mä luulen, että se on enemmän niin kuin tunteesta, kun eihän ne mitään mielipiteitä kerro. Ne on samaa mieltä kaikista asioista melkein. Niin mä uskon, että se tunne on se, mikä on se, joka ratkaisee, että kuka tuntuu oikeimmaksi ehdokkaaksi. No nyt kysyn teiltä, kumpi teistä tuntuu oikeammalta? Kumpi olisi parempi Suomen tasavallan presidentti? En mä viitti sanoa. Selvä. Mika Aaltola, jankataan teidänkin kanssa vähän toisesta asiasta vielä. Te tulitte tuossa aikaisemmin linjanneeksi, että nyt tulevat vaalit eivät kiinnosta, vaan palata sinne ulkopoliittiseen instituutiin, mutta for the record, onko niin, että te ette aio enää politiikkaan palata? Älä koskaan sano ei. Että elämässä on sen oppinut, kun tuossa mietin näitä presidentinvaaleja, kun totesin, että se on mahdoton tehtävä, mutta toisaalta pitää jonkun rohkaista muita lähtemään politiikkaan ja sen takia päätin lähteä. Mutta nyt kyllä kestää jonkun aikaa, vuosia, ennen kuin lähdetään niin kuin uudestaan rutistamaan. Mutta tuo aaltoliike, se on tietysti asia, joka niin kuin jää elämään näistä asioista. Eli siellä on paljon ihmisiä mukana, jotka on ensikertalaisia politiikassa ja ei heitä tyhjän päällekään jätetä. Eli pyritään vaikuttamaan esimerkiksi siihen, että puolustusmenot pysyy Suomessa suhteessa siihen uhkaan, mikä tällä hetkellä on. Ja tuodaan esiin niin kuin yhteiskunnan niitä arvoja, mitä olen itse korostanut. Sari Essayah, tässä on teillä kaikilla erittäin pitkä kampanja takana. Minkälaisena arki nyt jatkuu ja ministerin työt? Ihan niin kuin tähänkin saakka, eli koko ajan olen hoitanut myöskin maa- ja metsätalousministerin pestiäni ja siinä mielessä niin ihan kokoukset alkavat heti aamulla sitten. Ja Harri Harkimo taisi jo jossain haastattelussa viitata, että 6 vuoden päästä tavataan presidentinvaaleissa. Joo, 6 vuoden kuluttua mä oon vuoden nuorempi kuin Donald Trump, niin kyllä mä pystyn ihan hyvin olemaan mukana, mutta
Arki jatkuu kyllä silleen, kun jos sä sitä vielä kysyt, että tässä on niin kuin viikkoloma eduskunnasta, eikä varmaan tee yhtään mitään. Hyvä. Kiitos näistä. Kiitos. Kiitos teille. Kiitos. Eli Harry Harkimo huilaa, mutta ainoa ministeriehdokas palaa ministerin töihinsä tai jatkaa niitä, ja Mika Aaltola palaa sitten ulkopoliittisen instituutin johtoon, niin harrastaa sitten geopolitiikkaa, että varmaankin myös geopoikaansa. Hänestä pitää huolta, mutta palataan vähän taaksepäin. Paula, pohditaan hieman demarien tilannetta. Paavo Lipponen sai vuonna 2012 6,7%, Tuula Haatainen 2018 3,2%. Ja silti edelleen eduskuntavaaleissa koko ajan puolue on jatkanut vahvana. Ja aikaisemmissa presidentinvaaleissa 2 sosiaalidemokraattista presidenttiä maahan. Mikähän tässä meni pieleen? Joo, kyllä. SDP on edelleen yksi Suomen suurimpia puolueita. Kun kurkin tänne tulospalveluun, niin selvästi näyttää siltä, että vaalipäivänä ihmiset eivät ole lähteneet Urpilaista äänestämään, joten varmaan kuten hän itsekin tuossa haastattelussa totesi, niin Pekka Haavisto on ottanut paikan sellaisena ei-porvarillisen Suomen ehdokkaana, ja kaiketi tuon voi jollakin tavalla rivien välistä lukea myös sitten tällaisena äänten periyttämisenä seuraavalle kierrokselle. Hienovaraisesti saattaa näin olla. Sari Essayah ja Harry Harkimo pitivät omia liikkeitänsä esillä koko vaalikampanjan aikana. Muistutetaan tässä, että tuo RKP:n tilanne on kyllä mielenkiintoinen, puolue jollain tavalla sekaisin ja täysin näkymättömissä tässä presidenttikamppailussa. Ja Sami muistutti siitä, että siellä on kuitenkin toiselle kierrokselle merkittävä äänipotti jaettavana. Tämä pitää paikkansa, ja nyt tosiaan kun puolueella ei omaa presidenttiehdokasta ollut, niin se on kyllä todella mielenkiintoista nähdä, että jatkuuko tämä hyvin vahva niin kuin Stubb-linja siellä. Siinä on tietysti oma on ihan ymmärrettävä vaihtoehto tietysti Suomen ruotsalaisille, ja tietysti voimme veikata, että tämä tulee antamaan siis kokoomuksen ja RKP:n yhteinen tämmöinen peruskannatus, kyllä Stubbille erittäin hyvät lähtökohdat tuolle kakkoskierrokselle. No se on 2 viikon päästä, mutta nyt menemme kuuntelemaan valtiovarainministeri Riikka Purran haastattelua. Jussi Halla-aho on tosiaan sijoittumassa näissä vaaleissa 3. perussuomalaisten puheenjohtaja Riikka Purra. Onko tämä semmoinen tulos, mikä teitä puheenjohtajana tyydyttää? No perussuomalaiset tekee näissä vaaleissa jälleen historiaa, eli tuo tulos on ylivoimaisesti paras, mitä me olemme koskaan presidentinvaaleissa saavuttaneet. Totta kai olisi toivonut, että me olisimme päässeet toiselle kierrokselle, mutta joka tapauksessa prosentit ovat erittäin hyvät. Oletteko te perussuomalaisissa jo miettineet mahdollista äänten testamenttausta jollekin ehdokkaalle? Minä näen, että me luotamme kyllä suomalaisiin äänestäjiin, eikä ole tarvetta testamentata, jokainen voi jatkossakin käyttää omaa päätään. Yleisesti vielä kommentit tästä kärkikaksikosta. Minkälainen toinen kierros tulee? No ylipäätänsä se, että etumatka kärkikaksikolla oli näin kova. Siitä huolimatta, että meidän ennakkoäänet olivat korkeammat kuin otaksuin, niin se ei tähän välimatkan kuromiseen riitä, mutta toisella kierroksella Alexander Stubb ja Pekka Haavisto niin näyttää siltä, että on punavihreä vastaan liberaali oikeisto, joten hyvin mielenkiintoista. Otaksun esimerkiksi, että monella perussuomalaisella on vaikea tehdä äänestyspäätöstä. Kiitos haastattelusta. Kiitoksia. Ja juuri tullut tieto kertoo, että äänestysprosentti, se on nyt selvillä ja se on 74,9, eli petrausta 6 vuoden takaiseen on roimasti, silloin äänestysprosentti oli 69,9, jos muistan oikein, ja toinen pöytä korjaa, jos olen väärässä, mutta joka tapauksessa paljon parannusta siihen, mutta se oli myöskin varmasti odotettavissa, koska nyt valitaan uutta presidenttiä. Ja ulko- ja turvallisuuspolitiikka on tietysti presidentin se ydinrooteli ja se hänen toimivaltaansa kuuluva
elementti, jos mietitään kampanjointia ja ulko- ja turvallisuuspolitiikasta käytyä keskustelua, niin löytyikö ehdokkaiden välillä linjaeroja? Hanna Smith. No noin yleisestihan sanottiin, että kovin montaa eroa ei löytynyt. Kaikki ovat samaa mieltä siitä, että on hyvä, että Suomi on NATO-jäsen. Ollaan hyvin vahvasti sitä mieltä esimerkiksi, että rajan sulkeminen oli oikein. Venäjäpolitiikassa ollaan niin kuin hyvin pitkälle samalla linjalla. Mutta ehkä tämä osaksi johtuu myöskin siitä, että nämä oli ne kysymykset, joita kysyttiin. Ja vain ihan muutamissa kohdissa niin päästiin sitten hiukan niin kuin erilaisiin kohtiin. Jossain kohdassa vähän vihjattiin sitä, että ehkä ensi vuonna tulee Euroopan turvallisuudessa tiukka paikka ja presidentin pitää olla edustamassa Suomea jopa mahdollisesti ottamassa kantaa siihen, että miten rauhasta neuvotellaan Ukrainassa ja hiukan ehkä enemmän maailmanlaajuisesti, mutta aika pitkälle kysymykset oli hyvin samanlaisia ja niistä ei löytynyt mitään eroja. Entä Johanna Vuorelma, löytyykö eroja? Jos katsotaan näitä kahta ehdokasta nyt, Stubbia ja Haavistoa, niin yksi sellainen näkemysero heidän välillään liittyy NATO-politiikkaan ja erityisesti siihen, että mitä he ovat mieltä ydinaseiden kuljettamisesta Suomen maaperällä. Stubb on sitä mieltä, että se on mahdollistettava tai että hänellä on näkemys, että se on ok, kun taas Haavisto vastustaa sitä. Eli tässä löytyy sellainen nyanssiero heidän kanssaan. Tällä hetkellähän se ei lainsäädännöllisesti ole mahdollista, mutta kysymys siitä, että pitäisikö sitä lainsäädäntöä lähteä avaamaan nyt tässä seuraavien vuosien aikana, niin sehän olisi poikkeus siihen pohjoismaiseen linjaan. Muissa Pohjoismaissa, jotka ovat NATO-jäseniä, niin sitä ei ole mahdollistettu. Ja sitten on hyvä ottaa huomioon niin kuin se, että Suomen presidenttihan tulee johtamaan tätä niin kuin Suomen NATO-linjaa, erityisesti niin kuin poliittiselta puolelta. Eli siinä mielessä mahdollisesti jatkossa nyt näiltä kahdelta, jotka sitten tulee tälle toiselle kierrokselle, niin pitäisi ruveta kysymään, että mikä heidän visionsa mahdollisesti on siitä, että millainen jäsen Suomi tulee olemaan Natossa, mitä Suomi hakee Natosta, koko tämä paketti, eikä niin, että onko tämä hyvä idea, että Suomi on NATO-jäsen, koska siitähän suurin osa, jos ei kaikki suomalaisista, on niin kuin samaa mieltä. Maailma on myllerryksessä. Millä tavalla muuttunut turvallisuuspoliittinen tilanne ja maailmantilanne, millä tavalla ne vaikuttavat tulevan presidentin rooliin ja asemaan ja toimiin? Onko sillä vaikutusta? No varmasti se, että tämä Venäjä-tilanne, koska sehän on ollut hyvin perinteisesti Suomen presidentin niin kuin melkein yksi tärkeimmistä kokonaisuuksista hoitaa Venäjä-suhdetta, niin nythän ollaan ihan uudenlaisessa tilanteessa. Oikeastaan kukaan ei osaa suoraan sanoa, että mikä on Suomi-Venäjä-suhde tänä päivänä. Eli tämä meidän uusi presidentti tulee varmasti määrittämään myöskin pitkälle sitä, että miten tässä maailmanpoliittisessa tilanteessa Suomen-Venäjä-suhde tulee muokkaantumaan. Ja muistutan, että edelleen voitte laittaa chattiin kysymyksiä sekä tuon QR-koodin kautta että Ylen etusivun kautta ja poimitaan sieltä kysymyksiä ja vastauksia vielä tämän illan aikana. Mutta nyt Ari on ilmeisesti valmiina jatkamaan pelaajakorttien kanssa. Kyllä vain. Katsotaan nyt keskikastin kolmikkoa, eli siellä Olli Rehn on se, joka on neljäntenä. Ja hän sai 15,4% äänistä tämän hetken laskentatilanteen mukaan, ja se on melko lopullinen. Nyt ollaan jossain 96. Se on hieman paremmin, mitä Ylen loppuviikon kysely kertoi. Li Andersson 4,9%, hieman vähemmän kuin Ylen loppuviikon kyselyssä. Ja sitten Jutta Urpilainen, hän sai 4,4%. Varmasti tämä on vasemmistoliitolle mieluisa tulos. Ja nythän sitten näiden kahden Anderssonin ja Urpilaisen osalta voidaan sitä miettiä, että mitä he tekevät tulevaisuudessa. Li Andersson on sanonut, että hän jättää vasemmistoliiton puheenjohtajan tehtävät ja Jutta Urpilainen sitten puolestaan, niin hänellä on tilanne se, että komissaarin tehtävä päättyy ja sitten nähdään, onko hän lopulta lähdössä eurovaaleihin ehdolle. Toistaiseksi hän ei vielä sellaista sanonut. Keskustan puheenjohtaja Annika
Mika Saarikko, täällä vielä virtaa riittää keskustalaisilla tällä taustalla. Eli ei Ollin puolesta ole vielä toivoa menetetty näköjään. Ei, tämä on ollut valoisa, hyvä ja Suomea ja keskustaa yhdistävä vaalityö, josta lämpimästi kiitän Olli Rehniä, joka on tehnyt tuloksesta riippumatta oman näköisen, näkemyksellisen ja vakautta Suomeen lisäävän vaalityön. Ja siitä uskon, että tämä myönteinen tunnelma vaalivalvojaisissa tuloksesta riippumatta kertoo. No, kakkoskierros ehkä voidaan jättää jo mielestä, no lukemat ovat sellaiset Haavistolla ja Stubbilla, mutta Halla-ahon ohi, uskotteko, että Rehnillä on mahdollisuuksia vielä päästä tässä vaalipäivän äänillä? No, tällä hetkellä näyttää siltä, että täällä 4 kärjessä on 2 taisteluparia. Tuo omilla lukemilla oleva kärkikaksikko ja sitten hyvin lähellä toisiaan oleva Rehnin ja Halla-ahon kannatus. Olli Rehn ja tukijoukot, me teimme nousujohteisen vaalityön ja siltä osin on lupa odottaa, että vaalipäivänäkin kellotamme Olli Rehnille hyvän kannatuksen. Odotetaan siis sitä huolella ja rauhassa loppuun asti. Erityisen myönteisiä on olleet muun muassa suurimpien kaupunkien luvut. Ne ovat totta kai verrattain pieniä prosentteja Olli Rehnille, mutta merkittävästi parempia kuin vaikkapa puolueen kannatus viime keväänä eduskuntavaaleissa. Ja toisaalta tällä hetkellä ainakin Suomen kartassa vaalipiireistä osa on palannut keskustan vihreiksi Olli Rehnin ykköspaikalle ja se tietenkin lupaa hyvää tulevasta liittyen poliittisen keskivoiman tulevaisuuteen Suomessa. Paavo Arhinmäki, Vasemmistoliiton presidenttiehdokas vuodelta 2012. Li Andersson nyt 5%, 5. sija. Miten arvioit hänen tulostaan? No, tämä kampanja oli Liiltä tosi onnistunut. Mä oon kuullut todella monilta, jotka sanoo, että ei äänestä Vasemmistoliittoa tai Li Anderssonia, että hän on ollut selkeästi paras ja asiantuntevin näissä keskusteluissa. Selvästi näkee se, että Stubbin ja Haaviston kannatus on korkeampi kuin Gallupit näytti. Se tarkoittaa sitä, että ihmiset on vähän jo toista kierrosta äänestänyt ja se näkyy sekä Li Anderssonin että Jutta Urpilaisen äänimäärissä. Yllättikö tässä tuloksessa kaiken kaikkiaan joku asia? No, oikeastaan se, että Stubb ja Haavisto sai hiukan enemmän kuin mä ajattelin ääniä ja Rehn musta onnistuu äänimäärän osalta hyvin. Halla-aho sai aika lailla sen, mitä puolueen kannatus on ja tietysti se, että Li Andersson sai enemmän kuin SDP:n ehdokas Jutta Urpilainen, niin se on tietysti historiallinen. Odotin hiukan parempaa tulosta, noin 6% Li Anderssonille. Menevätkö nyt Vasemmistoliiton kannattajat automaattisesti Haaviston taakse? No, jokainen ihminen tekee tietysti itse ratkaisun ja varmaan nyt 2 viikkoa on aikaa ehdokkailla vakuuttaa, mutta kyllä mä uskon, että monelle Haavisto on läheisempi kuin Stubbi poliittisesti, mutta nyt molemmilla on iso tehtävä, siellä on valtava määrä, he yhdessä saivat toiseen kierrokselle menneet, niin sen vaan pikkusen yli puolet äänistä, että siellä on lähes puolet äänistä etsii uutta kotia. Kiitoksia. Kiitos. Presidentti Tarja Halonen, tässä alkaa olla demareille jo harmillisenkin tuttu kaava teidän aikanne jälkeen. 2012 Lipponen, 2018 Haatainen ja nyt Urpilainen jäävässä selkeästi tuon toisen kierroksen jättämästä sen väliin. Miksi demaripresidentille ei tunnu enää tässä maailman ajassa olevan kysyntää? Kaikki on ajassa ja minä olen itse onnekseni saanut olla presidentti varsin optimistisena tulevaisuuden rakentamisaikana. Nyt on kovemmat ajat. Itse asiassa vielä Niinistön ensimmäinen kausi oli samanlainen, tällainen sanoisiko kansainvälisen yhteistyön rakentamisen aikaa ja kaikki liikkuu ajassa. Minä toivon kuitenkin, että tavallaan niin kuin eduskuntavaaleihin verrattuna, että sosiaalidemokratian ideologiaa kannattavat, niin löytäisivät takaisin. Minun mielestä nämä presidenttivaalit nyt tavallaan on vähän samantapainen tilanne kuin oli viime eduskuntavaalit, jolloin aika oikein kai väitettiin, että osa ihmisistä äänesti taktisesti saadakseen tietynlaisen hallitusrintaman. Nyt puolestaan näytti siltä, että tämän kakkoskierroksen varmistaminen johti siihen, että samansuuntaiset ehdokkaat Haaviston kanssa niin saivat huomattavan paljon vähemmän ääniä. Että ei siinä sen kummempaa. Jutta Urpilainen on niin nuori, että hän ehtii vielä kolmansiinkin vaaleihin ja on yhtä vanha silloin. Kiitoksia. Kiitoksia paljon.
katsotaan sitten tätä tilannetta kokonaisuutena. Eli tässä näette eri ehdokkaiden kannatuksen. Ja kuten Tarja Halonen ja Paavo Arhimäki, niin taisi olla Arhimäki, joka sanoi, että yli puolet äänistä on johtanut siihen, että on 2 ehdokasta toisella kierroksella, Alexander Stubb ja Pekka Haavisto. Molemmilla yli 25%, Stubbilla suurempi ääniosuus, mutta siis vajaa puolet tähän vaaliin äänensä antaneista etsii nyt sitten uutta ehdokasta. Eli tämä on ikään kuin useammassa kastissa tämä ehdokasjoukko 2 kärki. Sitten meillä on Jussi Halla-aho siinä 19% ja eroa. Sen jälkeen tulee Olli Rehn ja sitten tulevat vasemmistopuolueiden ehdokkaat tasaisesti tuossa sen jälkeen ja sitten tulee tuo loppupään ehdokkaista. Eli lievää jakautumista eri ryhmiin näissä 9 ehdokkaassa. Ja me jatkamme täältä tulospöydästä tarkastelemalla äänestysprosenttia, joka siis oli 74,9 ja sen alun veikkauksen voitti Sami. Asiantuntijat ovat asiantuntijoita, 1 kymmenyksen se meni pieleen. Tässä katsaus äänestysprosenttiin eri äänestysalueilla, eli vaalipiirejähän ei näissä vaaleissa ole, mutta silti voimme tarkastella alueellisesti. Tuolta sellaisia huomioita tein, että meille oli kaivettu esiin, että 17 kuntaa yli 80% Luoto 88,8%, Kauniainen 88,5%, 11 kuntaa alle 65% vilkkaudella, Ahvenanmaalla useat, Hyryn Salmi Mannermaalla 63,6%. Mutta tuossa edelliset vaalit ja nämä vaalit ja äänestysvilkkaus. Sami, tuosta huomiota. No ensinnäkin voidaan todeta se, että meillä oli paljon helsinkiläisiä ehdokkaita ja pääkaupunkiseudulta ehdokkaita. Helsingissä nousi äänestysprosentti eniten. Helsingissä on ennenkin ollut korkein äänestysaktiivisuus, siinä mielessä vähän polarisaatio lisääntyi, mutta todella hienoa on se, että nyt saatiin tämä noin 5%, tai itse asiassa tasan 5% kotimaan äänestysprosentin lisäys. Tämä vaalien koko äänestysprosenttihan näyttää tällä hetkellä olevan 71,5 ja siinä on sitten ulkosuomalaiset mukana, mutta meillähän on tapana puhua tästä kotimaan äänestysprosentista. Ja grafiikassa tuossa edelliset suoran kansanvallan vaalit ja ensimmäinen kierros turkoisilla ja tummemmalla sinisellä sitten toinen kierros. Saa nähdä, mikä on toisen kierroksen äänestysaktiivisuus. Ja jos silmä luki oikein, niin kaikilla alueilla, kaikissa vaalipiireissä nyt oltiin aktiivisempia kuin 6 vuotta sitten, niin siitä tietysti taputuksia kaikille äänestäjille. Se on aina hienoa, juuri kun näin. suomalaiset äänestävät. Sen haluaisin vielä sanoa, että meillähän on siis presidentinvaalien äänestysaktiivisuus. Jos katsotaan ensimmäistä kierrosta ja sitten näitä 2 lipun vaaleja, kun jos mennään 80-luvulle, niin Koivistovaaleista 82 alkaen niin on laskenut äänestysprosentti jatkuvasti. Että nyt kun se nousi, niin nyt saatiin kerralla 5% lisää, niin se on kyllä mahtava saavutus. Se on demokratian kannalta ihan yksiselitteinen voitto. Ja Ari jatkaa ilmeisesti tulosten perkaamista. Kyllä vain katsotaan näitä sitten jälkipään valvojia, eli tässä Sari Essayah sai 1,5% äänistä ja sitten tulee seuraava, joka on vaalissa siis 8. Mika Aaltola, sama ääniosuus, mutta tuossa on reilu 200 äänen ero. Ja sitten Harri Harkimo 9. näissä kisoissa. Ja Aaltola siis täysin puolueeseen sitoutumattomana ehdokkaana sai saman verran ääniä kuin kristillisdemokraattien ehdokas. Ja kun katsoo tätä tilannetta, niin Harri Harkimo sai vähemmän ääniä kuin Liike Nyt sai, tai mikä oli Liike Nytin osuus eduskuntavaaleissa ja pikkaisen vähemmän, mitä Ylen loppuviikon kysely hänelle odotti. Ja nyt sitten mennään kuuntelemaan Mika Aaltolan kiitospuhe omille kannattajilleen.
No niin, 50 000 ääntä eri puolta Suomea. Se on aika moista, kun lähtee politiikkaa ilman puolueita, mutta ei ilman tukea. Tämä ei olisi ollut mahdollista, että se mahdoton tehtävä toteutettaisiin. Kierretään Suomeen, kerätään tukikortteja, saatiin ne ennätysajassa kerättyä. Se ei olisi ollut mahdollista ilman teitä, ilman sitä aaltoa. Se aalto olette te ja se pidetään niin kuin hengissä. Täällä on löydetty paljon ystäviä, täällä on löydetty paljon niin kuin sanomaa, täällä on löydetty paljon tukea toisista. Miettikää vaikka noita vaalijulisteiden laittamista, sekään ei ollut yksinkertainen homma. Moni ajoi satoja kilometrejä, että saatiin suurempaan osaan Suomea. Siellä ehkä pari jäi puuttuu ähtäri kuulemma. Mutta viedään se huomenna. Mutta tässä on niin kuin nyt juhlan aika. Ja juhlan aikaan liittyy aina se, että kiitetään niitä, joille kiitos kuuluu. Upeaa työtä. Ja ilman perhettä, ilman Kirsin vaimoa se olisi ollut mahdoton asia saada kaikki tää niin organisoitua. Eli hän on ollut keskeisessä roolissa, kun puhutaan kalenterista, puhutaan siitä, että mihinkä liikutaan ja mitä tehdään. Ja täytyy sanoa, että rakkaus on syventynyt, luottamus on vahva. On Siellä päästiin jo perheasioihin. Paula, mitä muita huomioita? No, oli mukava nähdä Aaltola myös tällä tavalla hymyilevänä ja positiivisena. Hänhän tenteissä esiintyy aika lailla tällaisena synkkyyden apostolina. Maalasi melko mustaa kuvaa ja se ei sitten ehkä tainnut suomalaisiin kuitenkaan iskeä, mutta melkein 50 000 ääntä tai roimasti yli 45 000, en nyt muista sitä tarkkaa lukua, niin se olisi kyllä aikamoinen äänisaalis esimerkiksi eurovaaleihin, niin varmasti moni puolue hänen peränsä kolkuttelee, vaikka tuossa jo ainakin kerran kieltäytyykin. Menemme tästä kristillisdemokraattien valvojaisiin. Siellä näkyvä urheilutaustainen nykykristillisdemokraatti haastattelussa, eli Mika Poutala. Kansanedustaja Mika Poutala, millainen ilta on sinulla edessä? No kyllähän tämä jännittävä ilta on, että mielenkiintoiset tulokset tuli heti ennakkoääneen jälkeen. Totta kai Sarin kohdalla, ketä on ollut tässä tukemassa, niin ne oli odotusten mukaiset. Toivottavasti nousee vielä pikkasen tässä illan edetessä. Teillä on molemmilla huippu-urheilutausta. Jos vertailisitte niin kuin keskenään tai just urheilusuoritusta ja tällaista vaalityötä, niin onko siinä mitään yhteyskohtia? No on siinä selkeästi yhteyskohtia, että molemmissa on semmoinen selkeä iso tavoite, mikä on aika harvoin. Eli jos vertaa vaikka urheilussa olympialaisiin ja sitten tässä vaaleihin, niin ehdottomasti siinä pitää hakea se kuntohuippu siihen yhteen kohtaan. Ja totta kai se vaatii pitkäjänteisyyttä, tavoitteellisuutta, monia muita asioita, mitä mä oon oppinut urheiluuran kautta. Että ihan varmasti siitä on hyötyä. Kiitos. Kiitos. Ja täällä Harri Harkimon vaalivalvojaisissa niin pieni, mutta sitäkin innokkaampi joukko jatkaa vaalitulosten jännittämistä. Ja vieressäni seisoo nyt Leo Harkimo, Harri Harkimon poika. Olet ollut aktiivisesti mukana isäsi kampanjassa. Minkälainen kokemus tämä on ollut sulle? On se ollut hieno kokemus päästä mukaan ja katsoa vähän toista puolta siitä ja ollaan oltu paljon mukana vaalitenteessä tukijoukkona ja onhan se ollut mielenkiintoista kanssa olla siellä toreilla ja kuunnella ihmisten ajatuksia, että on paljon ollut ulkopoliittisia asioita, esimerkiksi NATO ja Venäjä, mutta myös sisäpoliittisia asioita, eli taloudesta ja sairaanhoidosta ja näin poispäin, jotka kiinnostaa sitten ihmisiä totta kai. Mutta kaiken kaikkiaan on ollut mielenkiintoista olla mukana ja kuuntelemassa ihmisten ajatuksia. Harri Harkimo on ollut politiikassa mukana nyt noin 10 vuotta ja myös veljesi Joel Harkimo on ollut ehdokkaana vaaleissa, niin houkutteleeko toi politiikka sinua minkä verran? No paljonhan siitä puhutaan kotona ja äitikin on ollut pitkään politiikassa myös ja näin poispäin, mutta ehkä tällä hetkellä opiskelut kesken, niin otetaan nyt opiskelut eka pois alta ja mietitään sitten sitä tulevaisuutta, että ehkä joku päivä.
Sinulla on taustaa myöskin jääkiekkoilijana, niin nyt kun olet päässyt haistelemaan vähän tätä poliittista pelikenttää, niin millä tavalla se eroaa jääkiekkokentästä? No, jääkiekkokaukalosta? Kyllähän se isosti eroaa, mutta sama tekijä siinä on se, kun sulla on se sama tukijoukko, niin sä teet joukkueena töitä sen määräpää eteen ja niinhän me tähänkin asti ollaan tehty, että käsi sydämellä voi sanoa, että ollaan tehty paljon töitä ja kansa saa nyt päättää, että mikä se lopputulos sitten on. Kiitos haastattelusta. Täällä Pekka Haaviston valvojaisissa on hurrattu ja iloittu ja meillä on nyt haastattelussa tässä yllättävä nimi. Haaviston kansalaisvaltuuskuntaa johtaa kokoomuksen entinen kansanedustaja. Kerro, miksi valitsit Haaviston etkä Stubbia? Mulla on ollut ilo ja kunnia tutustua Pekkaan yhteisinä eduskuntavuosina. Erityisesti viime kaudella olin itse ulkoasiainvaliokunnan jäsen ja Pekka toimi silloin ulkoministerinä. Mä arvostan Pekkaa vankkana asiaosaajana, arvojohtajana ja empaattisena ihmisenä, jolla on ollut aina aikaa kuunnella ja keskustella ja kohdata toinen ihminen ihmisenä. Ja se on tehnyt mun suurimman vaikutuksen, tämä Pekan kyky olla läsnä ihmisten kanssa, aidosti läsnä. Ja olet siis puheenjohtajana tällaisessa tukijoista, julkisuuden henkilöistä koostuvassa kansalaisvaltuuskunnassa, niin millainen merkitys tällaisella julkisvaltuuskunnalla on näissä presidentinvaaleissa? Tulos tänään näytti jo ennakkoäänten perusteella hyvältä, niin ainahan on merkitys. Mun mielestä jokaisella tukijalla on merkitystä ja kansalaisvaltuuskunnasta sen verran, että kansalaisvaltuuskuntahan koostuu hyvin erilaisista taustoista ja ammateista tulevista ihmisistä. Ja tämäkin kertoo Pekan kyvystä yhdistää erilaisia ihmisiä yhteen ja me kaikki häneen uskotaan presidentiksi. Ja nyt ihan yhdellä lauseella, mitä sanot tästä tuloksesta? Tulos vaikuttaa oikein lupaavalta ja hyvältä. Kiitos Jaana Pelkonen. Kiitos. Sami, kahden kärki siinä, Alexander Stubb, Pekka Haavisto. Mikä ratkaisi voiton heille? Tietysti kansalaiset ratkaisevat ja nyt on kohta ensimmäisen kierroksen äänet laskettu. Stubbhan oli jatkuvasti kannatusmittauksissa kärjessä ja näytti itse asiassa kannatusmittausten jo perusteella siltä, että hän selvästikin on menossa kakkoskerrokselle. Hänellä on vahva kannatus kokoomukselta, kokoomuslaiset käy varmasti äänestämässä ja myös erittäin paljon RKP-laisten ääniä ja ehkä muiden sitten poliittisesti liberaalien porvarien ääniä takanaan. Se oli niin kuin mun mielestä aika varmaa, että Stubb menee kakkoskierrokselle. Haavisto teki mun mielestä hyvin täyspainoisen kampanjan ja niin kuin pelasi järkevästi mun mielestä korttinsa jo tässä ykköskierroksella. Puhui riittävästi asioista sellaisille kohderyhmille, jotka ei ole ihan sitten siitä vihervasemmiston perus niin kuin kannattajakuntaa. Ja sillä tavalla katsoi itse asiassa vakavasti koko ajan myös kakkoskierrokselle. Ja näyttää siltä, että tämä taktiikka on nyt on hyvin toiminut. Ja kyllä tässä Haaviston kannatuksessa on takana tosiaan paljon ääniä myös sosiaalidemokraateilta ja vasemmistoliittolaisilta, jotka ovat halunneet varmistaa sen, että siellä kakkoskierroksella on joku muu kuin Jussi Halla-aho. Joiltain osin muistuttaa Touko Aallon aikaista vihreitten kannatusta, eli yliopistokaupunkeja esimerkiksi ja niin edespäin. Paula, mitä mietteitä sinulla? No kaksi karismaattista, kokenutta edustuskelpoista kandidaattia. Stubb näyttäytyy ehkä tämmöisenä tuoreena tuulahduksena suomalaiseen päivän politiikkaan siinä vaiheessa, kun ampaisi nopeasti kannatuskärkeen ja siellä sitten lopulta tämän puoli vuotta pysyi. Ja Haavisto kaksien vaalien konkari, siellä on jo tukipohja hankittu ja molemmilla erittäin vahvat taustajoukot näkyy selvästi kampanjoinnissa ja varmasti rahakin vaikutti heidän kahden pääsyyn tähän finaaliin. Molemmilla myös vankat tukijoukot, finanssit kunnossa. Stubbin vaalibudjetti taisi olla ylivoimaisesti suurin, mutta Haavistollakaan se ei ollut olematon. Sellainen irtohuomio, että viime eduskuntavaaleista jäi mieleen se, että Pekka Haaviston kannatus ei ollut se ei ollut niin suuri kuin mitä aiemmissa vaaleissa ja mitä presidentinvaalimenestyksen pohjalta olisi voinut ajatella. No kyllä, ja selvästi nyt näissä vaaleissa sitten tosiaan näkyy sitä leiriytymistä hänen taakseen tuolta muista puolueista myös. Eli hyvin mielenkiintoinen kakkoskierros tulee kyllä olemaan, että ketä havitellaan kannattajaksi, minkälaiset teemat nostetaan esiin, miten henkilökohtaisia asioita pengotaan, minkälaiset aseet otetaan käyttöön. Tähän astihan on oltu todellakin vannottu sivistyksen nimiin.
Kyllä, ja varmasti molemmat ehdokkaat ovat sellaisia, että haluavat pysyä ikään kuin kohteliaalla tasolla, ja Stubbin kampanjassa on selvästi kiinnitetty huomiota siihen, että hän ei kompastu minkäänlaiseen ylimielisyyteen, mielellään silittelee vastaehdokkaita ja on jopa nöyrästi kertonut itse virheistään, ja molemmat varmasti käyvät kohteliaan kampanjan, mutta kun kaksi on siellä loppusuoralla, niin yli puolet suomalaisista pitää hurmata, ja se ei tietenkään ole helppoa, eli kaikki konstit käyttöön. Ja mitäs Pian chattikorneri samasta aihepiiristä nostaa esille? No täällä on pohdittu paljon sitä, miten nuo äänet sitten jakautuvat tai miten äänestäjät, kenen taakse he siirtyvät. Täällä on pohdittu myöskin gallupeja sekä median roolia ja on kysytty juuri sitä, että miten kannatuskyselyt, gallupit, miten ne ohjaavat äänestäjiä. Niin miten Johanna Vuorelama politiikan tutkijana, niin mitä vastaisit tähän? Tämähän on sellainen, voisi sanoa, ikuisuuskysymys vaaleissa, että mikä on kannatusmittausten vaikutus. Ja yksi sellainen ilmiö, joka tunnistetaan hyvin, on tällainen voittajan vankkurit-ilmiö. Eli se, että kun kannatusmittauksissa ehdokas asettuu korkealle, niin äänestäjät usein lähtevät silloin tukemaan tätä potentiaalista voittajaa. Eli se on yksi sellainen vaikutus. Totta kai sitten varsinkin presidentinvaaleissa niin sitten se taktisen äänestämisen elementti, niin sehän on kytköksissä nimenomaan kannatusmittauksiin, koska kun näkee, että siellä kannatusmittauksissa tietty ehdokas on menossa läpi tai ehkä toinen on jäämässä ulkopuolelle sieltä toiselta kierrokselta, niin kyllähän se on otollinen paikka sitten nimenomaan tälle taktikoinnille. Ari. Ja sitten tosiaan, jos kannatusmittauksessa jonkun kannatus on nousussa, niin kuin Jussi Halla-ahon kannatus oli nousussa näissä vaaleissa, näissä viimeisissä mittauksissa, niin sitten se mahdollisesti myös vaikutti siihen, että Pekka Haaviston kannattajat aktivoituivat, totesivat, että nyt pitää äänestää Haavistoa, koska näyttää siltä, että Halla-aho uhkaa Haaviston pääsyä toiselle kierrokselle. Ja sitten voisi ajatella tätä näin, että kyselyt ovat ikään kuin markkinatietoa vaalitilanteesta. Eli ihmiset saavat tiedon, että miltä tämä asetelma vaikuttaa tällä hetkellä, ja sen jälkeen he voivat verrata omia ratkaisujaan siihen, että haluanko, että tämä menee näin vai yritänkö vaikuttaa tähän. Ja totta kai niin kuin pitää luottaa siihen, että aikuiset ihmiset äänestävät oman fiksun valintansa mukaan kyselyistä riippumatta. Sitten täällä on myöskin kysytty mediasta, millainen vastuu ja merkitys medialla on. Medialla on valtaa valita vaalikoneen kysymyspatteristoja, ehdokkaista julkaistujen juttujen sisältö. Ohjaako media tarkoituksella tai tahattomasti äänestäjiä? No kyllähän nykyään puhutaan tällaisesta politiikan medioitumisesta. Se on hyvin tunnistettavissa oleva piirre meidän voisi sanoa poliittisessa ympäristössä, eikä oikein sitä median roolia voi erottaa siitä politiikasta. Politiikka tapahtuu siellä median eri areenoilla. Me saamme tietoa politiikasta median eri areenoilta. Eli siinä mielessä kysymys ei ole pelkästään siitä, että millä tavalla media voi vaikuttaa, vaan enemmän ehkä, että mitä kaikkia, voisi sanoa, sellaisia media-areenoita me näemme vaalien alla. Ja yksi sellainen piirre, mikä nyt näissä vaaleissa ja nykypäivän vaaleissa korostuu, on se, että siellä on sellainen pirstaloituminen. Eli meillä on valtavasti erilaisia media-areenoita, joissa käydään vaalikeskusteluja. On sosiaalisen median areenat, on perinteisen median areenat ja meillä ei enää ole yhtä yhteistä areenaa, josta seurataan vaaleja. Nyt mennään yhteen tämän illan areenoista, eli Helsingin kaupungintalolla. Täällä kaupungintalolla on myös joukko kansainvälistä mediaa, kaikkiaan noin 60 toimittajaa eri puolilta maailmaa on akkreditoitunut seuraamaan tätä jännittävää tulosiltaa. Paikan päällä täällä oli ehkä heistä noin 20 ja juuri äsken päättyi kansainväliselle medialle järjestetty lehdistötilaisuus. Siellä kansainvälistä mediaa kiinnosti esimerkiksi Alexander Stubbin ruotsinkielisyys sekä kysyttiin ihan suoraan, että kuinka sitä kannatusta nyt toiselle kierrokselle nostetaan. Yksi toimittajista on tässä vieressäni. Hän on norjalaisen yleisradioyhtiö NRK:n Pohjoismaiden kirjeenvaihtaja Joakim Reigstad. So Joakim, is this just another election for you or could you pinpoint something specific?
Well, it's not just as any other election. We don't have president in Norway. Just that is a little bit exciting how you actually do it. And of course, given the fact that the Finnish president is actually responsible for the foreign politics, there is some interest for this election. What kind of things are happening in the northern areas? What kind of things are happening in the Baltic areas? That are questions that Norwegians are sort of like interested in knowing more about. And as Finland now is a NATO member, we see also a closer cooperation between Norway and Finland, definitely. Käännän tässä nopeasti lennosta. Joakim sanoi sitä, että koska vastaavaa vaalijärjestelmää ei Norjassa ole, niin sen takia se myös kiinnostaa ja tietysti sen takia, että Suomi on nyt myös NATO-maa. So what are your thoughts about the outcome so far? Any surprises? Well, it is very much as expected, I guess. We see a situation where the favorite is Alexander Stubb and Pekka Haavisto is just behind, which we had predicted. I think what had brought a little bit of an attention to this election in Norway is how great the true Finns was doing it on the polls, and that made it a little bit more, is it actually possible that they can go through, or that Jussi Halla-aho can go through to the next round. So that was a little bit interesting, but we see now that there are two clear candidates. In short, why is it important for the Norwegian audience to follow this presidential election in Finland? It's you are our neighbors, so of course we should be interested in what's happening in our neighboring countries. We are interested in Sweden, Denmark and Finland. Of course we should be a joint Nordic country. Kiitos. Ja Tulostudioon on saapunut 2 politiikan seuraajaa ja vaikuttajaa, jolla on myös aktiivista kokemusta ja taustaa politiikasta ja kampanjoinnista. Jenny Suominen, nykyisin Talentia ja ammattijärjestön yhteiskuntavaikuttamisen johtaja, mutta taustalla muun muassa SDP:n järjestöpäällikkyys. Ja Jussi Kekkonen, monitahoinen tausta poliittisena vaikuttajana, en sano, että spin-doktorina, mutta taustavaikuttajana joka tapauksessa ja kaikkea nimenomaan kokoomuksessa myös presidenttikampanjoissa ja nykyisin vaikutat isoimman lobbaritalon Miltonin osakkaana. Jenni, yleiskuva, millaiset kampanjat? No, kampanjat oli aika perinteiset, vaali-ilmapiiri oli varovainen. Tämä maailmanpoliittinen tilanne varmasti pidätteli aika paljon, että hyvin rauhallinen kampanja-aika nähty, ei mitään uutta. Jussi varsinkin siellä kärjessä ei saanut töpätä, eli piti pidätellä. Joo, näin varmasti oli ja vaaleja käytiin nyt aika vakavana aikana ja se varmasti heijastui kaikkien ehdokkaiden toimintaan ja myöskin kampanjoiden valintoihin. Mutta raskasta työtä siellä kierretään perinteisiä maakuntakiertueita, makkaraa ja pullakahvia ja ehkä siellä nyt jotain vegaanistakin tarjotaan, mutta perinteiset keinot edelleen jylläävät. Niin, ainakin nyt tällä kertaa vaikutti siltä, että oliko sitten tämä vakava aika Euroopassa soditaan parhaillaan vai mikä, joka ehkä johti sitten siihen, että sellaista ilmiötä, jota aina joskus nähdään, että kampanjaorganisaatiot päättävät kokeilla uudenlaisia metodeja, keinoja, kanavia, niin ehkä nyt tämän tyyppisten, jos nyt voi sanoa sirkushuvien osuus jäi tällä kertaa ehkä vähän vähemmälle kuin mitä joskus aikaisemmin ollaan nähty. Eli tämmöisiä yllättäviä ilmiöitä ei syntynyt, eivätkä ne lähteneet ikään kuin itseliittoon ja kiertoon. No ei sen tyyppisiä ilmiöitä, mitä nyt on nähty vaikka Pekka Haaviston ensimmäisen kampanjan aikana. Voi ehkä sanoa, että näiden vaalien yksi ilmiö oli se, että Mika Aaltola nousi ehdokkaaksi puolueiden ulkopuolelta, mutta tällaisia kampanjailmiöitä tai omaehtoista ihmisten tekemistä, joka liittyy käynnissä olevaan kampanjaan, niin sellaista ei tähän mennessä ole ollut. Eli piristysruiskeet olivat Mika Aaltola ja Harry Harkimo. Ja ehkä voi senkin sanoa, että välillä näitä ilmiöitä tunnutaan kaivattavan tällä median puolella enemmän kuin siellä kampanjaorganisaatioissa. Eli ymmärrän, ja on ihan ymmärrettävääkin, että media toki toivoo, että näitä ilmiöitä syntyisi. Ne tekisivät vaaleista paljon jännittävämpiä. Perinteinen mainonta, onko sillä mitään merkitystä? No on tietenkin näkyvyyden kannalta ja siihen liittyy sitten myöskin ehdokkaiden kampanjabudjetit. Eli jos jollakin ehdokkaalla on huomattavasti suuremmat resurssit kuin toisilla, niin saattaa sitten tulla muille ehdokkaille viestiä, että ettekö ole tosissanne, miksi ette näy täällä
täällä meidän alueella ja kun kyse on sitten aivan erilaisista resursseista, jotka on ehkä toisella ehdokkaalla käytössä. Eli vaikuttaa kyllä perinteinenkin mainonta. Mutta somepresenssi, sitä saa halvalla. Niin, ehkä kuitenkin sanoisin sen, että nämä kampanjat ovat kyllä monikanavaistuneet. Eli monenlaisia keinoja ja kanavia on ehdokkailla ja kampanjoilla käytettävissään paljon enemmän kuin aiemmin. Ja jos nyt jonkun noston haluaa näistä vaaleista tehdä, niin kyllä nämä varmasti olivat ensimmäiset TikTok-presidentinvaalit omalla tavallaan. Eli kyllä siellä ehdokkailla oli käytettävissään nyt sellaisia keinoja ja kanavia, mitä me emme esimerkiksi 6 vuotta sitten vielä nähneet. Jussi Halla-aho ei ilmeisesti ole juuri missään some-kanavassa itse läsnä, mutta perussuomalaiset ovat ottaneet tämän TikTokin ja somen kyllä hyvin haltuunsa. Voi olla myös tehokasta, että sitä kampanjointia hänen puolestaan tekevät muut. Se voi olla jopa tehokkaampaa kuin olla itse läsnä siellä. Mennään välillä kuuntelemaan, jatkamme kohta täällä, mutta mennään välillä kuuntelemaan Susanne Stubbin haastattelua. Presidentin tehtävä on 6 vuoden, mahdollisesti jopa 12 vuoden tehtävä. Susanne Stubb, pelkäättekö vai toivotteko enemmän, että puolisonne voittaa vaalit? Tietysti mä toivon, että hän voittaa, koska Alex on paras ehdokas. Presidentin yksi toivotuista ominaisuuksissa on kyky pystyä yhdistämään kansalaiset hänen taakseen. Tunnet hänet varmaan paremmin kuin moni muu. Millä keinoin Alexander Stubb pystyisi tämän tekemään? Hän kuuntelee aina ihmisiä, hän etsii ratkaisuja ja sitten hän rohkaisee aina ihmisiä ja sen takia mä luulen, että hän on yhdistävä ehdokas. Millä tavoin olette henkilöisesti valmistautunut siihen, että ovet Mäntyniemeen maaliskuussa mahdollisesti avautuvat? Mäntyniemen ovet eivät avaudu meillä, koska se on remontissa, mutta muuten mä luulen, että jos Alex valitaan presidentiksi, meillä on aika kiireitä ja paljon työtä helmikuun lopussa. Kiitos. Jenny, pakko vielä kääntää veistä haavassa, mutta tämä Jutta Urpilainen, miksi näin pieni kannatus? Taustalla myös Paavo Lipposen ja Tuula Haataisen olematon kannatus puolueen kannatukseen nähden. No presidentinvaaleissa se aikaikkuna, varsinkin kun on oletettavissa, että tulee toinen kierros, on hyvin lyhyt. SDP on varmasti ottanut vähän tietoisen riskinkin siinä, että on asettanut mielestään parhaan ehdokkaan, jolla on mahdollisuus tehdä vain lyhyt kampanja. Parhaan ehdokkaan, joka suostui. No en usko sitä. Jutta Urpilainen oli oikein hyvä SDPn ehdokas näissä vaaleissa. Tämä keskusteluilmapiiri kovasta ulko- ja turvallisuuspolitiikan teemoista on sellainen, jossa on hyvin hankala ottaa irtiottoja. Kaikki ehdokkaat olivat yhdenmielisiä. Ja kun se nousu Gallupissa olisi pitänyt saada joulukuun aikana, koska sitten seuraavaksi siirrytään spekuloimaan jo toiselle kierrokselle menijöitä, keskusteluilmapiiri oli sellainen, jossa se oli hyvin vaikeaa. Eli en näe, että tässä oli nyt Jutta Urpilaisuuden heikkoudesta ollenkaan kyse tästä vaalitilanteesta, ajoituksesta. No minkälainen kampanjointi nyt nähdään sitten seuraavan 2 viikon aikana? No oma veikkaukseni on, että molemmat kärkiehdokkaat varmasti pyrkivät pitämään kiinni siitä, mikä nähtiin jo nyt ensimmäisen kierroksen aikana. Eli sivistyneitä debatteja tullaan näkemään jatkossakin ja varmasti pyritään keskittymään myöskin tähän presidentin viranhoidon ytimeen, eli ulko- ja turvallisuuspolitiikan agendaan. Mutta se, mikä tässä toisella kierroksella on merkille pantavaa, on se, että ehdokkaiden torjunnasta tulee vähintään yhtä merkitsevä tekijä kuin suorasta kannatuksesta. Eli toisen kierroksen osalta moni nyt äänensä jollekin toiselle ehdokkaalle antanut pohtii sitä omaa äänestyspäätöstään ja silloin ehdokkaan nauttima kannatus ei vain merkitse, vaan se, että minkä verran on torjuntaa tällä ehdokkaalla. Ja tämä on ehkä sellainen asia, johon kannattaa kyllä nyt 2 viikon aikana sitten kiinnittää huomiota. Jenny Suominen ihan suomeksi sanottuna. Tässähän voi tulla eteen esimerkiksi toisen ehdokkaan Pekka Haaviston sukupuolinen suuntautuminen. Miten sen kanssa voi kampanjoida?
jos voi arvailla, että on ihmisiä, jolleka se on punainen vaate tai vaikeasti hyväksyttävä asia? No, nämä on hyvin henkilökohtaisia asioita ja en usko, ei suomalaiseen vaalikulttuuriin mun mielestä sovi, tai siinä ei ole onneksi ollutkaan läsnä tällaisia henkilöön meneviä epäasiallisia piirteitä, että toivottavasti puhutaan asioista niin kuin tähänkin asti, että minkälaisten asioiden puolesta seisovan presidentin tämän maan kansalaiset haluavat. Minkälaista luonheittoa tai vihjailua Jussi Kekkonen odotat? Kuten tuossa äsken sanoin, niin olen aika vakuuttunut siitä, että molemmat nyt toiselle kierrokselle siirtyvät ehdokkaat ja heidän kampanjaorganisaationsa niin pyrkivät pitämään tämän keskustelun hyvinkin sivistyneenä. Me emme itse asiassa ole Suomessa nähneet tämmöisiä loanheittokampanjoita juurikaan ja kyllä ainakin kaikki merkit tähän mennessä ovat viitanneet siihen, että myöskään suomalaiset äänestäjät eivät niitä juurikaan osaa arvostaa. Sen ehkä kuitenkin nostaisin esiin, että ihmiset ehkä keskimäärin ajattelevat tässä toisen kierroksen tilanteessa olevansa hyvinkin rationaalisia poliittisia päätöksentekijöitä, mutta kyllä nämä emootiot ja tunteet ja mielikuvat nousevat tässä hyvin polarisoituneessa toisen kierroksen asetelmassa niin merkitsevämpään rooliin. Jos nyt rivien välistä tulkitsen, niin saattaapa tällainen henkilökohtainenkin asia siis vaikuttaa siihen äänestäjän ratkaisuun. Niin, mä itse uskon siihen, että ihmiset katsovat hyvin laajasti sitä persoonaa, kenelle haluavat sitten tukensa toisella kierroksella antaa, mutta pätkääkään en usko siihen, että kampanjaorganisaatiot tai nyt toiselle kierrokselle päässeet ehdokkaat niin pyrkisivät käymään kampanjaa millään muotoa semmoisilla keinoilla, jotka jollakin tavalla sitten ovat ärsytystä herättäviä. Kiitoksia Jenny Suominen ja Jussi Kekkonen. Ja me menemme Jyväskylään. Siellä valtio-opin ja politiikan tutkimuksen opiskelijoilla on omat vaalivalvojaiset ja kannunvalannassa on mukana myös Virpi Kotilainen. Täällä on tunnelma. Täällä tosiaankin tunnelma on ollut korkealla ja jännitys oikein, no puheen sorina on sellainen, että sitä nyt tässä hyvin hiljennettiin, kun aloitimme tämän suoran, mutta täällä on tosiaankin keskustelu käynyt vilkkaana. Täällä on väiteltykin varmasti, mutta sellaista akateemisen sivistynyttä tämä meininki ollut, vai miten sanoisit? Tässä ovat Aapo Kallama ja Siiri Kauppinen, eli tämän järjestävän ainejärjestön Puolue ry:n puheenjohtaja Siiri ja varapuheenjohtaja Aapo. Miten sanoisitte, millainen tämä tunnelma on ollut? Te olette 7 asti olleet täällä, joten yli 3 tuntia jo. Ihan loistava tunnelma. Meillä on ollut oikein hyvä meno ja kaikin puolin tunnelma on ollut katossa niin sanotusti. Päästy seuraamaan hyviä vaaleja tässä ja hyviä keskusteluja käyty. Siiri, onko suurin yllätys se, että tänne tuli näin paljon porukkaa? No ehkä vähän joo. Ei ehkä alun perin ajateltu, että tänne tulee ihan näin monta ihmistä, mutta se on ihan hyvä, että tänne tuli näinkin paljon porukkaa. Sen verran pitää kertoa, että Keski-Suomessahan tämä vaalin tulos on vähän toisen näköinen, eli Pekka Haavisto on täällä ykkösenä aika suurella kaulalla. Alexander Stubbin, molemmat toki ovat niitä läpimenijöitä. Aapo Kallama, miten sinä arvelet, että mistä tämä johtuu? No, en mä sitä mitenkään yllättävänä pidä, että vihreillähän on tunnetusti aika hyvä kannatus niin kuin opiskelijoiden ja nuorten keskuudessa, ja Jyväskylässä nyt toki on opiskelijoita aika todella paljon niin kuin väestöön nähden, niin olettaisin nyt niin kuin siitä lähtökohtaisesti. Opiskelijoiden suuri määrä ja heille vihreät on ehkä ykköspuolue. Mitä te odotatte nyt sitten tuolta kampanjoinnilta? Onko tärkeää, että ehdokkaat esimerkiksi kävisivät täällä Jyväskylässä tai Keski-Suomessa? No jaa, varmasti joo, että ei niitä nyt hirveästi Haavisto taisi täällä muutamaankin otteeseen käydä tuossa ensimmäisen kierroksen aikana, mutta mikä jottei. Ei kai se nyt varmaan ainakaan kiinnostusta vähentäisi, jos ne tänne tulisi paikalle. Molemmat kävivät täällä kyllä. Sanoitte tuossa viime viikolla, kun juteltiin, että on ollut tylsää vähän tämä vaalimeininki. Miten sen pitäisi piristyä? No ehkä olisi miellyttävää, että saataisiin jonkun verran kunnolla eroja niin kuin ehdokkaiden välillä. Nyt on ollut semmoista toisensa niin peesaamista ja oikein mitään ei ole kummallisia avauksia tai muutakaan saatu aikaiseksi.
en oikein näe, että millä tästä piristyisi. Stubb ja Haavisto on aika lähellä toisiaan lähestulkoon kaikessa, niin uskon, että tylsänä jatkuu tässä toisenkin kierroksen aikana. Täytyy sanoa, että täällä on yksi ihminen, joka yritti myöskin presidenttiehdokkaaksi, eli Arttu Mäenpää. 80 kannattajaa. Nyt Arttu, sano tosi nopeasti terveiset näille, jotka menivät jatkoon. No onnea teille. Kyllä kansa tietää, että mitä kansa haluaa ja onnea matkaan. Nähdään sitten 3. kierroksella. Ja chattiin on edelleen tullut runsaasti viestejä, kiitoksia niistä ja aikaa on edelleen kysyä ja kommentoida. Ja esimerkiksi nimimerkki Hohojakkaa kysyy, että mitkä olisivat Stubbin ja Haaviston haasteet presidenttinä. Niin Johanna Vuorelma, mitä sanoisit tähän? Yksi haaste on ainakin se, että presidentti joutuu nyt lähtemään rakentamaan tätä Suomen NATO-poliittista linjaa, muokkaamaan käytäntöjä, miettimään hyvin sellaisella konkreettisella tasolla sitä, että mitä NATO-jäsenyys tarkoittaa. Toinen haaste on se, että presidentti astuu presidentin tehtävään hyvin kiristyneessä konfliktiherkässä tilanteessa, jossa voi tulla hyvin yllättäviä tilanteita vastaan, mutta presidentillä on tukena kuitenkin tämä ulko- ja turvallisuuspoliittinen konsensus Suomessa, mikä tekee sen tehtävän hoidosta, voisi sanoa, helpompaa. Presidentti ei ole yksin siinä, vaan hänellä on laaja tuki siellä ulkopoliittisessa johdossa. Yksi paljon puhuttanut aihe on myöskin puolustusvoimien ylipäällikkyys. Ja esimerkiksi ehdokkaista Pekka Haavisto ei ole käynyt armeijaa, ei myöskään Jussi Halla-aho eikä Mika Aaltola. Ja täällä on kommentoitu, että presidentti, joka ei ole käynyt armeijaa, ei voi olla puolustusvoimien armeijan ylipäällikkö. Niin mitä Ari sanot tähän? Tämähän ei ole sellainen asia, että ehdokkaan pitäisi olla mahdollisimman korkea-arvoinen upseeri, jotta hän voisi olla presidentti ja armeijan ylipäällikkö, vaan armeijan ylipäällikkyyshän on demokraattisesti valitun presidentin valtaa armeijaan ylitse ja se on linkki Suomen demokraattiseen järjestelmään, eli viime kädessä puolustusvoimat, armeija on ikään kuin demokraattisen valtioelimen valvomana ja siellä on ylimpänä päätöksentekijänä demokraattisesti valittu ihminen. Eli tässä ei ole kysymys upseeriarvoista, vaan siitä, että puolustusvoimat on ikään kuin kansan valitseman presidentin alaisuudessa. Tämä selvä. Ja Matti Pöytö jatkaa keskustelua. Niin, ja kampaamme Hanna Smithin kanssa nyt toiselle kierrokselle menevien ehdokkaiden Alexander Stubbin ja Pekka Haaviston ulkopoliittisia linjoja ja näkemyksiä, jotka vaikuttavat näin maalikosta niin liikuttavan samanlaisilta. Kerro Hanna, jokin ero heissä. No ehkä se varmaan löytyy siitä, että Alexander Stubbilla on oikein vahva tämmöinen EU- ja transatlanttinen niin kuin kokemus. Ja sitten Pekka Haavisto on ehkä globaalimpi ja määrätyllä tasolla tämmöinen multilateralismi, eli YK, tämmöiset kansainväliset globaalit järjestöt, niin hän on aina ollut aika vahva niissä. Eli ne erot varmaan löytyy näistä vahvuuksista. Eli Pekka Haavisto ikään kuin tämmöisen perinteisen UM-läisen ulkoministeriö linjan mukainen ja ehkä Alexander Stubb sitten tällaisen niin kuin EU-ajan ja Amerikkamyönteisyyden jollain tavalla ne linjat niin kuin vahvistuvat siellä. No se voi olla, että Suomen ulkoministeriökin on tässä viime aikoina myöskin muuttunut Kyllä. aika paljon. Eli tämä tämmöinen perinteinen linja, oli se nyt sitten presidentin perinteinen linja tai ulkoministeriön tai puolustusministeriön, nämä kaikki on vähän niin kuin liikkeessä. Eli se on aika mielenkiintoinen tilanne, joka tässä nyt tulee sitten meidän uudelle presidentille eteen. Eikä kumpikaan ei varmaan ylpeile venäjän kielen taidollaan. Mutta molemmat on ollut tekemisissä Kyllä. kuitenkin ulkoministerinä Venäjän ulkoministeriöiden kanssa ja joutuneet ehkä niin myötä kuin vastoinkäymisiin Venäjän suhteessa, että varmaan aika paljon on myöskin opittu
puhuttu ja juuri nyt se, että kun pitää ruveta miettimään sitä, että mikä ehkä Suomen visio on tällaisella pitkällä aikatähtäimellä Venäjän suhteen, niin siinä voi olla presidentillä hyvinkin paikka vaikuttaa. Ja joka tapauksessa suuri muutos suomalaisessa ulkopolitiikassa ja asetelmassa nyt vuoden aikana. Ja uusi presidentti joutuu luomaan uusia tapoja. Onko edessä, siis muistamme tietenkin kaikki lautaskiistat, siitä, että kuka allekirjoittaa ja niin edespäin. Onko meidän valtiosääntömme ja järjestelmämme ikään kuin NATO-yhteen sopiva? No nyt vaikuttaisi, että kyllä on. Siis keskusteluhan on lähtenyt oikeastaan käyntiin siitä, että onko presidentti jopa liian vahva tässä Suomen niin kuin poliittisessa NATO-linjassa. Ja että presidentti yhteistyössä tietenkin muiden kanssa, mutta aavistuksen verran ehkä vahvempikin tässä NATO-kysymyksessä ja NATO-politiikassa kuin sitten muussa kokonaisuudessa. Eli uudet tavat syntyvät ja uudet järjestelyt syntyvät juuri siitä että miten presidentti esimerkiksi pitää yhteyttä hallitukseen UTVAn kautta, mutta sitten ikään kuin tämä tiedon antaminen eduskunnalle, siitä ei oikein ole vielä kokemusta eikä tietoa. Ja sitten siinä on myöskin se, että presidentin tulee määrittämään aika pitkälle myöskin, että esimerkiksi, että missä kohdassa puolustusministeri edustaa, missä kohdassa presidentti, missä kohdassa joku ministeri mahdollisesti. Eli kyllä tässä NATO-kysymyksessä ja siinä millainen jäsen Suomesta tulee ja miten se muokkaantuu tämä Suomen NATO-jäsenyys, niin oikeastaan tämä presidentin rooli niin siinä tulee olemaan. Se on tämmöinen uusi asia ja se on ihan keskeinen presidentillä. Ja muistutetaan nyt siitä, että tämänhetkisessä hallitustilanteessa, tämänhetkisessä poliittisessa tilanteessa on hyvin mahdollista, että Suomeen syntyy kokoomuslainen presidentti. Suomelle tulee kokoomuslainen presidentti, kokoomuslainen ulkoministeri, kokoomuslainen puolustusministeri, mutta ei mennä asioiden edelle. Presidentin puoluekantajanimi ratkeaa vasta 2 viikon kuluttua. Hanna Smith, kiitoksia tästä. Kiitos. Ja seuraavaksi kuulemme Otto Anderssonin haastattelun. RKP ei asettanut näihin vaaleihin omaa ehdokasta. Otto Andersson, iso osa RKP-läisistä, kuten te, on Stubbin takana. Miksi juuri Stubb? Hän on avoin, kansainvälinen, erittäin kokenut ja osaava ulko- ja turvallisuuspolitiikassa kaksikielinen, liberaali ehdokas ja Suomi tarvitsee nyt hänen positiivisuuttaan. Toisaalta iso osa RKP-läisistä on asettanut Olli Rehnin, Pekka Haaviston taakse oppositioon liitettyjen ehdokkaiden, eli kannatus hajaantui. Oliko oikea ratkaisu, ettei RKP asettanut omaa ehdokasta? Se oli mielestäni ihan oikea ratkaisu ja olin alun alkaen sitä mieltä, enkä ole katunut sitä. Ja katsotaan vaalituloksia niissä kunnissa, missä RKP on vahvoilla, niin Alex Stubb on tehnyt siellä äärimmäisen kovan tuloksen. Kiitos. Kiitos. Katsotaan sitten seuraavaksi näitä kahta kärkiehdokasta vähän tarkemmin tässä. Eli Alexander Stubb ykkönen tänään, Pekka Haavisto toinen. Stubbin kannatus 27,1%, kun nyt on laskettu 99,2% äänistä, eli lähestulkoon kaikki äänet. Pekka Haavisto 25,8% kannatus. Ja äänien ero, siinä on tuollaiset alle 50 000 ääntä eroa, mikä herrojen välillä on. Eli tuo on se, mitä nyt aivan perustilanne, mistä lähdetään. Ja puoluekannatuskyselyissähän Alexander Stubb on voittanut Pekka Haaviston, kun on kysytty vastaajilta tätä toisen kierroksen tilannetta. Eli Pekka Haavisto lähtee takamatkalta tähän kaksintaisteluun sitten, joka 2 viikon kuluttua sunnuntaina ratkeaa. Nyt on mielenkiintoista, miten sitten näitä siirtymiä menee äänissä. Kannatuskyselyiden taustatietojen perusteella on ollut siis niin, että Stubb on saanut kannatusta ruotsinkielisiltä äänestäjiltä ja RKPn
äänestäjiltä, jos tarkempia ollaan. Ja sitten Pekka Haavisto on saanut kannatusta Vasemmistoliitosta ja SDP:stä. Alexander Stubb myöskin perussuomalaisten joukosta. Eli tämä on tilanne ja jälleen kerran, kuten kaikissa suorissa kansanvaaleissa, vastakkain on, jos katsotaan poliittista kenttää, laitetaan siihen keskelle viiva, eli keskusta oikeisto ja sitten keskusta vasemmisto. Ja vastassa on jälleen kerran porvariehdokas vastaan SDPn tai vihreiden ehdokas, tällä kertaa vihreiden ehdokas. Eli tämä on se perusasetelma kaksintaisteluun. Mennään nyt sitten kuuntelemaan Sari Essayahin kiitospuhe. Lämmin kiitos teille kaikille. Tässä huoneessa on paljon teitä, jotka olette tehnyt hirmuisen suuren työmäärän tämän kampanjan eteen. Ja ennen kaikkea sitten siellä myöskin osastoissa, piireissä ja erityisjärjestöissä, joissa olette ollut tekemässä tätä kampanjaa. Me ollaan saatu puolen vuoden aikana olla esillä kaikissa vaalidebateissa, mediassa. On voitu nostaa esille meille tärkeitä kristillisdemokraattisia poliittisia linjauksia. On saatu puhua ulko- ja turvallisuuspolitiikasta. Ja tietenkin myös meille tärkeät arvokysymykset ovat olleet esillä, joten voi sanoa, että me olemme kyllä tässä olleet voittajia ja siinä mielessä tämä kampanja on ollut meidän kaikkien yhteinen ponnistus. Ja ajattelen niin, että tämä kampanja on omalla tavallaan sitten luonut taas pohjaa seuraaville vaaleille ja seuraaville kampanjoille, että jos joku haluaa tietää, mitä huomisaamuna tapahtuu, niin kyllä meillä on jo ensimmäinen puolueen työryhmä ja palaveri, jossa käydään läpi sitten vielä nopeasti näihin tuleviin EU-vaaleihin liittyviä asioita. Että kyllä nämä, voisiko sanoa politiikassa, niin mennään vaaleista vaaleihin. Ja tosiaan sydämellinen kiitos teille kaikille. Ennen kaikkea haluan myöskin tässä yhteydessä kiittää omaa kotijoukkojani ja todellakin erityisesti rakkaalle Roope-puolisolle kiitokset ja myöskin sitten tyttärille. On ollut hienoa, että te olette jaksaneet tukea sitten tätä minun ehdokkuutta ja olla rinnalla sitten näissä käänteissä. Kiitoksia. Mä haluan kiittää kaikki, jotka ovat olleet mukana tässä kampanjassa. Tämä on ollut semmoinen kokemus, mitä kukaan ei voi ymmärtää, joka ei ole ollut mukana tämmöisessä. Presidentin vaalit, 9 ehdokasta, kaikki loistavia ehdokkaita. Haluan onnitella Haavistoa ja Stubbia siitä, että he pääsi toiselle kierrokselle. Ja aika selvillä lukemilla vieläkin. Mutta se, mitä jäi käteen tämmöisestä kampanjasta, on se kokemus, että sä pääset tapaamaan ihmisiä ympäri Suomea. Ja mut on otettu tosi hyvin vastaan. Kaikki alle, mihin mä menen, ihmiset on ollut iloisia, on kertonut murheistaan. Mä oon saanut monta kohtaamista, jotka mä muistan lopuelämää. Kiitos niistä. Tulevaisuudessa tulee jatkaa entistä kovemmin. Ja muistakaa, seuraavassa presidentinvaaleissa mä oon vuotta nuorempi kuin Donald Trump. Eli mä oon mukana vielä. Mä oon mukana politiikassa ja mä tuun jatkamaan. Kiitos kaikille, että mä sain olla mukana. Presidentinvaalit oli valtava kokemus. Te ette voi kuvitellakaan, kuinka hieno kokemus on. Mä nautin joka hetkessä. Ja ne kehut, mitkä mä sain niistä esiintymisistä TV:stä, ne lämmitti mun sydäntä. Kiitos, että äänestitte mua. Kiitos, että olitte mukana. Kiitos. Ja jos arvailen, niin 1,5 miljoonaa, jopa 2 miljoonaa ihmistä on seurannut meitä illan aikana. Ehkä vieläkin on 1 miljoona ihmistä sohvien äärellä. Ja Emilia Pakkala on päässyt Oulussa sellaisen sohvaperunaporukkaan. Kisakatsomossa on siellä ihmisiä, jotka äänestivät nyt ensi kertaa presidentinvaaleissa. Täällä ollaan herkkuja syöty ja seurattu tiiviisti, että miten käy vaaleissa. Jesse, kuinka jännittävä tämä ilta on sun mielestä ollut? No mun mielestä tämä ilta on ollut todella jännittävä, etenkin kun on ollut nyt ensimmäiset presidentinvaalit, missä on päässyt oma ääneni antamaan. Ja sitten myös, kun nyt ensimmäiset, niin kauan kuin olen politiikkaa seurannut, niin Sauli Niinistö on ollut meidän presidentti, niin nyt on jännittävää seurata, kun valta vaihtuu Suomessa. No Aisha, nythän tiedetään ainakin aika tosi pitkälle, että miten on käynyt, mikä on se tulos. Miltä se sun korvaan kuulostaa?
No ihan tyytyväinen mä oon tulokseen, että erityisesti mun oma ehdokkaaseen, että pärjäsi tosi hyvin ja innolla sitten nähdään toinen kierros, että miten sitten käy. Jo kaikille teille on kyseessä ensimmäiset presidentinvaalit, joissa olette päässeet äänestämään, mutta Isabella, sulle erityisen jännittävää, nimittäin kyseessä on ihan täysin ensimmäiset vaalit, missä sä oot itse päässyt vaikuttamaan ja antamaan äänesi. Miltä se tuntui mennä sinne äänestyskoppiin ensimmäistä kertaa? No menin kyllä jännittäneellä fiiliksillä sinne, mutta tietenkin oli tosi kiva päästä äänestämään ja innostuneena menin antamaan oman ääneni. No, kuinka hyvin olit tehnyt taustatyötä sen eteen, että ketä tulet siellä äänestämään? No olen seurannut tietenkin ehdokkaiden kannatuksia just somesta ja sitten olen tehnyt just vaalikoneita Ylen ja Helsingin Sanomien, että saa vähän selville sille, että mikä ehdokas olisi parhain. Te olette kaikki kavereita keskenänne. Miten sitten, jos tulee niitä kuuluisia näkemyseroja, niin miten niistä selvitään? No mun mielestä vaikka me ollaan niinku kaikki melkein äänestetty eri ehdokasta, niin meillä on ollut tosi niinku hyviä ja rakentavia keskusteluja tästä aiheesta. Some tuolla jo mainittiinkin. Kuinka tärkeää se, Jesse, on, että ehdokkaat ovat somessa olleet aktiivisia? No mun mielestä se on erittäin tärkeää, etenkin kun just miettii omalle kohdalle ja muitakin nuoria, niin nuoret tavoittaa aika helposti sieltä sosiaalisesta mediasta, mutta kyllä mulle itselle ainakin, jo silloin kun puolueet nimesi ehdokkaita, niin sitten siitä jo vähän osasinkin arvata, että ketään äänestä, vaikka ei ollut vielä niin kuin vaalipuheet alkanut ja ei ollut vielä vaalikoneita, niin tiesin silloin, että ketä mä itse äänestän. Tokalle kierrokselle me tullaan menemään. Millaisen presidentin Suomi teidän mielestä tarvitsee? No Suomi tarvitsee presidentin, joka ottaa koko kansan huomioon ja mulle ainakin henkilökohtaisesti olisi tosi tärkeää, että kansainvälistä työtä tehtäisiin ja edistettäisiin suomalaisten hyvinvointia. Mitä Isabella sinä ajattelet? No samaa mieltä mitä Aisha, mutta myös semmoinen asiantunteva ja kokenut presidentti, joka osaa hoitaa asiansa just varsinkin tämmöisinä vaikeina aikoina. Kiitos teille oikein paljon haastattelusta. Me otetaan tuo sipsikippo tuosta ja aletaan vielä herkkujen syöntiä. Täällä ollaan kuivin suin ja sipseittä. Oulusta menemme Pikku Finlandiaan. Siellä puolueväki ja Alexander Stubbin kannattajat odottavat Stubbin kiitospuhetta. Hyvät ystävät, aloitetaan sillä, että me taidettiin päästä kuulkaas finaaliin. Mutta tiedättekö mitä? Se kisa alkaa vasta nyt. Ja tässä vaiheessa mä pyydän teiltä 3 asiaa. Numero 1. Seuraavat 13 päivää me paiskitaan töitä ihan hullun lailla. Ja mä näen meidän stubbiloiden emännät tässä edessä, eiks niin? Ne pannaan täyteen. Numero 2. Me tehdään töitä nöyrästi. Ja numero 3. Aivan samalla tavalla, kun ollaan tehty tätä kampanjaa tähän asti, me kunnioitetaan, arvostetaan meidän kilpailijaa ja käydään rehtikisa ja katsotaan, missä se sininen tolppa on 14 päivän jälkeen. No niin, sitten olisi niin sanotusti kiitosten aika. Haluan aloittaa kiittämällä niitä noin 900 000 suomalaista, jotka on meitä tänään äänestänyt. Se on aivan järisyttävä määrä ja se kiitollisuuden tunne aivan jokaisesta kasista, joka
korttiin raapustettiin, niin on suuri. Toiseksi mä haluan kiittää kaikkia teitä täällä tänään, koska ilman teitä me ei oltaisi voitu tehdä tätä kampanjaa, me ei oltaisi saatu tätä tulosta ja me ei voitaisi yhdessä tänään juhlia. Kolmanneksi mä haluaisin kiittää meidän tiimiä, jota on vetänyt Kristiina Kokko, Jukka Jalonen ja Susanna Rahkamo. Näin siis Alexander Stubb siinä jo aloitti toisen kierroksen kampanjointia. Paula, havaintoja puheesta. Oliko se valtiomiehen puhetta? No ensimmäinen havainto ehkä se, että tuossa tenttien loppusuoralla kateissa ollut kuuluisa hammashymy tuli takaisin. Eli selvästi siellä oli rento mies lavalla, mutta kiinnitin huomiota myös siihen, että siellä oli lavalla jo tulevaksi presidenttipariksi itseään toivova kaksikko. Eli selvästi tämäkin on kannanotto, että siellä voittopuheen aikana lavalla ei ollut esimerkiksi kampanjapäällikkö tai muuta tällaista taustaväkeä, vaan puoliso. Ja menemme kuuntelemaan toisen jatkoon menijän, eli Pekka Haaviston valvojaisia, ja mahdollisesti siellä on kohta alkamassa myös kiitospuhe, ja puoliso sielläkin myös lavalla. Annetaan puheenvuoro Pekka Haavistolle. Mutta hei, ei toi riitä. Annetaanko puheenvuoro Pekka Haavistolle? Mahtavaa. Hei, mitähän te olette tehnyt tässä tällä välin, mutta mä olin kaupungintalolla ja sieltä ainakin tuli hyviä uutisia. Eli ollaan voitettu gallupit ja tehty todella hieno tulos. Tuossa ehkä yhtenä semmosena yksityiskohtana tuli, että me ollaan ilmeisesti voitettu vaalipäivän äänestykset, eli... Bravo! Ja meillä on takana suuria kaupunkeja. Me voitettiin Helsinki, me voitettiin Tampere, me voitettiin Ahvenanmaa. Ja mä luulen, että tämä on todella hieno hetki lähteä toiselle kierrokselle. Mä vielä kerran haluan kiittää kaikki, jotka on ollut tässä kampanjassa mukana. Olette tehneet aivan loistavaa työtä. Jaksakaa vielä 2 viikkoa olla mukana. Todellakin. Sitten mä haluan kiittää kaikkia niitä, jotka on äänestänyt. On ollut todella hienoa tavata ihmisiä tuolla Turulla ja toreilla. Tänään mentiin Antonion kanssa äänestyspaikalle täällä Helsingissä ja 2 vanhempaa rouvaa siinä vähän hitaasti käveli, oli jäinen katu ja he pysäytti meidät ja sanoi, että hei, että me ollaan menossa teitä äänestämään. Ja tässä ennen kuin ruvetaan suunnittelemaan toista kierrosta, niin sitten meillä on semmoinen erityinen tehtävä, että meidän täytyy päästä sillä toisella kierroksella voittoon. Se tarkoittaa paitsi tätä työtä kampanjan eteen, niin kaikenlaista tukea kampanjalle. Mä en tiedä paljastanko mä salaisuuden, mutta me ollaan tuhlattu kaikki ne rahat, joita me on saatu. Ja nyt me tarvitaan lisää rahaa. Ja kaikki, jotka voi vaikuttaa siihen, että me saadaan kunnolla rahoitettua tämä toinen kierros, saadaan TV-mainokset pyörimään, saadaan sosiaalinen media pyörimään, niin käyttäkää kaikkia suhteitanne ja verkostojanne, ja pienikin lahjoitus kampanjalle on todella arvokas tässä vaiheessa. Sitten semmoinen tärkeä asia, tässä hetkessä täytyy olla myös pientä nöyryyttä. Suomalaisista puolet on menettänyt ykkösehdokkaansa, puolet on saanut ehdokkaansa toiselle kierrokselle, ja nyt meidän tehtävä on tavoittaa niitä, joiden ykkösehdokas ei tällä toisella kierroksella ole mukana. Ja se vaatii meiltä kaikilta työtä. Ja meidän ei kannata olla yhtään ennakkoluuloinen sen suhteen, minkä puolueen tai minkä ehdokkaan takana ihmiset on ollut äänestäjinä, oli sitten kristillisiä tai perussuomalaisia tai äänestänyt keskustaa tai äänestänyt SDPtä tai äänestänyt vasemmistoliittoa. Jokainen näistä ihmisistä on arvokas meille. Jokaisella näillä ihmisillä on ollut syy, miksi eivät ole valinneet meitä ykköseksi, mutta saattavat valita meidät toiseksi parhaaksi vaihtoehdoksi. Nyt lähdetään tekemään sitä työtä, näiden ihmisten tavoittamista. Ja mä toivon, että kaikki olette siinä mukana ja avataan ovet kaikille niille
muille kannattajille, jotka haluaa nyt hypätä kelkkaan mukaan. Ja Paula, tästä poimintoja. No vahvistetaan aluksi Samiltakin kuultu tieto, mihin Haavisto viittasi. Eli todellakin vaalipäivän äänissä hän kukisti Stubbin. Ja kyllä puheessa tietysti korostuu jo se selvä katse sinne kakkoskierrokselle ja finaaliin. Ja paitsi että röyhistelyä siitä tämän vaalipäivän voitosta, niin kyllä sellaista niin kuin altavastaajan nöyryyttä tähän rahan keruuseen. Eli sieltä tuli selvä viesti, että nyt tähän kampanjointiin on kaikki killingit käytetty ja nyt täytyy lähteä uudelle kierrokselle. Mutta niin kuin on tässäkin pöydässä jo moneen kertaan todettu, niin kisa vasta alkaa ja nyt pitää houkutella jokainen toisessa leirissä ollut nyt mukaan tämän kaksikon. Mielenkiintoista olisi pystyä, että tuskin siellä Stubbinkaan kassassa on jätetty hirvittävän paljon rahaa toista kierrosta varten. Ja voi kuvitella, että sitten lähestytään liike-elämää, lähestytään lahjoittajia. Haavisto kenties lähestyy kyllä kulttuuriväkeä, mutta sieltä ei kenties rahaa ole tulossa. Ehkä sitten yritetään rakentaa tapahtumia ja ilmiöitä. Ja sellainen kiinnostava piirre näissä vaaleissa on minusta ollut, että rahaa vaatii tietysti Suomen kiertäminen ja fyysiset tapahtumat kaikkialla, mutta kyllä nämä kaikki kandidaatit ja varsinkin kärkikandidaatit ovat olleet todella ahkeria tuolla sosiaalisessa mediassa. Me on nähty heidät avannossa ja silittämässä lemmikkejä ja kokkaamassa ja rokkaamassa. Ja tällä tavalla tietysti varmaan yritetään toisellakin kierroksella saavuttaa kaikkia suomalaisia. Ja me menemme kuuntelemaan Jussi Halla-ahoa perussuomalaisten valvojaisiin. Hyvät ystävät ja perussuomalaiset niin täällä vaalivalvojaisissa kuin kotikatsomoissa ja kaikkialla muuallakin. Demokratia on enemmistön valtaa. Tämä korostuu presidentin vaaleissa, joissa ei ole jaossa muita sijoja kuin ykkössija. Jotta demokratia olisi mielekästä, vaaleissa pitää olla tarjolla erilaisia ehdokkaita, ja äänestäjän pitää saada heistä tietoa äänestyspäätöksensä tueksi. Nämä edellytykset täyttyivät hyvin näissä vaaleissa. Erot ehdokkaiden välillä olivat selkeitä. Useimmat ehdokkaat olivat olleet pitkään politiikassa ja julkisuudessa, ja vaalitentit olivat suhteellisen tasapuolisia. Äänestäjällä oli siis hyvät mahdollisuudet tehdä oikeaan tietoon perustuva päätös. Demokratia ei aina tuota maan ja kansan kannalta parhaita mahdollisia tuloksia, mutta demokratian suurin vahvuus on siinä, että enemmistö saa aina sitä, mitä tilaa. Äänestäjällä on valta päättää, mihin suuntaan maata viedään, ja hänellä on aina siksi myös vastuu äänestyspäätöstensä seurauksista. Ne, jotka jättävät äänestämättä, luovuttavat päätösvallan muille. Takana on puolen vuoden hyvin intensiivinen kampanja. Valehtelisin, jos väittäisin, etten ole muutaman päivän huilin tarpeessa. Kuitenkin haluan todeta, että aina kun olen meinannut sääliä itseäni, olen ajatellut etenkin puheenjohtajaamme Riikkaa ja muita ministereitämme ja heihin kohdistuvaa painetta, ja heti on oma osa tuntunut kevyemmältä. Olen myös ajatellut Laura Huhtasaarta, joka 6 vuotta sitten lähti ehdokkaaksemme presidentinvaaleissa monin verroin epäkiitollisemmassa asetelmassa. Eduskuntaryhmä oli hajonnut, puolue oli demonisoinnin ja pilkan kohteena, ja vaaleissa ei ollut hyvin suositun istuvan presidentin vuoksi paljon voitettavaa. Siihenkin verrattuna oma tehtäväni oli helppo. Perussuomalainen politiikan teko on ylämäkeen hiihtämistä umpihangessa. Meillä on vastassamme paitsi poliittiset kilpailijamme, myös usein vimmaisen vihamielinen media, eikä meillä ole ulkopuolisia rahoittajia. Tämä viimeksi mainittu asia on tosin enemmän voima kuin heikkous. Sanonta kuuluu, että kenen leipää syöt, sen lauluja laulat. Me kampanjoimme veronmaksajan rahalla
ja siksi laulamme vain veronmaksajan lauluja. Sami, ota kiinni tuosta Halla-ahosta. No niin, tässä puheessa näkyy näille ehdokkaille tyypillinen puhe, jotka eivät päässeet tuonne kakkoskierrokselle, että useimmat heistä, oikeastaan varmaan Olli Rehniä lukuun ottamatta, painottivat sitä oman taustapuolueensa asioiden ja tavoitteiden esille tuontia näissä presidentinvaaleissa, vaikka ei tätä vaalimenestystä sitten tullutkaan. Halla-ahon kannatuksessa on se kiinnostava piirre, mikä oli kyllä ennakoitavissa jo siellä ennakkoäänestä. Hän sai ennakkoäänestä 16,2%, mutta varsinaisen vaalipäivän äänestä tämänhetkisen laskentatilanteen mukaan 23,4%. Eli ero on todella huomattava. Ja hän on vain pari prosenttiyksikköä jäljessä Stubbia ja Haavistoa tuolla varsinaisen vaalipäivän äänessä. Mutta tietysti tässä meidän vaalikokonaisuudessa nyt näyttää siltä, että ennakkoääniä annettiin noin 60% kaikista äänistä ja varsinaisen vaalipäivän ääniä noin 40%, jolloin se ei mitenkään voi nostaa häntä sitten tässä tuon korkeammalle. Ja menemme kuuntelemaan Olli Rehnin kiitospuhetta. Rakkaat ystävät, bästa vänner, lämmin kiitos kaikille teille. Lämmin kiitos ensinnäkin kaikille äänestäjilleni, 500 000 suomalaiselle. Olen syvästi kiitollinen siitä tuesta, mitä olen saanut ja olemme saaneet koko tämän kansanliikkeen puolesta. Kiitoksia kaikille, jotka ovat olleet tekemässä kampanjaa valitsijayhdistykselle, keskustalle, kaikille teille, jotka olette tehneet upean kampanjan, mahtavan, mielinpainuvan kampanjan. On ollut hienoa kiertää Suomea 7 kuukauden ajan. On ollut hienoa tavata ihmisiä, keskustella heidän kanssaan Suomen asioista, haasteista, tulevaisuudesta, nuorempien, keski-ikäisten, vanhempien suomalaisten eri puolilla Suomea, kaikilla alueilla Suomessa. On ollut hienoa tavata ihmisiä ja käydä heidän kanssaan keskusteluja aina täältä Stadin Narinkatorilta Oulun Rotuaarille ja Porin Suomi-areenalta maailman nopeimmalle raviradalle Mikkelin St. Michel raveihin. Totta kai vähän harmittaa se, että ei päästy toiselle kierrokselle. Niin kuin mä sanoin alkuillasta, niin olisi ollut vahvasti energiaa vetää seuraavat 2 viikkoa kampanjaa ja sen jälkeen 6 vuotta johtaa Suomea tasavallan presidenttinä. Kiitos ystävät, toverit. Kiitos tästä yhteisestä matkasta. Tämä on ollut hieno matka ja niin kuin sanoin jo aikaisemmin tänään, niin tasan 2 kuukautta sitten polkaistiin kone käyntiin ja me tiedettiin jo silloin, että tämä asetelma on haastava. Pekka Haavisto on viimeiset 12 vuotta toiminut ei-porvarillisen Suomen kärkiehdokkaana ja me tiedettiin, että moni meidän kansanliikettä vaaleissa äänestänyt ja äänestävä on presidentinvaaleissa aikaisemmissa 12 vuoden ajan äänestänyt Pekka Haavistoa. Mutta siitä huolimatta me haluttiin tehdä tämä kampanja, koska demokratiaa puolustetaan asettumalla ehdokkaaksi. Ja ainakin mulle henkilökohtaisesti oli tosi tärkeää, että näissä vaaleissa on aidosti olemassa myös sellainen vaihtoehto, joka haluaa korostaa myöskin tasavallan presidentin arvojohtajuutta. Koska halusi hän tai ei, tasavallan presidentti Suomessa on myös arvojohtaja. Hän on kansakunnan unilukkari. Hänen pitää katsoa pidemmälle tulevaisuuteen ja hänen pitää nostaa
välillä myös sellaisia teemoja keskusteluun, toimia ikään kuin vastavirtaan. Sellaisia teemoja, jotka ei aina nauti Gallup-suosiota, niin kuin ihmisoikeuksien puolustaminen tai oikeusvaltioperiaate, mutta jotka ovat tämän kansakunnan kannalta tärkeitä teemoja. Katsotaan seuraavaksi, miten ehdokkaat pärjäsivät suhteessa siihen, miten heidän oma puolueensa pärjäsi viime eduskuntavaaleissa. Ja Mika Aaltola ei ole tässä vertailussa mukana, koska hän oli sitoutumattomana ehdokkaana. Eli tässä on tämä taulukko ja kokoomuksen eduskuntavaalimenestykseen nähden Alexander Stubb teki paremman tuloksen, kuten aivan selvästi Pekka Haavisto myös vihreiden ehdokkaana. Jussi Halla-ahon tulos suhteessa perussuomalaisten eduskuntavaalitulokseen on suurin piirtein samaa luokkaa. Olli Rehn hieman parempi kuin oma puolueensa. Li Andersson jäi sitten alle oman puolueensa tuloksen eduskuntavaaleissa ja sitten SDP on ehkä suurin ero suhteessa omaan puolueeseen. Eli Jutta Urpilainen ei tavoittanut läheskään sitä kannatusta, mitä SDP sai eduskuntavaaleissa. Myös Sari Essayahin ja Harri Harkimon kannatus jäi pienemmäksi kuin sitten on ollut eduskuntavaaleissa. Niin, jatketaan tuosta samasta teemasta. Sami, ole hyvä. Niin, mitä tulee tähän äänestäjien puolueen uskollisuuteen presidentin vaaleissa, niin tosiasiahan on se, että presidentinvaali on suuressa määrin henkilövaali. Osa on oman puolueensa ehdokkaita, osa sekä valitsijayhdistyksen että puolueen ehdokkaita, ja oli osa vielä valitsijayhdistyksen ehdokkaita. Nythän Ylen viimeisimmän kannatusmittauksen mukaan, siellä on tietysti tiedusteltu näitä äänestysaikomuksia, niin näytti siltä, että näiden vaalien neljä suosituinta ehdokasta, Haavisto, Halla-aho, Stubb ja Olli Rehn, he saivat oman puolueen kannattajilta vähintään 70% kannatusta. Vihreiden Haavisto jopa 85% vihreistä äänesti Haavistoa. Sitten kun mennään tänne puolueiden keskikastiin ja näihin pieniin puolueisiin ja sitten erityisesti SDP:hen nämä luvut on todella paljon pienempiä, että meillähän ei muuta tietoa tässä vaiheessa ole tietenkään kuin tämä kannatusmittaus ennen vaaleja. Demareista ilmeisesti vaan noin joka viides äänesti Urpilaista. Ja se selittää tietysti tätä todella suurta eroa, minkä näemme tässä kuviossa. Paula, huomiota. No ehkä se pitää vielä korostaa, että perussuomalaiset tekivät sen taas. Eli vaaleissa tulivat loppusuoralle ryminällä ja erittäin kova tulos, jota aivan viimeisimmät kannatusmittaukset vasta uumoilivat. Ja sitten niin kuin Sami sanoi, niin presidentinvaali on henkilövaali, niin siellä on varmasti ollut taustalla myös sellaisia syitä äänestää, jotka eivät liity puolueuskollisuuteen, vaan voivat olla vaikka tällaisia puolueillekin oman tunnon kysymyksiä, kuten uskontoasiat, perhesuhteet, jotka sitten henkilövaalissa menevät edelle. Ja mielenkiintoista juuri tässä mielessä tulee olemaan siis vaalien jälkeinen tutkimus tuottaa monta mielenkiintoista tulosta ja esimerkiksi noista siirtymistä ja sitten... Ja tästä taktisesta äänestämisestä myös. Ja toisen kierroksen olemus, puolet potista menee uutisjakoon tai siitä tavoitellaan. Ja täältä taustatiedoista tuohon liittyen vielä yksi kiinnostava huomio, että kun olemme puhuneet siitä SDP:n äänistä, että ovatko ne menneet sinne Haavistolle, niin kun verrataan noihin eduskuntavaaleihin ja siellä suosituimpiin SDP:n niin kovimpiin kannattajakuntiin, niin siellä sitten selvästi kuitenkin jakaantuu niin, että kun tässä vertailtiin noita kuntia, joissa SDP:n kannatus oli suurin, niin niistä Haavisto voitti 14 ja Stubb 13, eli siellä on kuitenkin, tämäkin uumoilee, että kovaa kisaa on tulossa kovaa kisaa kakkoskierrokselle. on tulossa ja
on mielenkiintoista nähdä, että missä vaiheessa ja kuinka paljon nyt näitä kannatusmittauksia tulee tässä toisella kierroksella. Siitähän on hyvä muistuttaa, että ennakkoäänestys alkaa siis todella nopeasti. Tämä on vaan 2 viikkoa ja ennakkoäänestys alkaa jo nyt ihan 2-3 päivän kuluttua. Että kyllä niin kuin uuden kampanjan rakentaminen ja kampanjan resurssien hakeminen on kyllä aikamoinen kiire. Ja me tiedämme vielä, että erittäin monet käyvät jo ikään kuin uusimassa tuon kantansa heti, mikä ykköskierroksella oli. Ihan näinä ensimmäisinä äänestyspäivänä hoitavat niin sanotusti asian pois. Eli kyllä, niin kuin, kyllä tiukkaa tekee. Stubbhan oli johdossa siinä parivertailussa, viimeisessä Ylen mittauksen parivertailussa 59-41 Haavistoa. Että kyllä tässä Stubb on niin kuin selvä ennakkosuosikki tässä mutta mielenkiintoista nähdä, mitä kannatusmittaukset tulevat sitten näyttämään. Kyllä niitäkin ehditään tehdä. Ja siellä jo kannatusorganisaatioiden takahuoneessa kynät sauhuavat ja Excelit paukkuvat, että siellä tehdään suunnitelmia jo nyt. Menemme kuuntelemaan Li Anderssonia valvojaisiin. Li Andersson ilmeisesti Helsingissä aivan kärkiehdokkaita. Joo, mulla tulee ihan kyyneleet silmiin, kun te puhutte niin kauniisti. Ja kuten mä sanoin ennen kuin mä lähdin sinne vaalivalvojaisiin, niin mä koen, että me ollaan voittajia. Mä en tehnyt yhtäkään kompromissia koko mun kampanjan aikana. Vaan puhuin suoraan, niin kuin mä itse näen, edustaen sitä linjaa, niitä arvoja, mitä mä tiedän, että me kaikki yhteisesti jaetaan. Toin niitä meidän arvoja esille. Ja se kantoi 5. sijaan. Musta se on aika hyvä tulos. Mä myös haluan esittää lämpimät kiitokset teille kaikille, koska nämä oli mun 8 vaalit, eikö se näin ollut? 8 vaalit puolueen puheenjohtajana. Ja mä en tiedä, onko mä koskaan saanut niin kauniita palautteita, niin paljon tukea, niin paljon lämpöä niin kuin meidän aktiiveilta, meidän kannattajilta, äänestäjiltä, kuin mitä mä oon näissä vaaleissa. Ja se on aivan sanoin kuvaamattoman tärkeää, se antaa voimaa ja se kantaa. Mä oon ikuisesti kiitollinen teille kaikille siitä. Ja Helsingin omalaatuisuutta kuvaa hyvin tosiaan se, että Li Andersson sai täällä korkean kannatuksen, mutta ei se mikään huippukannatus ole. No ei tarkenneta sen verran, selvästi kovempi kuin tuo koko maan kannatus, mutta 8,8% ja kotikaupungissa Turussa 9,1%. Siitä tarkat rätingit. Ja Ari jatkaa uusilla lukemilla. Kyllä vain, eli nyt äänistä on laskettu 99,9%, eli tuota vaille kaikki äänet, ja tilanne on tässä. Eli Alexander Stubb 27,2%, Pekka Haavisto 25,8%, Stubb sai 881 000 ääntä ja Haavisto sai 835 000 ääntä. Eli tuossa on sellainen 600 000 eroa. Jussi Halla-aho kolmantena 615 000 ääntä, 19% tuo kannatusprosentti. Ja ero on tosiaan, jos noilla 2 kärkipään kohdalta, jos oikein tuossa kuulin, niin melkein 60 000, reilu 50 000 eroa, tarkennetaan sitä vielä. Ja Olli Rehn 15,3% ja 496 000 ääntä. Ja sitten tuo äänitaso putoaakin alemmaksi, kun tullaan Li Anderssonin ja Jutta Urpilaiseen, 158 000 ja 140 000 ääntä. Ja sitten alle 50 000 äänimäärissä on ehdokkaat sitten täällä häntäpäässä. Ja tosiaan 0,1% äänistä on enää laskematta, eli tämä tulos alkaa olla se lopullinen.
Ja chat-keskustelu on käynyt vilkkaana koko illan ajan. Kiitoksia siitä ja viestitulvan vuoksi myöskään kaikkia viestejä emme ole voineet sillä tavalla huomioida, että niihin olisi ehditty vastata. Vastaan suusanallisesti nyt yhteen paljon puhuttaneeseen, eli nuorten äänestysaktiivisuus. Siitä emme saa dataa vielä tämän illan aikana, mutta ensi viikolla Tilastokeskus tuottaa monenlaisia tilastoja äänestysaktiivisuudesta ikäryhmittäin, paikkakunnittain ja niin edelleen. Mutta sitten chattikysymyksiin sekä täällä pöydän ääressä että sitten tuolla tietokoneen ääressä ovat olleet vastaamassa Johanna Vuorelma ja Hanna Smith. Niin mitä te nostaisitte, mikä kansaa on puhututtanut, mitä teiltä on kysytty, mihin te olette vastanneet? No kyllä tämä chat on hyvin ilmentänyt sellaista hyvin vilkasta, moniäänistä kansalaiskeskustelua, mitä se parhaimmillaan demokratiassa on. Eli siellä on tuotu esiin omia kannatuksia ja toisaalta otettu kantaa sit muihin ehdokkaisiin. Yksi sellainen teema, joka siellä on ollut esillä, on ollut se, että mitä presidentti tulee tekemään tässä seuraavan 6 vuoden aikana. Tietenkin NATO-jäsenyys on siinä sellainen uusi elementti, joka sitten tarkoittaa sitä, että monella kansalaisella on ehkä epäselvää, että mitä se tarkoittaa Suomen ulko- ja turvallisuuspolitiikan kannalta. Sitten ehkä sellainen yksi kysymys on liittynyt näihin presidentin valtaoikeuksiin, että mitä se tarkoittaa tässä ajassa, onko NATO lisännyt valtaoikeuksia, toisaalta arvojohtajan tehtävä. Se on sellainen, mikä usein toistuu jotenkin, kun mietitään presidentin tehtävää, niin se on vähän sellainen epämääräinen ja en ole yllättynyt, että se tänäkin iltana on siellä ollut esillä. Ja ihan tiivisti, Hanna, mihin sinä olet vastannut? No ulko- ja turvallisuuspolitiikan puolelta niin hiukan se, että onko Venäjä nyt päässyt vaikuttamaan näihin vaaleihin, on noussut useamman kerran esille, mutta myöskin sit hiukan se, että miten mahdollisesti Yhdysvalloissa tulevat vaalit tulee vaikuttamaan Suomen uuden presidentin työhön ja mitä haasteita mahdollisesti Yhdysvalloistakin tulee. Että nämä nyt 2 nostona. Aika vilkasta oli keskustelu ja tosi mielenkiintoisia nostoja, yksityiskohtaisiakin siellä oli. Hyvä. Ja keskustelu edelleen jatkuu, eli chatti on edelleen auki. Laskettu 99,9%, eli ilmeisesti Vantaan tai Uudeltamaalta vielä puuttuu joitakin ääniä, mutta tulos alkaa olla aika selvä ja nakutettu. Katsotaan sitä ihan äänten tarkkuudella. Eli otetaan käyttöön sellainen supertaulukko, jota me tilastoniilot rakastamme. Eli siinä Alexander Stubb, hän todellakin sai 881 000 ääntä. Ja tuo ero sitten Pekka Haavistoon, se on 46 000 äänen verran, jos nopeasti nyt tästä lasken. Jussi Halla-aho yli 600 000 ääntä, Olli Rehn jälleen seuraava kokoluokka 500 000 ääntä, mutta sitten Li Andersson ja Jutta Urpilainen, se on jo aivan eri kokoluokka ja sitten Essayahin ja Mika Aaltolan ja Harry Harkimon äänimäärä, en muista paljonko hän sai eduskuntavaaleissa, mutta nyt 17 000 ääntä koko valtakunnasta. Samilla sormi syyhyää ja kynä sauhuaa. Joo, mä haluaisin oikeastaan palata siihen, että kyllä Ylen viimeisin kannatusmittaus osui todella sillä tavalla tarkasti kohdalleen, että vain 2 ehdokkaan kohdalla mentiin virhemarginaalin ulkopuolelle. Pekka Haaviston kannatus oli kannatusmittauksessa 23% ja nyt 25,8%, että siinä oli eroa 3 prosenttiyksikköä ja Li Andersson oli sitten ikään kuin miinus 2,1 prosenttiyksikköä verrattuna vaalitulokseen. Että kyllä tarkasti on taas menty niin sanotusti ja mun mielestä tämä Haaviston ja Anderssonin poikkeama, se selittyy ihan selvästikin tällä taktisella äänestämisellä. Vasemmistoliittolaisista osa on mennyt Haaviston taakse varmistaakseen hänen pääsynsä kakkoskierrokselle. Paula, suorasanaisesti, mikä tulee ratkaisemaan toisen kierroksen? Ratkaiseeko sen NATO-keskustelu tai Norfolk
NATO-esikunnan päämajana vai mikä sen tulee oikeasti ratkaisemaan? Kansa ratkaisee. Varmasti ulkopolitiikka ja turvallisuuspolitiikka tulee olemaan keskiössä, koska se on se presidentin ydinalue, mutta samaan aikaan ehkä tässä ensimmäisellä kierroksella on korostunut ikään kuin tämmöinen aika yksinvaltiaan roolikin presidentille ja sitähän se ei ole lopulta, vaan aina myös ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa presidentti tekee yhteistyössä kunkin hallituksen kanssa ja hallitukset voivat siinä matkan varrella tai joka tapauksessa muuttuvat, niin kyllä sitä turboteemaakin sitten siellä kakkoskierroksella varmasti jauhetaan syvästi, mutta muistetaan, että tämä on henkilövaali. Tässä kakkoskierroksella varmasti korostuvat entistä enemmän myös henkilökohtaiset ominaisuudet. Myös se puoliso, perhe, millainen ihminen tuleva presidentti olisi. Tullaan varmaankin muistuttamaan, että Alexander Stubb on korporaali. Pekka Haavisto on käynyt siviilipalveluksen. Oma armeijakokemukseni ei kyllä millään tavalla tue sitä, että korporaalius tekisi Alexander Stubbista sen viisaampaa ylipäällikköä. Pekka Haavisto valtiotieteiden ylioppilas, ei loppututkintoa. Alexander Stubb tohtorismies. Pekka Haavisto 65-vuotias, Alexander Stubb 55-vuotias. Molemmilla maahanmuuttajapuoliso. Eli lyömäaseitahan löytyisi, jos näin halutaan. Eli Antonio Flores, Pekka Haaviston puoliso ja Susanne Ines Stubb, Alexander Stubbin puoliso, heillä 2 lasta. Molemmat kuuluvat kirkkoon. Tällaisia. Nämä kuulostavat ikään kuin rankoilta asioilta ääneen lausuttuna, mutta nämä tulevat siellä kansalaiskeskustelussa tai kansalaisten omissa mielissä eteen. Puolisolla ei ole virallista roolia, sitä ei ole lakiin kirjoitettu, mutta ilman muuta me kaikki näemme puolisot seisomassa presidentin juhlissa rinnalla ja lukuisissa edustustilaisuuksissa. Eli kyllä se puolisokin vaikuttaa ja molemmat puolisot ovat myös sanoneet, että pohtivat kovasti minkälaisen roolin sitten valtionjohtajan rinnalla ja maan ykköspuolisona ottaisivat. Ja kuten tuossa aiemmin viittasitte, niin varmasti sekin nousee harkintaan monella kansalaisella, että voiko puolisona olla homoseksuaali. Eli voiko presidenttipari olla homopari heteroparin sijaan. Ja niin kuin kampanja-asiantuntijat sanoivat, niin se ei varmasti ole kampanjan keskiössä, mutta tällaistakin asiaa moni äänestäjä saattaa miettiä. Ja sitten vielä yksi kiinnostava asia. Nythän meillä on toisella kierroksella tällainen hallitus-oppositioasetelma. Jännä nähdä, tuoko se jonkunlaista leiskuntaa tähän kisaan. On hyvin todennäköistä, että itse kampanjat tulevat olemaan siistejä ja ehdokkaat kunnioittavat ja puhuvat sivistyneesti toisistaan, mutta sitten tuo muu kansalaiskeskustelu voi olla raaempaa. Ja siellä sitten muistutetaan myös Alexander Stubbin tikkatauluksi asettumista tai shortseissa jopolla ajelua ynnä muuta. Eli vaikka varsinaista lokaa ei heitettäisi, niin tällaisia teemoja kyllä löytyy. Ja molemmathan ovat profiloituneet myös tällaisena diplomatian asiantuntijoina, rauhanneuvottelutaitojaan ja kokemuksia ovat korostaneet. Ja uskon kyllä, että tämä tällainen tyylikäs kampanjointi näidenkin asioiden takia kakkoskierroksella jatkuu. Joo, mä oon ihan samaa mieltä. Tässä tuli mieleeni tässä junassa Tampereelta Helsinkiin tänään, niin lueskelin vielä näiden kaikkien ehdokkaiden vastauksia Ylen vaalikoneisiin ja nimenomaan niitä perusteluja. Ja huomasin, että itse asiassa näiden ehdokkaiden, kuten Stubb ja Haavisto, omista henkilökohtaisista arvoista saa ihan hyvän käsityksen jo pelkästään lukemalla niitä vaalikonevastausten perusteluja. Siellä on itse asiassa aika yksityiskohtaisesti he kertovat, että miksi he ovat valinneet tietyn vaiheen vaihtoehdon. Niihin kannattaa perehtyä ja vaalikonehan on auki edelleen. Ja ohjaamo kertoo, minne menemme seuraavaksi. Menemme lähemmäs kuin aavistinkaan, eli Pian Chat Corner jatkaa. Täällä ollaan vielä ja itse asiassa sivuamme samaa aihetta kuin Matin pöytä, eli presidentin puolisoa. Presidentin vaali, kuten tiedämme, on vahvasti henkilövaali. Siihen vaikuttavat monet asiat, mielikuvat henkilöstä ja monet muutkin seikat. Mutta Johanna Vuorelma politiikan tutkijana, niin mitä sinä sanoisit, mikä merkitys puolison roolilla on? Onko sillä merkitystä? Puolison rooli
on ennen kaikkea se on edustusrooli. Suomalaisessa politiikassa se ei ole virallinen rooli. Ja jos katsotaan aikaisempia presidenttejä, niin puolisot ovat usein profiloituneet esimerkiksi kulttuurin saralla, hyvän tekeväisyydessä. Voisi sanoa, että ehkä sellaisten pehmeämpien yhteiskunnallisten arvojen edistäjinä. Ja nyt jos katsotaan sitten tätä nykyistä tilannetta ja sitten haarukointia kahden ehdokkaan välillä, niin varmasti yksi tekijä, mitä arvioidaan, on presidenttipari. Eli ei pelkästään presidentti, koska se on niin vahvasti edustustehtävä, mutta se ei kuitenkaan näytä olevan se ensisijainen asia, mitä arvioidaan tässä vaiheessa, vaan kun kysytään suomalaisilta, että mikä on se kaikkein keskeisin asia, mitä odottavat, niin kyllä se on ulko- ja turvallisuuspolitiikan osaaminen. Eli se on se linssi, jonka läpi arvioidaan näitä ehdokkaita. Yhdysvaltain presidentin Joe Bidenin puoliso Jill Biden on edelleen jatkanut opettajan työtään. Suomessa presidenttien puolisot ovat vetäytyneet ehkä päivätyöstään ja jääneet nimenomaan tällaiseen edustukselliseen rooliin ja muuhun. Uskotko, että aika olisi erilainen esimerkiksi tulevan presidentin kaudella? Voisiko puoliso halutessaan jatkaa työntekoa? Kyllä Suomessakin puolisot ovat jatkaneet työntekoaan, eli siinä mielessä se ei olisi mitenkään murros siihen perinteeseen Suomessa. Et Suomessa perinteisesti on ajateltu niin, että presidenttien kohdalla he voivat itse määritellä sen, että minkä verran haluavat tuoda puolisoa julkisuuteen, mikä on puolison rooli, jatkaako hän enemmän itsenäisesti, eli että hän jatkaa sit siinä omassa tehtävässään, missä on toiminut myös ennen presidenttikautta. Eli siinä jätetään aika paljon itse asiassa liikkumatilaa presidenttiparille haarukoida se, että mikä on se heidän tapansa toimia. Se liittyy myös presidentin perheeseen. Esimerkiksi nykyisellä presidentillä hän on hyvin selkeästi halunnut vetää rajan yksityisen ja julkisuuden välillä, mitä tulee vaikkapa hänen lapsiinsa. Kyllä. Tapoja on monenlaisia. Kyllä. Ari jatkaa. Kyllä, katsotaan vielä se, että missä päin ehdokkaat olivat suosituimpia Suomessa. Ja tässä on Alexander Stubbin eduskuntavaalien vaalipiirit. Me saamme sen tiedon alueellisesti, vaikka tässä ei ole kuin yksi vaalipiiri. Eli Stubb oli tuolla Pohjanmaalla, Vaasan ympäristössä. Siinä on Etelä-Pohjanmaa, Keski-Pohjanmaa ja Pohjanmaa, missä hän on ollut suosituin ehdokas. Ja sitten Etelä-Suomi, koko tuo rannikkokaistalle tuolta Kaakkois-Suomesta Varsinais-Suomeen. Nyt ihan tarkkaan en tuosta Helsinkiä näe. Kyllä se taitaa olla Pekka Haaviston vihreä se Helsinki, eli yksi eduskuntavaalien vaalipiireistä. Haavisto oli siis Helsingin lisäksi suosituin Ahvenanmaalla, sitten Pirkanmaalla, Keski-Suomi ja sitten tuo Savo-Karjala. Tässä kahden kärki. Ja sitten jos saadaan seuraavat ehdokkaat vielä kuviin, Jussi Halla-aho. Hän on ollut Lapissa ja Satakunnassa suosituin ja nuohan ovat olleet niin kuin samoja alueita, missä perussuomalaiset on ollut hyvin vahva eduskuntavaaleissa. Ja katsotaan vielä tuo Oulun lääni, nimittäin Oulun vaalipiiri, jos saadaan se tästä kuviin, niin Olli Rehn oli siis yhdessä vaalipiirissä suosituin ehdokas, eli tuo Oulun vaalipiiri, joka on ollut keskustan vahvinta aluetta jo monissa eduskuntavaaleissa. Eli tällä tavalla tuo alueellinen suosio jakaantui. Ja katsotaan muistutukseksi kooste Alexander Stubbin poliittisesta taipaleesta kohti presidenttiyttä tai ainakin toista kierrosta. Otetaan kaikki kolme vai? Joo. Mahut sinne. Alexander Stubb, sinä puhut, että sinulla saattaisi olla kunnianhimoja mennä töihin EU-hun. Sitä en tiedä. Mahdollisuuksia on monia sen jälkeen, kun olen opiskeluni loppuun saattanut. Suomen EU-edustustossa Brysselissä työskentelevä tohtori Alexander Stubb on yhdentymiskehityksen asiantuntija. Mun mielestä nyt pitäisi Suomessa aloittaa keskustelu myös siitä, millaista unionia me loppujen lopuksi halutaan. Yksi aktiivinen ja kielitaitoinen meppi eli Euroopan parlamentaarikko on tänä päivänä minun mielestä yhtä vaikutusvaltainen kuin suomalainen ministeri.
kun ulkoministeriksi pyydetään, niin vastaus on yksiselitteinen kyllä. Kun isänmaa kutsuu, niin silloin mennään. Weißt du, was die gerechte Strafe für dich ist? Was ist das? Du musst jetzt nach Helsinki ziehen. Ja, genau. ...40-vuotiaiden sarjan 12 ja ulkoministerisarjan voittaja Alexander Stubb tuuletti kunnolla maalissa. Alexander Stubb 500,4 ääntä. Ootteko te nyt ihan varmoja? Kun olet pääministeri, hirveän moni ihminen haluaa, että sinä epäonnistut. Ja se on minun mielestä sairasta. Noin 90% lausunnoista on itse asiassa myönteisiä. Teillä on prosenttiluvut ihan pielessä hallintarekisterin viranomaislausuntojen suhteen. Pakko kysyä, menikö teiltä laskut sekaisin? Ilman muuta debatin tuoksinassa tekee virheitä. Toi Helsingin Sanomien juttu osoittaa sen, että laskea voi monella tavalla, mutta virhe oli ilman muuta minun. Sori siitä. Alexander Stubb, te hävisitte kokoomuksen puheenjohtajan paikan Petteri Orpolle kesällä 2016 ja sen jälkeen lupasitte luopuvanne kansallisesta politiikasta. Miksi te seisotte täällä kansallisessa poliittisessa vaalissa ehdokkaana? Koska tasavallan presidentti on kansallisesti Suomen kansainvälisin ja tärkein tehtävä. Myönnän suoraan, että varmaan ilman Venäjän hyökkäyssotaa Ukrainaan en tässä seisoisi. Otetaan tuosta Paula kiinni. Minkälainen poliittinen persoona Alexander Stubb on? Vauhdikas, itsevarma, kansainvälinen ja noihin varmaan liittyy myös sitten se, miksi hän jakaa ihmisiä. Toiset tykkäävät kovasti ja sitten on myös niitä, jotka eivät pysy vauhdissa mukana. Eli nopea-älyisyyden ja sitten syvällisyyden tasapainosta kenties on kysymys. Ja sosiaaliset taidot, toisaalta hän on hyvin sosiaalinen, mutta sitten ei aina ehkä muista harkita, että miltä se näyttää. Ja ammatillisesti varmasti todella kunnianhimoinen, joka voi sitten huokoa ulospäin semmoisena änkyryytenä. Ehkä samanlaista piirrettä on ollut havaittavissa sitten tulevassa kakkoskierroksen vastaehdokkaassa tai jopa tarkoitatko, että presidentissä. Nuorekkuudestaan huolimatta Alexander Stubb on jo setämäinen? En, tällaista en sentään sanonut. Mutta katsotaan samanlainen kooste sitten Pekka Haavistosta. Pitää sanoa ainakin tästä toiminnasta, mitä nyt on ollut Koijärven Lepakon ympärillä näissä ympäristöasioissa ja muuta, että se on kaikille avointa ja siinä ei aseteta semmoisia edellytyksiä mukaan tulijoille, että se olisi jotenkin vaan semmoista eliittitouhuilua. Vihreät, Haavisto. Toivoisin, että seuraavalla hallituksella on ohjelma, joka vie eteenpäin ekologisesti vastuullista talouspolitiikkaa. Hallitus on hakemassa 30 miljardin markan blankkovekseliä tältä eduskunnalta. Se antaa viikon aikaa sen allekirjoittamiseen. Minä Pekka Olavi Haavisto. Minä Pekka Olavi Haavisto. Yhdessä. Lupaan ja vakuutan. Lupaan ja vakuutan. Mähän oli vihreiden ainoa ministeri. Et kun on yksi vielä siinä, niin siinä on aika kova paine. Oli kova taistelu. Kyllä siinä mun hiukset harmaantui. Tällaisessa neuvottelutilanteessa täytyy tietysti ajatella, että kaikki on jollain tavalla roistoja. Kaikilla on jotakin kontollaan tässä Darfurin tilanteessa, olivat he sitten hallituksen edustajia tai sissien edustajia, ja pyritään kuitenkin saamaan ne, joilla on aseet kourassa, niin saman neuvottelupöydän ääreen. Hauska tavata Pekka. Ja Pekka on parempaa. Kaikilla on aika hyvä fiilis, semmoinen hyvä odotus. Moi moi. Otan moitteet vastaan, paneudun huolella
kaikkiin tähän mietinnön esiin tuomiin seikkoihin ja otan perustuslakivaliokunnan huomiot, moitteet tietysti lukuun kaikessa tulevassa toiminnassani. Finland's instrument of accession to the North Atlantic Treaty. Please, Secretary Blinken. Thank you very much. Onko nyt vaaleissa oleva Pekka Haavisto parempi vaihtoehto presidentiksi kuin vuoden 2012 Pekka Haavisto? Ehdottomasti kokeneempi vaihtoehto. Ja kello 23.21 julistamme vaalin täydellisen lopputuloksen, eli on laskettu 100% äänistä ja Alexander Stubb on ykkönen 27,2%, Pekka Haavisto kakkonen 25,8%. He menevät toiselle kierrokselle 2 viikon päähän. Silloin ratkeaa, kummasta tulee Suomen seuraava presidentti. Palataan tuohon Pekka Haaviston poliittiseen persoonaan. Paula, sellainen lyhyt suorasanainen kiteytys. No poliittinen tienraivaaja hänkin. Jos Stubb on kutsunut itseään EU-nörtiksi, niin ehkä lempeästi voisi kutsua, että Haavistolla on tällainen ympäristönörtin tausta sieltä ympäristöliikkeestä. Itsepäinen monissa asioissa, ilmeisesti hyvässä ja pahassa. Ja ehkä tuohon tienraivauspuoleen liittyy sekin, että kun pohdittiin aiemmin tuota puolisoasiaa, niin kyllä monet näkevät myös sen etuna, että hän uskaltaa olla juuri sitä, mitä hän on, ja se voi olla myös Suomen maakuvalle etu joissakin asioissa. Eli pitkä matkan hän on kulkenut vihreän pyhän perheen jäsenenä, noita vihreiden ikonisia alkuvaiheen hahmoja, ja ministerinä sai hyvinkin kovan maineen omaa virkamieskuntaansa kohtaan, eli halusi saada aikaan asioita, joita kenties virkamieskunta vastusti. Hänestäkin sanotaan, että tahti on kova ja vauhdikas välillä, varsinkin sitten, kun annetaan työtehtäviä lähijoukoille. Ja se semmoinen salainen pieni ristiriita tuohon muuhun vihreään julkikuvaan on Volkswagen-kuplaharrastus. Johanna Vuorelma, mitä sinä tuumaat tästä kaksikosta, joka toiselle kierrokselle menee? Mehän nähdään tässä samantyyppinen tilanne, mikä on nähty presidentinvaaleissa tyypillisesti Suomessa. Eli se, että meillä on keskusta vasemmistolainen ja keskusta oikeistolainen ehdokas. Eli siinä mielessä niin tämä on aika tuttu asetelma. Ulkopoliittisesti, jos katsotaan heidän linjojaan, ne eivät juurikaan eroa. Että kyllä ne erot pitää hakea sitten sieltä heidän poliittisesta tyylistään, heidän painottamistaan politiikkakysymyksistä. Ja tämähän tulee olemaan nyt tämän seuraavan parin viikon ajan ehkä niiden kampanjoiden se kaikkein vaikein tehtävä, että millä tavalla jatkaa sitä sellaista aika hyvähenkistä kampanjointia, mitä tässä on nähty, mutta samanaikaisesti kuitenkin rakentaa se vaalien vaatima vastakkainasettelu. Se on aika vaikeaa, koska kuitenkin Suomen poliittiseen kulttuuriin liittyy ulko- ja turvallisuuspolitiikassa vahva konsensuksen ihanne, eli ei haluta kuitenkaan, että siellä on hirveän repivää kamppailua, mutta eronteko on kuitenkin vaalien keskeinen elementti. Pitäisi pystyä osoittamaan se, että millä tavalla ehdokas eroaa siitä vastaehdokkaasta. Ari, moni kansalainen ajattelee, että turvallinen valinta. Kumman tahansa näistä ottaa. Niin, siis kokemusta on ulkopolitiikasta ulkoministerinä molemmilla. Pääministeriys Stubbilla ja Haavisto pitkän linjan poliitikko. Ja jos nyt katsotaan tätä tulosta kokonaisuudessaan, niin ehkä voisi kiteyttää vähän kärjistää, että vaalin yllätys oli se, että yllätystä ei tullut. Saatiin jännittävä vaali, jännitettiin sitä, kuka menee toiselle kierrokselle kannatuskyselyiden perusteella, mutta sitten sellaista suurta yllätystä ei tullut. Ja sitten Johanna sanoi hyvin, että pitäisi jotenkin erota näiden ehdokkaiden toisella kierroksella, niin jos nyt hakee sitten eroja ulkopolitiikassa, niin ainakin tämä saako ydinaseita kautta kuljettaa Suomen alueen halki tai miten Suomi suhtautuu ydinaseisiin, se voi kotimaassa nousta nyt keskusteluun, mutta
mutta Suomen NATO-jäsenyyden kannalta suhteessa muihin NATO-maihin sillä ei ole kovin suurta vaikutusta tai merkitystä tässä vaiheessa. Ja sitten toinen asia, jonkin verran on käyty keskustelua siitä, että miten presidentti kuulee eduskuntaa esimerkiksi ennen NATO-kokouksia tai miten hän raportoi, mitä hän on NATO-kokouksessa puhunut eduskunnalle, kun se on nyt mennyt ministereiden kautta, niin Haavisto ehkä tässä kampanjassa eri vaiheissa pikkaisen väläytti sitä keskustelevampaa vaihtoehtoa kuin sitten Alexander Stubb. Sami, mikä sinua innosti tai kiinnosti tai jäi mietityttämään eniten? No itse asiassa jäi mietittämään se, että mitä tapahtuu nyt kakkoskerroksella vaalien äänestysprosentille. Meillä nimittäin on joissakin presidentinvaaleissa muutamalla prosenttiyksiköllä noussut, joissakin vaaleissa on mennyt alaspäin ja itse asiassa ajattelen niin, että sillä voi olla tuohon lopputulokseenkin aika ratkaisuva vaikutus, että jatkuuko tämä äänestysinto. Nythän tosiaan tuli 5 prosenttiyksikköä hyvää viime vaaleihin. On mielenkiintoista nähdä, siellä on tosiaan puolet äänistä ikään kuin kokonaan uusjaossa. Siellä on tietenkin niitä, jotka lähtevät kokonaan uudestaan. Ehkä pitää muistaa, että presidentinvaaleissa on myös se puoli, että nyt kun kannatusmittaukset lupasivat vain 25 noin suurin piirtein ykkös- ja kakkosehdokkaalle, niin osa ei ehkä viihtynyt lähtemään ensimmäisellä kerralla äänestää. Ajattelee, että se ei ratkea vielä ensimmäisellä kerroksella, päättää vasta kakkoskerroksella. Meillähän on täällä valmiina itse asiassa grafiikka siitä, jossa kannatusmittausten mukaan tämä parivertailu. Eli lokakuussa Pekka Haavisto oli vielä niskan päällä, mutta sitten Alexander Stubb tuli ja nousi ja tammikuun mittaus näytti vielä aika selvältä, mutta tämä vaalitulos sotii jossain määrin tätä vastaan. Eli Paula, ei ole kirkossa kuulutettu juttu. Tässä vaiheessa on hyvä muistuttaa, että mikään kannatusmittaus ei yritä suoraan ennustaa vaalien lopputulosta, vaan kuvaa sitä hetkeä, kun kansalaisilta kysytään. Eli tästä voi varmaan päätellä sen, että Stubb kirmaa kakkoskierrokselle pienessä etumatkassa, mutta tiukka kisa on taatusti tulossa. Meillähän riittäisi juttua huomisaamuun saakka, mutta nyt on aika No mutta onneksi jutut jatkuvat, Matti. Tämä ensimmäisen kierroksen tulosilta alkaa olla paketissa ja tasan 2 viikon kuluttua siis selviää, kummasta tulee Suomen 13 presidentti. Onko se kokoomuksen ehdokas Alexander Stubb vai valitsijayhdistyksen ehdokas vihreiden tukema Pekka Haavisto. Äänestys oli tällä kierroksella aktiivista ja jo parin päivän kuluttua pääsette halutessanne jo äänestämään, sillä toisen kierroksen ennakkoäänestys käynnistyy keskiviikkona. Ja kaikki tulokset siis verkossa. Spekulaatiot, pohdinnat, kannunvalanta jatkuu huomisaamuna aamutelevisiossa ja Radion ykkösaamussa ja huomenna pitkin päivää. Ja iltaankin varmaan riittää keskusteltavaa ja koko seuraavan 2 viikon ajaksi. Jännitetään ja nähdään viimeistään 2 viikon kuluttua. Seuraavia tenttejä odotellessa. Kiitoksia seurasta ja hyvää yötä. Hyvää yötä. Hei.